Kahdeksas luku. Talvi oli Betylle Sannen yksitoikkoinen. Toisten tyttöjen aika kului kankaiden kudonnassa, parsimistöissä ja taloushommissa, mutta hänellä ei ollut muuta ajanvietettä kuin koruompelukset ja kirjat. Nekin kävivät vähitellen ikäviksi ja yksitoikkoisiksi. Palvelustyttö, joka hänellä oli käytettävänään, piti hänestä eikä jättänyt milloinkaan mitään tekemättä. Anni oli vanhan Samin tytär ja oli hoitanut pettyä pienestä pitäen. Kaikki työt, jotka olisivat voineet lyhentää Betyn pitkiä päiviä, kuten siivous, parsimiset ja silitykset, oli tehty, ennen kuin hän ehti kättänsä liikauttaa. Päivillä hän istui tuntikausia huoneessaan enimmäkseen ikkunan ääressä unelmoiden. Lydia ja Alise kävivät silloin tällöin häntä tervehtimässä, ja lyhensivät monta pitkää hetkeä huolettomalla rupatuksellaan ja iloisella naurullaan, pilvilinnojen rakentamisellaan ja haaveillaan sankareista, lemmestä ja avioliitosta, kuten tytöt tulevat aina tekemään aikojen loppuun saakka. He eivät olleet unohtaneet Clarkea, mutta kun Betty oli ilmaissut arvokkaan vakavasti, ettei hän kärsinyt mitään viittauksia siihen suuntaan, he olivat ottaneet Clarkin tilalle Millerin jolla kiusoitella bettyä. Veljensä vihaa peläten betty ei ollut puhunut heille mitään tanssiaisissa tapahtuneesta kohtauksesta. Hän tiesi, ettei rajaseudun jylhä oikeus tuntenut mitään sääliä tämmöisissä tapauksissa. Miller sai käydä talossa, kuten ennenkin, mutta Betty ei jäänyt hänen kanssaan milloinkaan kahden kesken. Miller oli kaikesta tästä kiitollinen ja selitti maistelleensa tanssiaisiltana liikaadan vodkinsin viinoja, jotka olivat yhdessä hänen katkeran pettymyksensä kanssa saaneet hänet käyttäytymään niin mielettömästi. Hän koetti parastaan saadakseen Bettyn anteeksiannon, ja Betty, joka oli aina hellä sydäminen, sanoi, vaikka hän ei luottanutkaan Milleriin, että he saattoivat olla edelleenkin ystäviä, jos Miller antaisi hänen olla rauhassa. Miller oli luvannut olla kajoamatta siihen, mitä heidän välillään oli tapahtunut, ja hän oli pitänyt sanansa. Pitkinä talviiltoina Betty oli todellakin iloinen kaikesta, mikä soi hiukankin vaihtelua. Kylän nuoret kävivät silloin tällöin hänen luonaan vieraisilla, ja he lauloivat, tanssivat, paistoivat omenia, särkivät pähkinöitä ja leikkivät leikkejä. Vetseli ja Majuri Mäkollo ilmestyivät harva se ilta illallisen jälkeen, jolloin Betty tuli tavallisesti aina alas ja lauloi heille, pakotti Vetselin kertomaan seikkailuistaan tahi pelasi sakkia Majurin kanssa. Jos hän pääsi voitolle, mikä tapahtui kuitenkin vain Ani harvoin, hän kiusasi Majuria armottomasti. Kun Everstit Sane ja Majuri olivat istahtaneet pelilaudan ääreen, josta heitä ei olisi saanut muu kuin Intiaanin kiljunta irtautumaan, jutteli Betty Vetselin kanssa. Tämä vaitelias metsien mies, jonka tunnettu harvasanaisuus oli hänen eristäytymisensä tulosta, puhui Betylle enemmän kuin kenellekään toiselle. Eräänä iltana olivat kapteeni Box, majuri Mäkkollo ja joitakin Betyn ystävättäriä Everstit Sanella, kun Betty ja toiset tytöt olivat laulaneet joitakin lauluja vieraiden ratoksi, tuli tarinoiden vuoro. Pikku Noa kertoi, miten hän oli kerran kiivennyt omenapuuhun pihan perillä pesukarhun jäljessä, joka oli sitten purrut häntä. Kuulin eräänä päivänä tigen haukkuvan puutarhassa, selitti hän, kun juoksin katsomaan näin yhdessä omenapuussa pienen turkiskäärön, jolla oli mustan ja valkoisen kirjava häntä. Se näytti somalta teräväkuonoiselta kisalta, ja joka kerta kuin taits haukahti, se näytti hampaitaan ja köyristi selkäänsä. Tahdoin mielelläni saada sen elätiksi. Pyysin samilta säkin ja kiipesin puuhun, ja kuta lähemmäksi pääsin, sitä kauemmaksi se peräytyi oksaa pitkin. Seurasin jäljessä ja koetin saada säkin sen päähän, mutta silloin se puri minua putosimme molemmat maahan, jolloin taits sen hengiltä. Sam on nyt täyttänyt sen minulle. Olet kelpo metsästäjä, Noua, kiitti Betty. Jonathan, muistan nyt, että lupasit kerran kertoa minulle kohtauksestasi Daniel Boonen kanssa. Se oli Muskingon joella lähellä Sanduskin suuta. Kuljin törmää pitkin jotakin riistaa etsien, kun näin äkkiä erään intiaanin, joka huomasi minut samassa silmän räpäyksessä. Hypähdimme molemmat puiden taakse piiloon. Seisoimme siinä kauan vastatusten, kummankaan tohtimatta muuttaa asentoa, mutta lopulta väsyin ja päätin turvautua erääseen vanhaan kepposeen. Panin pukinnahkaisen lakkini latasimen kärkeen ja ojensin sen varovasti esiin puun takaa odottaen joka hetki saavani kuulla punanahan luodin viheltävän. Sen sijaan kuulin iloisen äänen hoilaavan, hei, nuori mies, koettakaa jotakin sukkelampaa. Katsoin sinne päin ja näin erään valkoisen miehen seisovan aukealla ja tärisevän naurusta, kookas ja vahvan näköinen mies, jolla oli rehelliset ja hilpeät kasvot. Hän sanoi, olen Boone. Hämmästyin suuresti kuullessani, että hän oli koko ajan tiennyt minun olleen valkoinen. Metsästimme yhdessä viikon päivät, kunnes hän erosi minusta muskinnunnin putouksilla ja lähti kotiinsa kentukkyyn. Kasvain, vetsel, tervehti Everstit Sane, joka oli noussut ja mennyt ovelle. Nyt sinun pitää, Betty, koettaa saada Lev kertomaan meille jotakin. Tule tänne viereeni istumaan, Luis, kehoitti Betty. Meillä on ollut niin rattoisaa. Olemme kertoneet karhu, käärme, kummitus ja jos minkälaisia juttuja. Etkö sinäkin kertoisi meille jotakin? Luis, oletko milloinkaan päästänyt ainoatakaan armoillesi joutunutta vihamielistä intiaania hengissä käsistäsi, kysyi Eversti. Vain kerran, vastasi Luis. Kerrohan. Arvaan sen olevan Sannen mielenkiintoista kuulla. Tapahtumien selostaminen käy minulta kankeasti, aloitti Luis, mutta koska pyydätte, niin voinhan kertoa siitä ainoasta punanahasta, jonka olen konsanaan säästänyt. Kolme vuotta sitten kohtasin joukon shavneita Big Sandin kulmalla, kun olin siellä syksyllä metsästämässä. Ammuin päällikön ja lähdin karkuun, mutta heissä oli joitakin hyviä juoksijoita, joita en saanut karistetuksi jäljiltäni. Päästyäni ohajon törmälle hyppäsin veteen ja uin yli, luodikkoa ja ruutisarvea pääni päällä kannattaen. Toisella puolella kätkeydyin kaislikkoon odottamaan, eikä kestänytkään kauan ennen kuin vastakkaiselle rannalle ilmestyi kolme intiaania. Nähtyään, mistä olin heittäytynyt veteen, he pitivät lyhyen neuvottelun ja syöksyivät virtaan. Sitä juuri odotinkin. Kun he olivat päässeet kyllin lähelle, ammuin lähimmän ja ehdinpä vielä antaa paukun molemmille hänen kumppaneilleenkin. Viimeisenä tuleva intiaani ei uponnut, vaan ajautui alaspäin virran mukana. Odotin hänen painuvan joka hetki veden alle, sillä hän oli niin vaikeasti haavoittunut, että tuskin jaksoi pitää päänsä pinnalla. Hän ajelehti siten pitkän matkan, kunnes virta vei hänet erään pienen saaren kärkeen kasautuneelle ajopuruhkalle. Näin hänen raahautuvan sille. Lähdin hiipimään alaspäin ja uin salmen poikki pysyttämällä saaren välissämme. Rantaan päästyäni vedin täpparani ja kiersin saaren kärkeen, jossa näin punanahan istuvan paksun rungon kylkeen nojaten. Hän oli jäntevä ja hienopiirteinen nuori soturi. Luotini oli lävistänyt hänen kylkensä ja hän koetti parhaillaan saada verentulon taukoamaan. Nähdessään minut hän yritti nousta, mutta ei jaksanut. Hän hymyili, viittasi haavaan ja sanoi, kuoleman tuuli ei aina ampua kuolettavasti. Sitten hän painoi päänsä alas ja odotti iskua, mutta minä otinkin hänet syliini, kannoin hänet kuivalle ja kyhäsin suojuksen metsään lähteen reunalle. Hoitelin häntä parhaani mukaan, ja kun hän oli toipunut sen verran, että kykeni suorittamaan parin päivän matkan, vein hänet joen yli ja käskin hänen mennä, eväinä hirvenlapa ja varoitus, että tähtään paremmin, jos näen hänet vielä kerran. Vuotta myöhemmin seurailin kahta savneita ja jouduin vangiksi Vingenundin kylän läheisyydessä. Delavaripäällikkö on suuri viholliseni. Minua piestiin, Jalkoihini ammuttiin suolarakeita, minut pakotettiin juoksemaan kujaa ja köytettiin villin arohevosen selkään. Sitten delavarit valmistautuivat polttamaan minut paalussa. Kasvoni maalattiin mustiksi ja kylässä toimeenpantiin tavanomaiset kuolintanssit. Toiset soturit joivat itsensä juovuksiin ja mellastivat kuin raivohullut. Olin varma, etten näkisi enää milloinkaan auringon nousevan. Minua vartioi kaksi soturia ja panin merkille, että toinen oli sama nuorukainen, jota olin vuosi sitten haavoittanut. Hän ei ollut minua näkevinäänkään. Aamuhämärissä, kun kaikki nukkuivat ja toinen vartija torkkui hänkin, tunsin kylmän teräksen koskettavan ranteitani ja nahkahihnat heltisivät. Sitten katkaistiin jalkojani kiristävät siteet. Katsoin ympärilleni ja näin nuoren soturini seisovan takanani. Hän ojensi minulle luodikkoni, puukkoni ja täpparani, painoi sormensa huulilleen ja viittasi kirkkaasti hymyillen itään, ikään kuin sanoakseen, että hän oli nyt maksanut velkansa. Olin minuutin kuluttua näkymättömissä. Kuinka jalosti häneltä, huudahti Betty silmät säihkyen niin hän maksoi velkansa sinulle ehkäpä oman henkensä hinnalla. En ole milloinkaan kuullut kenenkään intiaanin unohtavan lupausta, ystävällistä tekoa tahi loukkausta, huomautti Eversti Sane. Ovatko intiaanit puoleksikaan niin pahoja kuin sanotaan, kysyi Betty. Olen kuullut yhtä monta tarinaa heidän jaloudestaan kuin julmuudestaankin. Intiaanit katsovat heille tehdyn vääryyttä, kun olemme ryöstäneet heiltä maat ja karkottaneet heidät kotipaikoiltaan. Mikä on meistä hirveätä ja suurimmassa määrässä epäinhimillistä, on heille sotaa, jossa ei tunneta sääliä. Kun tulin tänne Fort Pittistä, odotin saavani tapella intiaanien kanssa joka päivä, lausui kapteeni Box. Olen nyt ollut täällä lähes kaksi vuotta enkä ole kertaakaan nähnyt vihamielistä intiaania. Joitakin on kyllä silloin tällöin hiiviskellyt ympäristössä, mutta yksikään ei ole vielä minulle näyttäytynyt. En ole perillä intiaanien sotajuonista, mutta luulen heidän saaneen tarpeikseen viime piirityksestä. Olen jotakuinkin varma siitä, ettei meidän tarvitse enää pelätä mitään ikävyyksiä siltä taholta. Kapteeni sanoi Everstitsane iskien kätensä pöytään, Vanen parhaan hevoseni ruutinassakkaa vastaan, että erehdytte. Toivotte, ennen kuin olette tullut vuotta vanhemmaksi, ettette olisi milloinkaan nähnyt läntistä rajaseutua tai kuullut sitä edes mainittavankaan. Niin paljon intiaaneja saatte siihen mennessä vielä nähdä. Olen samaa mieltä, sanoi majuri McCollough. Onhan meillä varmoja todisteita siitä, että Delavarit ja Shoneet ovat jo kuukausia valmistautuneet sotaretkelle, jatkoi Everstit Sane. Jonakin päivänä olemme jälleen saarroksissa, ja tällä kerralla saamme minun käsittääkseni kestää paljon pitemmän ja sitkeämmän piirityksen kuin viimeksi. Vai mitä sinä arvelet, Louis? Enpä juuri mitään, mutta ensi kesänä en luultavasti lähde pitemmille retkille, vastasi metsästäjä. Entä luuletko tarhen, Vingenundin, Pipen, Kornplanterin ja kaikkien noiden päälliköiden käyvän nyt yksissä voimin kimppuumme, kysyi Betty Vetseliltä. Kornplanter on alallaan. Hän on saanut maksun maistaan eikä ole niin katkera, ja ellen erehdy, ei tarhekaan välitä meitä kiusata. Mutta Vingenund, Pait ja Punainen kettu, he janoavat jokainen vertamme. Oletko nähnyt näitä päälliköitä, kysyi Betty. Kyllä, tunnen heidät kaikki ja he tuntevat minut, vastasi metsästäjä. Olen vaaninut heitä jokaista monta kertaa ja silloin kun saan yhdenkään heistä hengiltä, heitän intiaanit rauhaan ja rupean farmariksi. Hyvää yötä, Betty! Mikä omituinen mies tuo Vetsel, lausui Betty vieraiden mentyä. Hän ei ole missään suhteissa toisten kaltainen, eikö totta, EB? Olen nähnyt tyttöjen värisevän hänen nimeään mainittaessa ja kuullut heidän sanovan, etteivät he voi katsoa häntä silmiin. Minuun hän ei tee sitä vaikutusta. Saan vain ani harvoin hänet juttelemaan, mutta välistä hän kertoo minulle kauniita asioita metsistä. Kuinka hän elää erämaassa, kodissaan suurten puiden alla. Kuinka jokainen lehti ja ruohonkorsi ilahduttaa hänen silmäänsä ja opettaa häntä ja kuinka rauhallisesti hän lepää pienessä suojuksessaan lämmittävän hiiloksen vaiheella latvoissa huokailevan tuulen uneen tuudittamana. Hän kertoi minulle, että hänellä on tapana katsella tähtiä tuntikausia, ja jossakin mustan korven takalistolla on korkea putous, jonne hän menee vain istumaan ja katsomaan veden kuohumista jyrkänteistä alas. Vetsel on arvoituksellinen luonne niillekin, jotka tuntevat hänet vain intiaanien tappajana ja miehenä, joka ei välitä muusta. Jonakin päivänä hän lähtee jälleen pitkille retkilleen, palaamatta enää milloinkaan takaisin. Olen varma siitä. Päivä, jolloin Vetselin kaltaisesta miehestä ei ole enää mitään hyötyä, lähenee nopeasti. Nyt hän on välttämätön. Hänellä on intiaaneihin nähden yhtä herkkä vainu kuin tikellä. Luulen lyisin kiintyneen sinuun, Betty, koska hän kertoo sinulle niin paljon ja on aina niin ystävällinen ja lempeä sinulle. Tiedän, että le pitää minusta ja olen siitä hyvilläni, vastasi Betty. Mutta hän ei välitä minusta sillä tavalla, kuin mitä sinä näytät luulevan. Äiti Vatkins sanoi samaa, mutta te olette molemmat väärässä. Sanoiko Danin äiti sinulle jotakin sellaista? Kas sitä tarkkanäköistä mummoa. Se on hyvin todennäköistä, Betty, hyvin todennäköistä. Minusta näyttääkin, ettet et ole enää yhtä vilkas kuin ennen. Kuinka niin, kysyi Betty nopeasti. On kuin sinussa olisi tapahtunut jokin muutos, sanoi veli taputtaen häntä kädelle. Tarkoitatko, että olen nyt miettiväisempi? Kyllä, ja välistä näytät surulliseltakin. Olen koettanut olla urhoollinen ja, ja onnellinen, vastasi Betty hiukan värähtelevällä äänellä. Tiedän sen, tiedän sen, Betty. Olet kestänyt ihailtavan hyvin tässä kuolleessa paikassa. Mutta sanohan, älä närkästy, etkö ajattele liian paljon erästä henkilöä. Sinulla ei ole mitään oikeutta kysyä sitä, vastasi Betty punastuen ja kääntyi yläkertaan vieville portaille. Hyvä on, hyvä on, lapsi, älä välitä minusta. En tarkoittanut kerrassaan mitään. Kasniin, niin, Bettyseni, hyvää yötä. Everstitsane istui vielä kauan sen jälkeen, kuin Betty oli poistunut takkavalkean ääressä. Hän ajatteli vanhaa kotia Virginiassa, muisteli äitinsä hymyä ja huokaisi tämän tästä. Siitä tuntui olevan vain pari lyhyttä vuotta, kun hän oli luvannut äidilleen huolehtia pienestä sisarestaan kuinka hän oli pitänyt tuon lupauksen joka oli annettu betyn vielä ilakoidessa hentona sylilapsena hänen polvellaan kylläpä se aika riensi betty oli varttunut naiseksi suloinen ja iloinen lapsuus oli mennyt salaisen surun varjo oli jo hiipinyt hänen kasvoilleen maaliskuu oli mennyt myrskyineen ja huhtikuu oli käsissä virkistävine sadekuuroineen ja mieltä keventävine aurinkoisine päivineen. Harjujen rinteillä näkyi vehreitä läikkiä, syreenit tekivät pieniä, hentoja lehtiä ja vahterain urvut aukenivat. Sinikerttu, kevään varmin enne, oli eilen istahtanut aidalle ja visertänyt surumielisen sävelensä. Parin päivän kuluttua alkoi vehreyteen ilmestyä kukkien heleätä värikkyyttä, Tuomet, orapihlajat ja kuusamat puhkesivat täyteen kukkaan etelärinteillä. Bessi, kevät on tullut, sanoi Everstit sane kynnykseltä. Ilma on kevyttä, aurinko paistaa lämpimästi ja linnut laulavat, on niin hyvä olla. On hauskaa päästä jälleen kevääseen, vastasi hänen vaimonsa, vaikka luulenkin olevani onnellisempi talvella. Kesällä olen aina huolestunut pelkään lasten poistuvan näkyvistäni, ja kun olet metsästämässä, en saa rauhaa ennen kuin olet kotona jälleen. Olisipa se jotakin uutta, jos punanahat antaisivat meidän olla tänä kesänä rauhassa, sanoi Eversti nauraen. Mutta asiasta toiseen, kylään tuli viime yönä joitakin uusia asukkaita, Bess. He laskivat lautalla Monongahelan asutuksilta ja naiset olivat sangen väsyksissä ja rasittuneita. Aion luovuttaa heille rinteelle rakentamani mökin, kunnes he ehtivät kaataa hirsiä ja rakentaa itselleen paremman. Sam kertoi katon vuotavan ja takan savuttavan, mutta luulen heidän asuvan siellä mukavammin kuin varustuksessa, sillä nuo puutteellisuudet on pian korjattu. Se on ainoa tyhjä mökki koko asutuksella. Naiset voin sijoittaa tänne kunhan nyt katsotaan. En tahdo siitä tulevan sinulle ja Betylle mitään haittaa. Lähetän Samin säälimään mökkiä hiukan asuttavampaan kuntoon. Ovi aukeni ja Everstin vanhin poika ilmestyi kynnykselle, kasvot savessa, nenä veressä ja iso kuhmu oikean silmän yläpuolella. Herra siunatkoon, huudahti äiti. Katsohan poikaa. Noua, tule tänne missä sinä olet ollut? Noa painautui äitiinsä kiinni ja kätki kasvonsa tämän esiliinaan. Rouvatsane pyöräytti pojan ympäri ja pyyhki kasvot kostealla rievulla, ravisti häntä hiukan ja sanoi, olet taaskin tapellut, Noa. Anna hänen mennä, niin saat kuulla, virkkoi Eversti ja jatkoi, kun poika oli hävinnyt keittiöön, Noa tuli heti aamiaisen jälkeen kerallani myllylle. Näin joukon lapsia leikkivän Reihartin pajan edustalla. Poikkesin sisään ja jätin Noahin ulkopuolelle. Auranterä, jonka olin vienyt sinne korjattavaksi, oli valmis, ja Reihart tuli kanssani ovelle, kun tein lähtöä, ja sanoi yhtäkkiä, katsokaapas poikia. Kurkistin ulos ja näin Noahin menevän erään pojan luo ja sanovan hänelle jotakin. Poika oli vieras ja kuuluu epäilemättä seurueeseen, josta äsken kerroin sinulle. Hän oli Noahia pitempi ja näytti ensin hyvin ystävälliseltä haluten ilmeisesti yhtyä toisten leikkiin. Otaksun, ettei se ollut Noahille mieleen, koska hän ärjäisi jotakin ja tyrkkäsi poikaa rajusti. Noahille kävi lyhyesti sanoen Sangen huonosti, sillä tuo vieras poika antoi hänelle pahimman selkäsaunan, mitä hän on konsanaan saanut käskin Noahin suoriutua heti kotiin ja tunnustaa sinulle, mitä hän oli tehnyt. Ja sinä vain seisoit ja katselit, kun hän tappeli, huudahti rouvat sane. Nytkin naurat koko jutulle. Ebenezer sane, en ihmettelisi, vaikkapa olisit vielä yllyttänytkin häntä. Tiedän, että sinulla oli ennen tapana ärsyttää pienet neekeripojat tappelemaan keskenään. Noa on hyvin paha poika, ja toivon tämän ansaitun selkäsaunan olevan hänelle opiksi ja nuhteeksi. Olen varma, että erehdyt, Bessi, sanoi Eversti purskahtain jälleen nauruun. Noua tappelee tuon pojan kanssa joka päivä, ellemme lukitse häntä sisään. Saadaanpa nähdä, vastasi rouvat sane nyt jo hänkin hymyillen. Missä betty? En ole nähnyt häntä tänään. Aion lähteä huomenna tahi ylihuomenna Short Creekiin ja ottasin mielelläni hänet mukaani. Olen, kuten tiedät, saanut määräyksen käydä tarkastamassa jokivarren asutuksia, ja Short Creekissä on sitä paitsi joitakin keskeneräisiä töitä, jotka on saatava valmiiksi tänä keväänä. Rouva Reimer ihastuisi ikihyväksi, jos petty tulisi. Mitä arvelet, otanko hänet mukaani? No kaikin mokomin se ilahduttaisi häntä ja tekisi hänelle hyvää. Missä ihmeissä sinä olet ollut, huudahti Eversti, kun Betty samassa ilmestyi ovelle, punainen myssy veitikkamaisesti toisella korvalla ja pellavaleninkin rypistyneenä ja täynnä heinän siemeniä. Tallin ylisellä vastasi Betty pientä korja heiluttaen. Se vanha, musta kana on jo viikon ajan pitänyt minua narrinaan, mutta vihdoinkin yllätin sen pesä oli perimmäisessä nurkassa heinien alla. Kuinka pääsit sinne, kysyi rouvat sane. Tikapuita myöten luonnollisesti. Olen ollut tänä aamuna niin harvinaisen iloinen ja onnellinen, ettei minulta puutu muuta kuin siivet. Sam väitti tikapuiden olevan liian jyrkkiä minun kiivetäkseni, mutta sehän kävi kuin tanssi. Sinun ei pitäisi kavuta yliselle, lausui rouvatsanen nuhtelevasti. Ju Bennetin poika putosi viime syksynä heinäluukusta alas talliin, ja hevonen potkaisi hänet melkein hengiltä. Lorua, Bessi, enhän ole enää mikään sylilapsi, sanoi Betty kiivaasti. Tallissamme ei ole ainoatakaan hevosta, joka ei seisoisi ennen takajaloillaan kuin astuisi päälleni, saati sitten potkaisisi minua. En ole varma, Betty, mutta luulen, että Clarken musta ratsu, jonka hän jätti tänne, potkaisisi ketä hyvänsä, huomautti Eversti. Eikö mitä? Minulle se ei tekisi mitään pahaa. Meillä on ollut vasta kolme päivää kaunis ilma, Betty, sanoi Eversti vakavasti, mutta sillä ajalla olet jo ehtinyt panna meidät kaikki pyörälle. Olet antanut tuon sekapäisen karhusi kääntää kaikki ylösalaisin, ja eilen tahrin itseni yltäpäältä maaliin, jolla olet sivellyt kanoottisi. Jos olisit kysynyt minulta neuvoa, olisit saanut kuulla, ettei kanootteja maalata vielä kuukauteen. Silas kertoi sinun pudonneen jyrkänteeltä puroon, ja Sam valitti sinun koettaneen saada hevoset pillastumaan, kun hän ajoi törmää alas, ja niin edespäin. Olemme hyvillämme nähdessämme sinun reipastuvan, mutta etkö voisi olla hiukan varovaisempi? Huimapäisyytesi saa meidät pelkäämään. Emme tiedä, mitä voi milloinkin tapahtua. Varo, ettei sinua tuoda jonakin päivänä henkihieverissä kotiin, tahi ettei kaunis tukkasi joudu koristamaan jonkun huronin vigvamia. Olen niin iloinen siitä, että voin jälleen liikkua ulkona, sillä olin jo kuolemaan saakka kyllästynyt sisällä istumiseen. Tänä aamuna olisin voinut huutaa ilosta. Pian saan Bessieltä aikasaarnan Markapin suhteen. En muka saisi ratsastaa varustusta kauemmaksi. Mutta minäpä en välitä, vaan menen, minne mieleni tekee. Betty, älä sano minun saarnailevan sinulle, vastasi rouvat sane, mutta täytyy jonkun valvoa sinua, kun olet villi kuin jänis maaliskuulla. Kuulehan nyt. Veljeni, Majuri, kertoi jonkun kuulleen Simon Girtin, Luopion, sanoneen, että hän oli nähnyt Ebeetsanen pikkusisaren sisaren, ja vannoneen ottavansa sinut vaimokseen, jos hän vain onnistuisi saamaan sinut käsiinsä. Tarkoitukseni ei ole kiusoitella sinua, sillä tämä on ihan totta. Girti näki sinut Fort Pittissä kaksi vuotta sitten. Mitäs tekisit, jos hän ryöstäisi sinut ollessasi yksinäsi ratsastamassa ja raahaisi sinut vigvamiinsa? Hän on tehnyt sellaista ennenkin. James Kirti ryösti Johnsonin tyttäristä yhden, ja kun hänen veljensä koettivat pelastaa häntä, menettivät he henkensä. Mitäkö tekisin, jos Simon Kirti ryöstäisi minut vaimoksensa, huudahti Betty leimuavin silmin. Tappaisin hänet sen uskon, Betty, sanoi Eversti, mutta toivokaamme, ettei sinun tarvitse nähdä Girtiä milloinkaan. En pyydä sinulta muuta kuin että lupaat olla varovainen. Lähden huomenna Short Creekiin. Tuletko mukaan? Tekisit rouva Reimerin hyvin iloiseksi. Oh, kuinka hauskaa, E.B. Valmistaudu sitten lähtemään varhain aamulla. Betty palasi kahden viikon kuluttua ja näytti huomattavasti virkistyneen lyhyen vierailunsa aikana. Everstit Sane huomautti hyvillään vaimolleen, että Betty oli saanut entisen hilpeytensä kokonaan takaisin. Seuraavana aamuna oli mitä ihanin kevätilma. Aurinko paistoi kirkkaasti ja lämpimästi, kukat kukkivat, nurmikot ja puut viheriöitsivät, pääskyset lensivät ulos ja sisälle tallin ovesta, sinikertut visertelivät, leivoset lauloivat sinitaivaan alla ja mehiläiset surisivat omenapuiden tuoksuvissa kukissa. Madkap näyttämäs kovasti vallattomalta, misbetty, huomautti vanha Sam talutettuaan ponin veräjälle, jossa Betty odotti. Mihin nyt, senkin pahalainen? Betty nauroi hypätessään notkeasti satulaan, ja ohjasi ponin puron sillan yli ja myllyn ja varustuksen ohi jokitörmälle vanhalle tutulle tielle. Intiaaniponi oli nyt tulinen ja vallaton. Se hypähteli sivuttain, laukkasi ja juoksi vuorotellen, ja näytti nauttivan lämpöisestä auringonpaisteesta yhtä välittömästi kuin pettykin. Penikulma kului tuokiossa. Paluumatkalla Betty pakotti sen kävelemään ja vaipui mietteisiinsä, joista hän havahtui äkkiä siihen, että jonkun puun oksa raapaisi häntä kasvoihin. Hän pysähdytti ponin ja taittoi tuon häiritsevän oksan. Kun hän sitten silmäili ympärilleen, muistui eräs juuri sillä paikalla tapahtunut kohtaus elävästi hänen mieleensä. Mies, joka oli kadonnut hänen elämästään melkein yhtä äkkiä kuin oli siihen ilmestynytkin, oli juuri siinä pysähdyttänyt hänet tuona muistettavana iltapäivänä. Samapulmallinen kysymys, jota hän oli niin usein aprikoinut, nousi jälleen hänen mieleensä. Jospa siinä olikin tapahtunut jokin erehdys. Jospa hän oli tuominnut hänet väärin. Uhma, joka ei sallinut hänen muistella Alfredia sellaisin tuntein, nosti jälleen päätänsä ja sai vanhan taistelun riehahtamaan valloilleen, mutta ei päässytkään nyt voitolle. Betty vaipui hetkeksi surumielisiin muistoihin, jotka sukelsivat esiin sydämen salaisista sopukoista kuin kaihoisa sävel, jota rakkaat, mutta nyt iäksi vaienneet äänet olivat kerran laulaneet. Hän ei voinut vastustaa kiusausta ratsastaa alas vanhalle sykomorille. Poni kääntyi polulle, joka vei rinnettä alas, ja pujotteli he varovasti juurien ja kivien lomitse. Betyn sydän alkoi sykkiä kiihkeämmin, kun hän näki mahtavan puun, jonka tuuheiden oksien alla hän oli viettänyt elämänsä onnellisimman päivän. Talven vinhat viimat eivät olleet mahtaneet mitään metsän vanhalle ylimykselle. Lehdet olivat jo melkein täysikasvuiset ja kimaltelivat kasteesta. Vetty pysähtyi törmän reunalle ja katseli hajamielisesti puuta ja sen varjossa välkehtivää poukamaa. Sillä hetkellä hän ei nähnyt mitään, mikä oli aineellista ja näkyväistä. Katse oli unelmoiva, sellainen, joka näkee edessään vain menneisyyden eikä mitään nykyisyydestä. Ponin käytös sai hänet vihdoin havahtumaan unelmistaan. Madkap oli nostanut päänsä ylös, painanut korvansa luimuun ja alkanut kuopia maata. Betty tähysteli ympärilleen nähdäkseen, mistä Madkapin levottomuus johtui. Mitä tuo oli? Hän näki jonkun rotevan ja ruskeapukuisen olennon nojaavan kallionlohkaretta vasten alhaalla ja pitelevän onkivapaa kädessään. Mikä oli niin tuttua tuossa asennossa? Madkapin edestä lähti kivi vierimään rinnettä alas ja putosi loiskahtain veteen. Mies kuuli sen, kääntyi ja katsoi ylös. Betty tunsi Alfred Clarken. Hän uskoi ensin uneksivansa. Hän oli nähnyt niin monta kertaa unta vanhasta sykomorista. Sitten hän katsoi jälleen alas. Niin, hän se oli. Hän näytti kalpealta, laihtuneelta ja epäilemättä vanhemmaltakin, mutta piirteet olivat varmasti Alfred Clarken. Betyn sydän sykähti rajusti ja tuntui sitten seisahtuvan kokonaan tukahduttavan riemun allon vierähtäessä samalla hänen ylitseen ja saaden kaikki pyörimään hänen silmissään. Hän siis eli vielä. Tämä oli hänen ensimmäinen ajatuksensa, onnellinen ja riemuitseva, mutta sitten hän muisti, ja hänen kasvonsa valahtivat valkoisiksi, kun hän hammasta purren pyöräytti markapin ympäri ja iski sitä piiskalla. Päästyään tielle hän hoputti ponin täyteen laukkaan ja lasketti kotia kohti suitset valtoiminaan. Everstitsane oli juuri tullut tallista ulos ja hänen ilmeensä muuttui sangen hämmästyneeksi, kun hän näki betyn karkuuttavan hurjaa vauhtia tietä ylös, tukka tuulessa hulmuten ja kasvot lumivalkoisina, kuin hänen jäljessään olisi syöksynyt tuhat kiljuvaa intiaania. Mitä pirua nyt on hullusti, ärjäisi Eversti, kun Betty saapui veräjälle. Miksi et sanonut minulle, että se mies on täällä jälleen, tiuskaisi Betty äärimmäisen kiihtyneesti. Se mies, mikä mies, kysyi Eversti toisen vihaisesta ilmeestä aivan ymmällä. Herra Clark, luonnollisesti. Niin kuin et olisi sitä tietänyt. Arvelit varmaankin saaneesi nyt oivallisen tilaisuuden harjoittaa tavallisia kepposiasi. Clarkako sinä tarkoitat? Asia on, tuota noin, sillä tavalla, että sain juuri nyt kuulla hänen palanneen, joten olen ollut siitä aivan tietämätön kuin sinäkin. En voi käsittää, että joku mies voi saada sinut noin kamalasti kuohuksiin. Mitä se Clark Poloinen on nyt taas tehnyt? Olisit voinut sanoa minulle, jonkun olisi pitänyt sanoa minulle, etten olisi tehnyt itseäni naurunalaiseksi, vastasi Betty, joka oli ilmeisesti itkuun purskahtamaisillaan. Ratsastin alas vanhalle sykomorille, ja hän näki minut siellä, ainoassa paikassa koko maailmassa, jossa en olisi tahtonut hänen minua näkevän. Juu sanoi Eversti, joka kevensi usein mieltään tällä intiaanien huudahduksella. Siinäkö kaikki? Luulin jotakin tapahtuneen. Kaikki? Eikö se riitä? Olisin ennemmin vaikka kuollut. Hän on mies, ja hän luulee minun tulleen sinne hänen jäljessään. Ja että ajattelin sitä, sitä, oh, huudahti Betty kiihtyneesti, työrähti ympäri, riensi sisään ja läimäytti oven kiinni Everstin jäädessä tuijottamaan tyrmistyneenä hänen jälkeensä. Naiset ovat totisesti ihmeellisiä. En pääse heistä milloinkaan selville, ja kuta vanhemmaksi tulen, sitä tyhmemmäksi käyn, mutisi Eversti viedessään ponin talliin. Betty harppasi ylös huoneeseensa ajatusten myllertäessä hänen mielessään yhtenä sekamelskana. Alfredin odottamaton ilmestyminen Fort Henryyn oli ollut tavallaan aivan herpaiseva yllätys, mutta se katkeransuloinen tietoisuus, että hänen pelkkä läsnäolonsa oli tehnyt niin läpikotaisin järkyttävän vaikutuksen, voitti senkin samoin kuin nöyryytyksen, että hänen, Betyn, oli nähty menevän paikalle, jota muistellakseen hänen olisi pitänyt olla liian ylpeä. Se vaivasi häntä ja sai hänet sillä hetkellä vihaamaan itseään. Hän kätki kasvonsa häpeästä ajatellessaan, että hän oli voinut riemuita nähdessään jälleen miehen, joka oli pitänyt häntä vain narrinaan, miehen, jolle heidän tuttavuutensa oli ollut niin vähäpätöinen, ettei hän ollut vaivautunut kirjoittamaan hänelle edes riviäkään tahi lähettämään pienintäkään tervehdystä. Hän väänteli käsiään, koetti saada rajusti sykkivän sydämensä asettumaan ja päästä voitolle siitä epämääräisestä ja suloisesta tunteesta, joka oli vallannut hänet ja tehnyt hänet heikoksi. Silmät alkoivat kyyneltyä ja hän heittäytyi nyyhkyttäen vuoteelliin ja painoi kasvonsa pielukseen. Tuntia myöhemmin, kun Betty oli rauhoittunut ja siirtynyt ikkunan ääreen, kuului ovelta naputus ja sane astui sisään. Nähdessään Betyn istuvan ikkunan pielessä, hän tuli hiukan epäröiden ja melkeinpä nöyrästi huoneen poikki ja istuutui hänen viereensä, sillä Betyn kanssa oli meneteltävä varovaisesti. Betty ei muistanut isänsä eikä äitiänsä. Pienenä lapsena hän oli aina pulaan jouduttuaan mennyt veljensä luo, painanut päänsä hänen povelleen ja uskonut hänelle kaikki huolensa ja murheensa hän tunsi nyt suurta kaipuuta tehdä samoin. Veljen kädenpuristus oli niin lohduttava. Hän ei voinut vastustaa sitä ja hänen tummapäänsä kallistui veljen olkaa vasten. Alfred Clark oli todellakin ilmestynyt takaisin Fort Henryyn. Kun hän oli lokakuussa lähtenyt retkikunnan mukana Monongahelajoelle, oli hän aikonut palata heti tehtävänsä suoritettuaan, mutta se, mitä hän teki, oli vain kuvaava todistus siitä, että maailmassa käy useimmiten toisin kuin mitä ajattelemme. Ihminen päättää, Jumala säätää. Retkikunnan muut jäsenet palasivat määräaikana Fort Henryyn, mutta Alfred ei kyennyt lähtemään heidän mukaansa. Häntä oli kohdannut joku onnettomuus, joka pakotti hänet menemään Fort Pitiin lääkärin apua saamaan. Siellä ollessaan hän oli saanut sanan, että hänen äitinsä oli hyvin sairas, ja että hänen oli viipymättä tultava kotiin Etelä-Virginiaan, jos hän tahtoi vielä nähdä hänet elävänä. Hän lähti Fort Pittistä ja viipyi kotona äitinsä kuolemaan sakka. Äiti oli ollut ainoa side, joka kiinnitti hänet vanhaan kotiin, ja nyt, kun äiti oli mennyt pois, hän päätti lähteä ainiaksi lapsuutensa näyttämöltä. Alfred oli kaiken omaisuuden laillinen perillinen, mutta itsekäs ja vääryyteenkin altis isäpuoli teki onnellisen elämän siellä mahdottomaksi. Hän päätti lähteä onnettaren soturina ulos avaraan maailmaan. Hän oli seikkailunhaluinen ja tahtoi mielummin koettaa onneaan rajaseudun jäyhien uudisasukasten parissa kuin elää herrasmiesmaan viljelijän laiskaa elämää. Hän ilmoitti päätöksensä isäpuolelleen, joka oli ilmeisesti sangen tyytyväinen tähän käänteeseen. Sitten Alfred keräsi tavaransa, otti äitinsä jalokivet ja ratsasti alakuloisissa tunnelmissa pois vanhasta, muhkeasta kartanosta, jolle hän sanoi jäähyväiset pitkällä, surumielisellä katseella. Oli sunnuntai-aamu ja Clark oli ollut kaksi päivää Fort Henryssä. Hän katseli pienestä huoneestaan varustuksessa tuttua maisemaa. Korkeat harjanteet, leveä virta ja viheriä metsä näyttivät vanhoilta ystäviltä. Täällä minä nyt olen jälleen, hymähti hän. Kuinka mieletön ihminen sentään voikaan olla? Luovuin vanhasta hienosta kartanosta, orjista, hevosista ja seudusta, joka on kuuluisa kaunottaristaan, ja minkä tähden? Täällä minulle ei ole tarjona muuta kuin intiaaneja, kovaa työtä, vaikeuksia ja vaaroja. Ja kuitenkin tulin tänne niin pian kuin vain pääsin. On aivan turhaa puhua siitä, että tämän uuden maan mahdollisuudet olisivat minua viekotelleet, sillä en voi pettää itseäni. Hän se palautti minut takaisin, eikä mikään muu. Vaeltaisin vaikka tuhat penikulmaa ja näkisin kuukausimääriä nälkää saadakseni nähdä vain vilahdukselta hänen suloiset kasvonsa. Kun tiedän sen, niin mitäpä muusta välittäisin. Kuinka kummallista, että hän ratsasti eilen vanhalle sykomorille juuri silloin, kun olin siellä ja muistelin häntä. Hän oli ilmeisesti juuri palannut vieraskäynniltään. Mahtaneeko hän milloinkaan ajatella minua? Pidänkö tuota tapausta onnellisena enteenä? Olenhan nyt täällä tätä pulmaa selvittämässä, enkä hellitä, ennen kuin olen ratkaissut sen. Kas! kirkonkello alkoi soida. Naurahtain omalle kiihkolleen hän harjasi takkinsa, otti hattunsa ja laskeutui alakertaan. Uudisasukkaat olivat perheineen menossa rukoushuoneeseen. Kun Alfred nousi portaita ylös, kohtasi hän Lydia Boksin. Tekö, herra Clark? Kuulin teidän palanneen, tervehti Lydia iloisesti hymyillen ja ojensi kätensä. Tervetuloa kylämme. Olen hyvin iloinen nähdessäni teidät jälleen. Heidän puhellessaan tulivat Lydian isä ja Eversti Sane paikalle, ja molemmat tervehtivät sydämellisesti nuorta miestä. Takaisin rajaseudulla sanoi Eversti sydämelliseen tapaansa. Hauska nähdä teidät luonamme jälleen. Minun täytyy tunnustaa teille, Clark, että olen suuresti mielistynyt mustaanne, jonka jätitte hoitooni viime syksynä. En tiennyt, mitä ajatella, kun Jonatan toi hevoseni takaisin, mutta totta puhuen olen koko ajan odottanut teitä tulevaksi. Missä olette ollut koko talven? Kotona. Äitini sairasti koko talven ja kuoli huhtikuussa. Nepä surullisia uutisia, poikani. Olen pahoillani, sanoi Eversti pannen kätensä ystävällisesti nuoren miehen olkapäälle. Ihmettelin jo, mikä oli saanut teidät näyttämään vanhemmalta ja vakavammalta. Se on kovaa, poikani, mutta elämähän on sellaista. Tulin tänne teiltä entistä paikkaani pyytämään, Everstitzane. Sane. Sen saatte ja voin luvata teille enemmänkin tulevaisuudessa. Puuhailen nimittäin valtatietä poikkimaisin kentakin maysvilleen ja aion perustaa useampia uusia asutuksia jokivarteen. Tarvitsen nuoria miehiä ja olen palustanne enemmän kuin iloinen. Kiitän teitä, Everstit Sane. Niin paljon en osannut toivoakaan. Alfred näki samassa erään solakan olennon tulevan tietä pitkin yllään harmaa pellavaleninki. Tiellä oli paljon toisiakin nuoria, mutta hän näki vain betyn. Jonkun pahan sattuman johdatuksesta Betty käveli Ralfe Millerin kanssa, ja jostakin salaperäisestä syystä, joita naiset eivät milloinkaan selitä, hän hymyili Millerille ja katsoi tätä silmiin juuri sillä ainoalla hetkellä, jolloin hänen ei olisi pitänyt sitä tehdä. Kun nuoret saapuivat portaille, vaihtoivat kilpakosiat nopean katseen, joka ilmaisi kyllin selvästi, että he ymmärsivät toisensa. Kumpikin vaikeni. Lydia näytti neuvottomalta ja katsoi Bettyyn. Betty, tässä on, aloitti Eversti, mutta Betty meni heidän ohitseen hehkuvin poskin eikä edes katsahtanutkaan Alfrediin, mikä teki tilanteen tälle peräti kiusalliseksi ja nöyryyttäväksi. Menkäämme sisään, virkkoi hän sitten rauhallisesti. Hän ei voinut milloinkaan unohtaa sitä Jumalan palvelusta. Ylpeys kahlehti hänet paikalleen. Hän säilytti ulkonaisen tyyneytensä, mutta hänen päätään huimasi kuin huumaavan iskun jälkeen, silmissä hämärsi ja sydän takoi haljetakseen. Mikä hullu hän olikaan ollut? Nyt hän käsitti, miksi hänen kirjeiseensä ei ollut tullut vastausta. Betty rakasti Milleria, miestä, joka vihasi häntä ja joka ei jättäisi tekemättä mitään hävittäkseen pienimmänkin myötätunnon, mikä oli Bettyn taholta mahdollisesti tullut hänen osakseen. Miller oli siis jälleen tullut hänen tielleen ja voittanut hänet. Hän käsitti äkkiä lamauttavan epätoivoisena, että kaikki hänen rakkaimmat toiveensa olivat olleet vain unia, Narrin unia. Hän oli unelmoinut tulevaisuudesta, unelmoinut hetkestä, jolloin hän antaisi äitinsä jalokivet petylle, puoleensa kääntyneistä suloisista kasvoista ja pienestä kodista, johon hän kiiruhtaisi päivän työt lopetettuaan ja jossa Betty olisi häntä portilla vastassa, ja nyt nämä unelmat täytyi iäksi karkottaa. Hän tuskin jaksoi odottaa Jumalan palveluksen päättymistä. Hän halusi olla yksin, taistella taistelunsa omassa rauhassaan, reväistä tuon kauniin kuvan sydämestään. Kun Jumalan palvelus vihdoin päättyi, meni hän ulos, ennen kuin seurakunta alkoi hajaantua. Betyllä oli vieraita koko päivän, mutta kun viimeiset olivat poistuneet, meni Everstit Sane hänen huoneeseensa. Ilta oli jo verraten myöhäinen. Betty, tahdon tietää, miksi et ollut näkevinäsi herra Clarkea tänä aamuna, sanoi hän katsoen tiukasti sisareensa. Silmät kipenöivät ja suun ympärille oli ilmestynyt ilme, joka nähtiin vain aniharvoin Everstin kasvoilla. Minun tietääkseni se ei liikuta ketään muita kuin minua, vastasi Betty kiivaasti. Pää nousi kopeasti ja silmissä näkyi melkein yhtäläinen välähdys kuin veljellä. Pyydän anteeksi, etten ole samaa mieltä kanssasi, vastasi Eversti. Tämä on sellainen asia, että se liikuttaa toisiakin. Et voi tämmöisessä pienessä paikassa, jossa kaikki tuntevat sinut, käyttäytyä sillä tavalla, ettei se herättäisi huomiota. Martinin vaimo näki, miten kohtelit Clarkea, ja sinähän tiedät, minkälainen juorukello hän on. Sinusta ja Clarkesta puhutaan jo koko kylässä. Siitä en välitä. Mutta minäpä välitän. En kärsi ihmisten juoruavan sinusta, tiuskaisi Eversti, joka alkoi menettää malttinsa. Viime syksynä sallit Clarken olla sangen huomaavaisen sinua kohtaan, ja kun hän lähti, olitte ilmeisesti hyvissä väleissä. Nyt, kun hän palaa, et edes tahdo puhuakaan hänen kanssaan, vaan annat tuon Millerin juosta jäljessäsi. Minun mielestäni ei Milleriä voida edes verratakaan Clarkeen ja niistä lämpöisistä tervehdyksistä päättäen, joilla Clark otettiin vastaan tänä aamuna, Täällä on paljon sellaisia, jotka ovat samaa mieltä kanssani. Ei silti, että tahtoisin ylistellä Clarkea. Sanon tämän vain sen tähden, että käytöksesi on Bessielle, Jonathanille ja meille jokaiselle aivan käsittämätöntä. Ihmiset panettelevat sinua kuhertelijaksi ja sanovat, ettei sellainen ole lainkaan soveliasta maalaisoloissamme. En ole antanut Millerin juosta jäljessäni, Kuten suvaitsit sanoa, kuohahti betty. En pidä hänestä enkä tapaa häntä enää milloinkaan, ellei joku ole aina saapuvilla, minkä itsekin tiedät, mutta en voi estää häntä käymästä kirkkoon kerrallani. Et tietystikään, mutta oletko siis aivan tietämätön niistä suloisista silmäyksistä, joita heittelit hänelle tänä aamuna? Sitä en tehnyt, huudahti betty punastuen rajusti. En kärsi sinun enkä kenenkään toisenkaan sanovan minua kuhertelijaksi. Heti, kun olen hiukankin kohtelias jollekin miehelle, haukkuvat kaikki akat ja vanhat piat minun kuhertelevan. Se on halpamaista. Älähän nyt kiivastu, betty. Palatkaamme kysymykseen, jonka äsken tein sinulle. Miksi olet Klaakelle epäkohtelias, kysyi Eversti ja jatkoi hetkisen kuluttua, kun Betty ei vastannut, jos Clarkessa on jotakin, josta en tiedä, mutta joka minun pitäisi tietää, pyydän sinua sanomaan sen minulle. Minä puolestani pidän miehestä. Tätä en sano siinä tarkoituksessa, että tahtoisin sinunkin pitävän hänestä. Eihän sinun tarvitse välittää hänestä rahtuakaan, mutta se ei oikeuta sinua käyttäytymään sopimattomasti. Täällä rajaseudulla tiedetään miehestä sangen pian, mikä hän todellisuudessa on. Kaikki pitävät Clarkesta. Pojat jumaloivat häntä, vessi piti hänestä hyvin paljon, ja kuten tiedät, tuli hänestä ja Isakista hyvät ystävät. Ja tänään hän käyttäytyi minun mielestäni kerrassaan miehen tavalla. Näin katseen, jonka Miller loi häneen. Ja sanon vielä kerran, etten pidä tuosta Milleristä. Mutta älkäämme poiketko asiasta, sillä nyt ei ole kysymys siitä, kenestä pidät, Millerista vai Clarkesta, vaan siitä, että sinä joko käyttäydyt tavalla, joka ei sovit sanelle, tahi ettei Alfred Clark ole se mies, jona olemme tottuneet häntä pitämään. Sanon kerta kaikkiaan, ettei tämä saa enää jatkua. Paina se mieleesi. Vetty oli nähnyt veljensä monta kertaa suutuksissa, mutta ei milloinkaan hänelle. Hän tunsi syyllisyytensä ja unohti oman närkästyksensä. Hänen sydämensä oli lämmennyt, kun veli kiitti Clarkea, mutta kun ajatukset kohdistuivat menneisyyteen, joutui hän vihan vimmoihin heikkoutensa johdosta ja huudahti kiivaasti. Hän on teiskentelijä. Hän ei ole milloinkaan välittänyt minusta. Hän loukkasi minua. Eversti Tzane nousi sanaa sanomatta, otti hattunsa ja poistui. Vetty ei ollut tarkoittanut sanoa juuri sitä, mitä hän oli sanonut, ja katui heti harkitsemattomia sanojaan. Hän huusi Everstin jälkeen, mutta Eversti ei vastannut eikä liioin palannut. Mitä maailmassa sinä olet mahtanut sanoa miehelleni, Vetty, kysyi rouvat rouvatsane astuen huoneeseen. Tyynet kasvot olivat levottomat ja hätääntyneet. Hänen kasvonsa olivat yhtä valkoiset kuin tuo pöytäliina, ja hän lähti varustukseen sanaa puhumatta. Vain sitä, että herra Clark oli loukannut minua, vastasi Betty rauhallisesti. Suuri Jumala! Mitä olet nyt tehnyt, Betty? huudahti rouvat Sane. Et tiedä, minkälainen EB on, kun hän on vihainen. Hän voi vaikka tappaa Clarken. Betyn veri oli alkanut jälleen kiehua, ja hän sanoi, ettei siitä olisi suurtakaan vahinkoa, jos niin kävisikin. Milloin hän sitten loukkasi sinua, tiedusteli rouvat Sane antaen myöten luonnolliselle uteliaisuudelle. Viime lokakuussa. No jopa jotakin. Kylläpä kesti, ennen kuin sait sen sanotuksi. En usko sen olleen niin vakavaa laatua. Herra Clark ei näyttänyt sellaiselta, että hän loukkaisi ketään. Kaikki tytöt olivat hullaantuneet häneen viime vuonna, mikä ei olisi tullut kysymykseenkään, ellei hän olisi kunnon mies. Ei liikuta minua, vaikka olivatkin. En välitä hänestä enkä ole konsanaan välittänytkään. Olen kyllästynyt kuulemaan kaikkien laulavan hänen ylistystään. Vihaan häntä. Kuuletko? Vihaan häntä. Ja toivon, että menisit tiehesi ja antaisit minun olla rauhassa. En sano enää mitään muuta kuin että olet merkillinen nuori nainen, Betty, vastasi rouvat sane, joka huomasi selvästi, että Betyn kiivaat sanat olivat vain rajun itkumyrskyn alkumaininkeja. En usko sanaakaan siitä, mitä olet sanonut, vaan olen päinvastoin ihan varma, ettet et viha häntä. Hyvästi. Everstitsane meni suoraan varustukseen, nousi yläkertaan ja koputti Clarken ovelle. Häntä pyydettiin astumaan sisään. Clark oli ilmeisesti ollut juuri kävelemässä harjulla, sillä hänen vaatteissaan oli havuneulasia ja sappaat olivat pölyiset. Hän näytti väsyneeltä mutta kasvot olivat tyynet. Tekö, Everstit Sane, käykää istumaan. Millä voin teitä palvella? Olen tullut pyytämään teiltä selitystä erääseen sisareni tekemään muistutukseen. Olen käytettävänänne, vastasi Alfred ja sytytti verkalleen piippunsa, minkä tehtyään hän katsoi Everstiä suoraan silmiin. Sisareni sanoi teidän loukanneen häntä viime syksynä, ennen kuin lähditte täältä. Olen varma, ettette ole valehtelija ettekä raukka, joten odotan teidän vastaavan, kuten miehen tulee. Everstit sane, en ole valehtelija, enkä toivottavasti raukkakaan, vastasi Alfred kylmästi. Hän pani rauhallisesti piipun suuhunsa ja puhalsi valkoisen savupilven kattoon. Uskon teitä, mutta minun täytyy saada joku selitys. Jotakin on hullusti. Näin betyn menevän tänä aamuna sanaa virkkamatta ohitsenne. En pitänyt siitä ja kysyin häneltä, mikä oli syynä hänen omituiseen käytökseensä. Hän sanoi teidän loukanneen häntä. Betyllä on taipumusta liioitteluun, varsinkin, kun hän on vihoissaan, mutta hän ei ole vielä milloinkaan valehdellut minulle. Olen pitänyt teistä aina siitä lähtien kun veditte Isakin joesta, ja juuri sen tähden tahdon välttää ikävyyksiä, sillä tämä näyttää nyt menneen liian pitkälle. Olkaa siis järkevä, nielkää ylpeytenne ja selostakaa minulle asia. Alfred oli käynyt kalpeaksi kuullessaan vieraansa ensimmäiset sanat. Everstin käynnin tarkoituksesta ei voinut erehtyä. Alfred tiesi aivan hyvin, että Eversti haastaisi hänet ulos ja tappaisi hänet, jos hän toteaisi, että Bettyä oli todellakin loukattu. Everstitsane puhui koko ajan tyynesti, jopa ystävällisestikin, mutta hänen äänessään oli äärimmäisen vakava pohjasävy, jotakin sellaista, joka ennusti pahaa jokaiselle, joka rohkeni asettua nyt hänen tielleen. Alfredin ensimmäinen ajatus oli sanoa hänelle kursailematta, ettei hänellä ollut mitään selitystä annettavana, ja että hän oli valmis vastaamaan teoistaan. Mutta hän oli liian järkevä tehdäkseen sen. Hän käsitti, että se olisi ollut häneltä väärin, olipa tyttö sitten sanonut mitä hyvänsä, sillä Eversti oli ollut aina hänen ystävänsä. Niinpä Alfred karkotti kaiken uhman mielestään ja päätti kertoa asian alusta loppuun saakka, mitään salaamatta. Eversit sane, en ole tietääkseni sisarellenne mitään velkaa, kun kerron teille kaikki, tapahtuu se yksinkertaisesti vain siitä syystä, että olette aina ollut ystäväni ja ettei teillä olisi minusta mitään vääriä käsityksiä. Sanon teille totuuden ja sitten voitte tuomita, olenko loukannut sisartanne vai en. Rakastuin häneen melkein ensi silmäyksellä. Saman päivän iltana jolloin veljenne joutui jälleen intiaanien vangiksi, seisoimme Betty ja minä ulkona kuutamossa. Otin kaikesta sydämestäni osaa hänen surunsa, hän näytti niin suloiselta, koetin lohduttaa häntä, kunnes annoin lempeni mukaansa tempaamana myöten äkilliselle mielijohteelle ja suutelin häntä. En yksinkertaisesti voinut sille mitään. Tekoni oli antamaton. Hän iski minua poskelle ja juoksi sisään. Olin aikonut samana iltana tunnustaa hänelle rakkauteni ja asettaa kohtaloni hänen ratkaistavakseen, mutta tämä onneton tapaus teki sen tietysti mahdottomaksi, kun minun piti lähteä matkalle aamunkoitteessa. Valvoin koko yön miettien, mitä oli tehtävä. Lopulta päätin kirjoittaa. Kirjoitin hänelle kirjeen, jossa tunnustin hänelle kaikki ja pyysin häntä vaimokseni. Annoin sen palvelijoolenne Samille ja vannotin häntä antamaan sen Betylle. Vastausta en ole saanut ja kuten näitte, ei Betty ollut tänään minua huoma avina ankaan. Siinä kaikki Everstit sane. Olen varma, ettei hän ole milloinkaan saanut tuota kirjettä, vastasi Eversti. Hän ei ole käyttäytynyt nuoren neidin tavoin, jolla on ollut oikeus sanoa teille joko ja tahi ei. Ja Sam on ollut aina mahdoton, kun teistä on ollut puhe. Hän on vihannut teitä ensi hetkestä alkaen eikä ole milloinkaan laiminlyönyt tilaisuutta sanoa teistä jotakin pahaa. Minä tapan sen kirotun neekerin, ellei hän ole toimittanut kirjettä perille, ärjäisi Clark ponnahtain ylös. Sitä en tullut ajatelleiksikaan. Hyvä Jumala! Mitä hän betty lieneekään minusta ajatellut? Varmaankin, että olin lähtenyt sanaa sanomatta tieheni. Jos hän olisi tiennyt, että todella rakastin häntä, ei hän olisi milloinkaan voinut minusta sellaista uskoa. Tässä näyttää olevan muutakin, joka kaipaa selitystä, mutta teihin olen joka tapauksessa tyytyväinen, virkkoi Eversti. Nyt menen Samin puheille katsomaan, Minne kirje on mahtanut joutua? Olen iloinen, etten ollut erehtynyt teistä. Arvaan tämän tuottaneen teille tuskaa, enkä sitä lainkaan ihmettelekään. Ehkäpä voimme vieläkin kääntää kaikki parhain päin. Neuvoisin teitä, mutta olkoon nyt tällä kerralla. Olen joka tapauksessa ystävänne tässä asiassa. Ilmoitan sitten, mitä Samilla oli sanottavana. Johan minä ajattelinkin, ettei tuossa nuorukaisessa ole mitään vilppiä, mietti Eversti mennessään Viherian aukean poikki harjun rinteelle. Hän tapasi vanhan neikerin istumassa kynnyksellään. "Sam, mihin panit kirjeen, jonka herra Clark antoi sinulle viime lokakuussa Betylle toimitettavaksi?" "En muista saaneeni mitään kirjettä, isäntä", vastasi Sam. "Äläpäs nyt valehtele, Sam." Klaak on juuri sanonut minulle, että hän antoi sinulle kirjeen. Mihin panit sen? Massat sane, en muista nähneeni mitään kirjettä, intti vanhus silmiään pyöritellen ja otti mastuneen nysänsä suupielestä. Jos valehtelet vielä kerran, rankaisen sinua, sanoi Eversti tuimasti. Olet jo vanha, Sam, joten en tahtoisi ruoskia sinua, mutta ellet hae kirjettä heti paikalla käsiini, Tein sen. Sam murahteli ja hävisi mökkiinsä, jossa Eversti kuuli hänen tankovan ja kolistelevan. Hän palasi hetkisen kuluttua ja ojensi Everstille rypistyneen ja pahoin tahriintuneen kirjeen. Mikä sai sinut tekemään tämän, Sam? Olet aina ollut rehellinen. Tekosi on aiheuttanut vakavan väärinkäsityksen ja olisi voinut johtaa pahempaankin hän olemas noita etelän valkoisia lurjuksia eikä kelpaamas mihinkään, vastasi Sam. Minä näkemäs sisarenne, neiti Betyn, seurustella hänen kanssaan ja näkemäs, että neiti Betty kiintyä häneen, jolloin minä sanomas, ettei neiti Bettyn sopimas välittää hänestä. Ja sen tähden en antamas kirjettä ollenkaan hänelle. Siinä kaikki, mitä Samilla oli puolustuksekseen sanottavana, ja tietäen, että olisi ollut turhaa ryhtyä pitempiin puheisiin tuon hyvää tarkoittavan, mutta tietämättömän ja taikauskoisen neekerivanhuksen kanssa, Eversti kääntyi ja lähti kotiin. Hän katseli kirjettä ja näki, että se oli osoitettu Elisabeth Zanelle. Muste oli siinä määrin vaalistunut, että kirjaimia tuskin erotti. Mitä sinulla on kädessäsi, kysyi hänen vaimonsa, joka oli nähnyt hänen menevän rinteelle Neikerin mökille. Hän huokaisi helpotuksesta nähdessään, että hänen miehensä kasvot olivat jälleen rauhalliset ja hymyilevät. Pieni kirje tuolle tulisukalle ylhäällä ja varmasti sellainen, joka selvittää tämän salaisuuden. Clark antoi sen Samille viime syksynä, mutta Sam ei toimittanut sitä Betylle. Toivon kaikesta sydämestäni, että se palauttaa Betyn mielen rauhan. Hän kiusaa minut kuoliaaksi lemmenselkkauksillaan. Everstitsane kapusi yläkertaan ja tapasi Betyn aivan samassa mielentilassa kuin aikaisemmin. Hän nykäisi kärsimättömästi niskojaan, kun veli astui sisään. Kasniin, niin, armollinen neiti, tässä minulla on jotakin, joka ehkä herättää sinunkin mielenkiintoasi, lausui Eversti hilpeästi. Mitä, kysyi Betty säpsähtäen. Hän karahti hehkuvanpunaiseksi nähdessään kirjeen eikä huolinut sitä ensin. Veljen hilpeä käytös sai hänet aivan ymmälle, sillä tämä oli ollut äsken kaikkea muuta kuin miellyttävä. Kirje herra Clarkelta, joka sinun olisi pitänyt saada viime syksynä. Kas tässä, ota. Hän oli silloin lähtöaamuna antanut sen Samille, ja tuo vanhuuttaan jo hiukan kaistapäinen neekeri piti sen. Sille ei nyt mahda enää mitään, mutta se oli joka tapauksessa hyvin ikävää. Olen pahoillani ja säälin teitä molempia. Clark ei anna sinulle milloinkaan anteeksi, ei, vaikka sitä tahtoisitkin, mitä taas et varmastikaan tee. Hän ei sanonut tarkalleen, mitä kirjeissä on, mutta tiedän sen saavan sinut häpeämään sitä, ettet luottanut häneen. Eversti oli sanonut sanottavansa, ja poistui jättäen Betyn täydellisen hämmingin valtaan. Sanat hyvin ikävää säälin teitä, ja ei anna milloinkaan anteeksi, kaikuivat hänen korvissaan. Mitä hän tarkoitti? Betty repäisi vapisevin sormin kirjeen auki, riensi ikkunan ääreen ja luki. Hyvä Betty, jos olisitte odottanut vain hetkisen, tietäisin, ettette olisi ollut minulle niin vihainen. Olin päättänyt sanoa teille jotakin, mutta en saanut puhutuksi mitään, sanat takertuivat kurkkuuni. Rakastan teitä. Olen rakastanut teitä siitä siunatusta hetkestä alkaen, jolloin näin teidät ensi kerran. Aurinko ei ole konsanaan paistanut suloisemmille kasvoille, kuin mitä näin silloin poninne suutsiin tarttuessani. Olen maailman onnellisin mies, jos sanotte välittävänne minusta edes hiukan ja lupaatte tulla vaimokseni. Tein väärin suudellessani teitä ja pyydän teitä antamaan minulle anteeksi. Mutta jos voisitte nähdä kasvonne sellaisina kuin näinne illalla kuutamossa, olisivat anteeksi pyyntöni tarpeettomat ymmärtäisitte, että päähäntisto, joka sokaisi minut, oli vastustamaton se suudelma sisälsi toiveeni, rakkauteni, elämäni, kaikkeni. Sallikaa sen puhua puolestani. Lasken palaavani Fort Pittistä vasta kuuden tahi kahdeksan viikon kuluttua, enkä voi odottaa vastaustanne niin kauan. Sen toivossa piirrän. Teidän kuolemaan sakka. Alfred. Betty luki kirjeen läpi. Kirjaimet alkoivat hyppiä hänen silmissään, ja huone kävi äkkiä hämäräksi. Hän ojensi avuttomasti molemmat kätensä kuin jotakin tukea etsien ja lyyhistyi permanolle, josta Everstit löysi hänet makaamassa kalpeana ja liikkumattomana ikkunan alla. Betty oli pyörtynyt ensi kerran nuoren elämänsä aikana. Yhdeksäs luku. Giantvala eli, kuten häntä yleisemmin nimitettiin, Kornplanter oli alkuperäisesti eräs senekapäällikkö, mutta kun lännen viisi sotaisinta heimoa teki historiallisen viiden kansakunnan liiton, tuli hänestä sen johtaja. Eräs vanha historioitsija sanoo tästä kuuluisasta päälliköstä. Muistotieto kertoo, että Kornplanterin suonissa virtasi erään kuuluisan valkoisen miehen veri. Heimoa hallitsi alkuperäisesti intiaanikuningatar, joka kuului olleen ihmeteltävän nerokas, tarmokas ja kaunis. Hän oli syntynyt hallitsemaan kansansa tahtonsa voimalla. Monet suuret päälliköt kävivät häntä Kosimassa, mutta korkea asema ja valta olivat hänelle rakkaammat. Kun tämä valkoinen mies, silloin verraten nuori vielä, ilmestyi Ohajon laaksoon, rakastui kuningatar häneen ja Kornplanter oli heidän poikansa. Kornplanter eli hyvin vanhaksi. Hän oli viisas neuvottelija, suuri johtaja ja kuoli noin sadan vuoden ikäisenä saatuaan elämänsä varrella valkoisilta miehiltä enemmän tunnustusta kuin kukaan toinen päällikkö. Kenraali Washington kirjoitti hänestä, Kornplanterin ansiot ja hänen ystävyytensä Yhdysvaltoja kohtaan tunnetaan yleisesti eivätkä tule milloinkaan unohtumaan. Mutta Kornplanter ei ollut aina ollut kalpeanaamojen ystävä. Dunmoren sodassa ja kauan sen jälkeenkin hän oli intiaanien kiihkeimpiä ja kostonhimoisimpia johtajia taistelussa päälle tunkevia uudisasukkaita vastaan. Ja juuri tällöin, kun Kornplanterin kaikki toiminta kohdistui valkoisia vastaan, Isak sanelle kävi niin onnettomasti, että hän joutui tämän mahtavan päällikön käsiin. Muistettaneen, että Isak oli metsiin eksyneenä ja nälästä ja uupumuksesta heikkona ryöminyt eräiseen pensaikkoon ja nukahtanut. Hän havahtui siihen, että joku koira nuoli hänen kasvojaan. Läheltä kuului intiaanien puhetta. Hän hypähti ylös ja kiiruhti tiehensä niin nopeasti kuin taisi, mutta ei kyennyt kilpailemaan takaa kanssa, uupunut kun oli he saavuttivat hänet melkein heti ja nähtyään, ettei hän jaksanut puolustautua, he kävivät häneen käsiksi ja raahasivat hänet jollekin kapealle, mutta paljon käytetylle polulle. Kurja juoksia. Hyvin huonot sääret, huomautti toinen hänen vangitsijoistaan, mille hänen kumppaninsa nauroivat. Sitten he huusivat pari kolme kertaa, ja hetkisen kuluttua ilmestyi vielä muita intiaaneja paikalle. Isak huomasi, että häntä vietiin johonkin suureen kylään. Hän tiedusteli rotevalta soturilta, joka talutti häntä, heidän päällikkönsä nimeä, ja sai kuulla joutuneensa kornplanterin vangiksi. Kulkiessaan kylän läpi hän näki kaikesta, että siellä valmistauduttiin sotaan. Kaikkialla oli vilkasta hyörinää. Vaimot varustivat eväiksi suuret määrät puhvelinlihaa, joka viillettiin pitkiksi ohkaisiksi suikaleiksi ja pahtoivat maissia kivivadeissa. Soturit puhdistivat luodikoita, teroittivat tapparoita ja sekoittivat sotamaalaukseen tarvittavia värejä, kun Isak virui iltapäivällä yksinään eräässä autiossa majassa, johon saattajat olivat hänet teljenneet, kuuli hän seinän takaa puheen toisensa jälkeen, niitä kuitenkaan ymmärtämättä, koska ne pidettiin jollakin hänelle oudolla murteella. Sitten kuului kiljuntaa kumeata poljentaa ja kovaan puuhun iskeytyvien tapparoiden helähtelyä. Intiaanit tanssivat sotatanssia sotapaalun ympärillä. Tämä uudistui kunakin neljänä päivänä, jotka isak sai viettää majassa maaten ja joiden kuluessa hän toipui nopeasti entiselleen. Viidentenä päivänä tuli eräs mies hänen luokseen. Hän oli kookas ja voimakkaan näköinen, yllään intiaanien tavallinen niukka pukinnahkainen asu ja tukka olkapäille valuen. Mutta Isak tunsi hänet heti valkoiseksi mieheksi ja otaksui, että hän oli ehkä joku ranskalainen kulkukauppias, joita kävi niin lukuisasti intiaanikylissä. Nimenne on Tsane, sanoi mies englanniksi ja katsoi terävästi Isakiin. Niin on. Kuka olette, kysyi Isak suuresti hämmästyneenä. Girti. En ole milloinkaan nähnyt teitä, mutta Everstin ja Jonathanin tunnen hyvin ja olen kerran nähnyt sisarennekin. Olette kaikki toistenne näköisiä. Oletteko Simon Girti? Kyllä. Olen kuullut vaikutusvallastanne intiaaneihin. Ettekö voisi tehdä mitään hyväkseni? Kuinka tulitte joutuneeksi näille maille tästä ei ole Vingenundin päämajaan kuin joitakin penikulmia, sanoi Girti katsoen Isakiin läpitunkevasti pienillä, mustilla silmillään. Girti, vannon teille, etten ole vakoja. Karkasin Vyandotien kylästä Mad Riveriltä ja eksyin kolme päivää harhailtuani. Kätkeydyin pensaikkoon ja nukahdin, ja kun heräsin, oli jonkun intiaanin koira löytänyt minut. Kuulin ääniä ja näin kolme soturia. Lähdin pakoon, mutta he saivat minut helposti kiinni. Olen kuullut teistä. Vanhalla tarhella on tytär, joka ei ole suostunut vaihtamaan teitä mihinkään lunnaisiin. Aivan niin, jospa olisinkin nyt siellä. Tilanne ei miellytä minua lainkaan. Olette oikeassa, Sane. Jouduitte vangiksi pahaan aikaan. Intiaanit ovat vimmoissaan. Otaksun teidän kuulleen, että Eversti Crawford murhasi suuren joukon intiaaneja vain pari päivää sitten. Nyt perii hukka jokaisen vangiksi joutuneen valkoisen miehen. Pelkään etten voi tehdä mitään hyväksenne. Pari sanaa Simon Kirtystä, valkoisesta intiaanista. Hänellä oli kaksi veljeä, James ja George jotka olivat olleet lainsuojattomia jo ennen kuin delavarit ottivat heidät heimoonsa, ja joista tuli kummastakin verenhimoisia ja petomaisia villejä. Simon oli joutunut delavarien vangiksi yhdessä veljensä kerralla, mutta intiaanien järjestymätön ja vapaa elämä ei saanut häntä heti lumoihinsa. On luultavaa, että hän tutustui vankeutensa aikana läpikotaisin intiaanien luonteeseen ja oppi taidon, miten hallita heitä seikkoja, joita voidaan sanoa vain aniharvoista valkoisista miehistä. Ja varmaa on, että hän otti mielellään osaa seurusteluun leiritulien ympärillä tunnetun ranskalaiskanadalaisen joukairen lailla ja puhui nautinnolla käräjätaloon kokoontuneille sotureille. Vallankumouksen puhjetessa Girti palveli aliukseerina Fort Pittin varusväessä. Hän karkasi varustuksesta ystäviensä Mäkkeen ja Elliottin ja 12 muun sotilaan kerralla, ja nämä petturit levittivät yhtä paljon kauhua niin Delavarien kuin valkoistenkin keskuuteen. Delavarit olivat niitä harvoja heimoja, jotka eivät näyttäneet haluavan ryhtyä sotaan, ja saadakseen heidät liittymään Hamiltoniin, brittiläisten päällikköön, Kirti tiedoitti, että kenraali Washington oli kaatunut, kongressi hajoitettu ja että brittiläiset olivat voittaneet kaikissa taisteluissa. Girti puhui useampia intiaanien kieliä, ja Hamilton lähetti hänet kiertomatkalle eri heimojen keskuuteen yllyttämään intiaaneja entistä katkerampaan vihaan uudisasukkaita vastaan. Hän oli siihen kuin luotu, eikä kestänyt kauan, ennen kuin hän oli saavuttanut suuren vaikutusvallan kaikissa heimoissa. Hän tuli tunnetuksi osallisuudestaan intiaanien ryöstöretkiin, pyöllisistä hyökkäyksistään asutuksille, julmuksistaan, valkoisten naisten ryöstämisestä ja pirullisesta viekkaudestaan. Hän oli vuosikausia rajaseudun todellinen murhainkeli. Hänen nimensä pelkkä mainitseminenkin herätti jo kauhua kaikissa kodeissa, se sai lapset itkemään pelosta ja rohkeimmankin naisen kalpenemaan on vaikeata käsittää, miten valkoisesta miehestä saattoi tulla tämmöinen ihmispeto. Siihen voitaneen tuskin antaa muuta selitystä, kuin että tämän luopion raivo omaa kansansa vastaan johtui pikemminkin jonkinlaisesta mielenvikaisuudesta kuin pohjaltaan ilkeästä ja julmasta luonteenlaadusta. Simon Girtin puolustukseksi on kuitenkin sanottava, että monet seikat, jotka tulivat tunnetuiksi vasta hänen kuoltuaan, todistavat hänen olleen paremman kuin mitä hänestä oli uskottu. Monet ameat rikokset, joista häntä syytettiin, olivatkin todellisuudessa hänen veljensä urotöitä, ja varmuudella tiedetään, että hän pelasti oman henkensä uhalla Kentonin kidutuspaa-alusta. Isak Zane sai olla viisi päivää aivan rauhassa, ainoankaan soturin käymättä häntä häiritsemässä. Hän ei nähnyt koko aikana muita kuin vanhan vaimon, joka toi hänelle ruokaa. Kuudentena päivänä ilmestyi majaan kaksi soturia, jotka veivät hänet viiden kansakunnan tilavaan neuvottelutaloon. Kornplanter istui lähimpien päälliköidensä, korkean puun ja ukkosen sateen välissä, heimon toisten mahtimiesten keskellä. Eräs iäkäs intiaani seisoi hänen edessään ja piti parhaillaan puhetta. Kuuntelijat istuivat liikkumattomina ja kasvot niin kylminä ja tuimina, että ne näyttivät kiveen veistetyiltä. Kukaan ei ollut vankia huomaavina ankaan. Sane, he neuvottelevat nyt kohtalostaanne, kuiskasi eräs ääni Isakin korvaan. Isak kääntyi ja tunsi girtin. Saatte valmistautua odottamaan pahinta. Eikö minulla ole siis mitään toivoa? kysyi Isak pelkään ettei jatkoi luopio kuiskaten. Minun ei sallittu edes puhuakaan läsnäolijoille. Sanoin Kornplanterille siitä huolimatta, että surmaamalla teidät nostettaisiin kaikki huronit häntä vastaan, mutta hän ei ollut kuulevinaankaan. Ollessani eilen Delavarien kylässä näin Eversti Crawfordin poltettavan paalussa. Hän oli ystäväni Fort Pittin ajoilta, mutta en tohtinut virkkaa sanaakaan vimmastuneille intiaaneille. Sain katsella hänen kiduttamistaan avuttomana syrjästä. Pipe ja Vingenund, molemmat Crawfordin entisiä ystäviä, seisoivat vieressä ja näkivät hänen kiemurtelevan siinä hehkuvien hiilien keskellä viisi tuntia. Luopion kertomus sai Isakin värisemään, mutta hän ei vastannut mitään. Hän oli tuntenut alusta alkaen että tilanne oli toivoton ja pakoa saattoi tuskin ajatellakaan, kun kylä oli niin laaja. Hän puri hampaansa yhteen ja päätti näyttää noille punaisille piruille, kuinka valkoinen mies kuolee. Kun kaikki toiset päälliköt olivat lausuneet mielipiteensä, nousi korkea puu ja piti pitkän ja kaunopuheliaan puheen, josta Isak ei ymmärtänyt sanaakaan. Kun hän oli lopettanut, ojensi Kornplanter kyhmyisen sotanujan ukkosen teelle, joka nousi, astui ulos piiristä ja iski nuijan permantoon kumealla jysähdyksellä. Hän ojensi sen sitten korkealle puulle, minkä jälkeen nuija kiersi miehestä mieheen, kunnes kukin päällikkö oli ottanut osaa tähän äänestykseen juhlallisella ja arvokkaalla ilmeellä. Isak seurasi toimitusta kuin lumottuna. Hän oli nähnyt sotanuja käytettävän huronien neuvotteluissa ja tiesi, että sen iskeminen maahan tiesi sotaa ja kuolemaa. Valkoinen mies olette intiaanien tappaja, lausui Kornplanter hyvällä englannin kielellä. Kun aurinko nousee, kuolette. Eräs soturi astui esiin ja maalasi isakin kasvot mustiksi, minkä tämä tiesi merkitsevän sitä, että hänen oli kuoltava aamulla. Matkalla säilytyspaikkaansa hän näki soturien alkaneen sotatanssin. Noin sata soturia kiersi tapparat, puukot ja nuijat käsissä laveassa piirissä erästä paalua säistäen askeliaan matalalla laululla. Kaikki kulkivat pää alhaalla ja lähelle toisiaan. Määrätyillä väliajoilla, jolloin kaikki oikaisivat äkkiä vartalonsa ja polkivat vimmatusti maata, he pyörähtivät ympäri hurjasti kiljuen ja jatkoivat syvään kyykistellen kulkuaan päinvasta iseen suuntaan. Kun tämä oli toistunut kolme kertaa, astui joku soturi ulos rivistä, iski puukkonsa tahi täpparansa paaluun ja luetteli sitten kaikuvalla äänellä kaikki urotyönsä. Toiset tervehtivät häntä äänekkäillä ylistyshuudoilla ja heristivät aseitaan, minkä jälkeen juhlameno alkoi jälleen alusta. Sinä iltapäivänä poikkesi Isakin majaan monta soturia, jotka puivat hänelle nyrkkiään ja uhkasivat häntä puukoillaan, herjasivat ja kirosivat häntä. Julma riemu, jota he tunsivat ajatellessaan hänen tuskiaan kidutuspaa alussa, kuvastui heidän kostonhimoisilla kasvoillaan. Kim ilta tuli, sulkivat vartijat majan oven ja jättivät Isakin yksin. Tihenevä pimeys rauhoitti jännityksen rasittamia hermoja. Hälinäkin hiljeni vähitellen, kunnes ulkoa ei kuulunut muuta kuin silloin tällöin jonkun juopuneen soturin kiljahdus. Isäkistä se kuulosti pitkältä, nousevalta ja laskevalta kuolinhuudolta, joka kaikui koko kylän yli ja teki levon mahdottomaksi. Sen kaamea tarkoitus sai hänet värisemään kuin vilusta. Mutta sekin taukosi lopulta, ja kun koiratkin olivat lakanneet mekastamasta, Vallitsi kylässä niin syvä ja ehdoton hiljaisuus, että sen saattoi melkein tuntea. Isak toisteli mielessään kauan aikaa aivan koneellisesti sanoja, viimeinen yöni. Viimeinen yöni. Ja pakotti sitten itsensä ajattelemaan muita asioita. Hän siirtyi ajatuksissaan etäälle teltasta, jossa hän nyt makasi äidin ja veljien pariin, aikaan jolloin he eivät olleet vielä muuttaneet tähän verenhimoisten villien maahan. Ajatukset harhailivat lapsuuden päiviin, jolloin hän sai aina viedä lehmät laitumelle, ja hän oli unelmoivassa ja hämmentyneessä mielikuvituksessaan nytkin avaavinaan veräjää. Sitten hän oli kahlaavinaan purossa kaloja ajellen. Entisten leikkitoverien kasvot, joita hän ei ollut vuosikausiin muistanut, katsoivat häneen Vigvamin tummalta seinältä. Siinä oli Andrew ja toiset veljet, sisaren nauravat kasvot ja äidin vakavat ja puhtaat piirteet. Levätessään siinä kuoleman varjot yllään häilyen hänestä oli suloista ajatella, että hän pääsisi pian äitinsä luokse. Nämä mielikuvat häipyivät toinen toisensa jälkeen vähitellen pimeyteen, ja isak vaipui jonkinlaiseen horrostilaan jossa hän oli näkevinään seuraavan näyn. Majassa tuli äkkiä häikäisevän kirkasta ja intiaanityttö, joka rakasti häntä niin suuresti, seisoi hänen edessään. Myöraahin tummat silmät säteilivät kuolemattomasta lemmestä ja hänen huulensa hymyilivät rohkaisevasti ja toivehikkaasti. Tylypotku havahdutti isäkin unelmista eräs roteva soturi riuhtaisi hänet seisoalleen ja tyrkkäsi hänet ulos majasta. Oli varhainen aamu. Aurinko oli juuri noussut idässä siintävien matalien harjanteiden takaa ja punasi säteillään usvapilven reunoja, joka verhosi joen kuin pehmeä, valkoinen vaippa. Vaikka ilma oli lämmin, tunsi isak vilun väreitä, kun vilpoinen tuuli puhalsi häntä kasvoihin. Hän loi pitkän ja kaihoisan silmäyksen nousevaan aurinkoon, sanoi jäähyväiset idälle, jota hän ei saanut nähdä enää milloinkaan, ja kääntyi päättävästi poispäin. Vaikka hetki olikin niin varhainen, olivat intiaanit jo miehissä ja naisissa jalkeilla, ja koko laakso kajahteli heidän huudoistaan. Vanki kulki vartioineen kylän valtatietä alas jäljessään kirkuva ja kiljuva lauma naisia, Nuoria sotureita ja lapsia, jotka viskelivät vihattua pitkäpuukkoa kivillä ja kalikoilla. Kylän kaikki asukkaat kiiruhtivat nyt keskustassa olevalle soikealle aukealle, jossa he järjestyivät kahteen vastakkaiseen riviin siten, että väliin jäi noin kolme metriä. Isäkin oli juostava kujaa, eräs intiaanien julmimpia kidutustapoja. Kornplanteria ja hänen lähimpiä miehiään lukuun ottamatta olivat kaikki, jotka kynnelle kykenivät, asettuneet riveihin. Pienet intiaanipojat, jotka tuskin kykenivät kiveä heittämään, tytöt ja vaimot, aseina piiskoja ja keihäitä, jäntevät nuorukaiset välkkyvine tapparoineen ja jylhät karaistut soturit kyhmyisine sotanuijineen, kaikki olivat saapuvilla ja kaikki kiljuivat ja heiluttivat aseitaan tavalla, jota oli kauhea nähdä. Lähtömerkki annettiin, ja Isak syöksähti eteenpäin kuin hirvi, vyötä isiä myöten alastomaksi riisuttuna. Hän tiesi, miten hänen oli juostava suoriutuakseen leikistä mahdollisimman vähällä. Pitkän kujanteen alkupää oli kaikista vaarallisin, sillä vanhemmat soturit ja varttuneemmat nuorukaiset olivat kaikki asettuneet siihen, ja kun Isak pääsi heidän kohdalleen, näyttivät hänen jalkansa tuskin koskettavan maahan, hän hypähteli puoleen ja toiseen, sukelsi vikkelästi kohotettujen aseiden alitse aivan soturien edestä, väisti monta iskua taitavasti käsivarsillaan, kaatoi silloin tällöin jonkun varomat oman soturin salamannopealla iskulla sydänalaan eikä hiljentänyt vauhtiaan silmänräpä yksikään, Niin että intiaanien oli äärimmäisen vaikeata osua häneen tehokkaasti. Yläpäästä selviydyttyään Isak oli suorittanut kujanjuoksunsa, sillä naiset ja lapset pakenivat kirkuen hänen jäntevän kätensä tieltä. Vanhat päälliköt antoivat hänelle tunnustuksensa tyytyväisillä murahduksilla. Otsassa oli mitätön ruhjevamma, josta tihkuva veri sekoittui poskille tipahteleviin hikikarpaloihin, ja hartioissa ja käsivarsissa näkyi useita mustelmia ja naarmuja, mutta yleensä hän oli läpäissyt koetuksen, ainoatakaan vaikeata vammaa saamatta, mikä oli kujan juoksussa melkein ennenkuulumaton tapaus. Kun hänet oli köytetty märillä nahkahihnoilla aukean keskelle lyötyyn paaluun, alkoivat naiset, pojat ja tytöt kiertää häntä pitkässä jonossa, ulvoen kuin paholaiset. Naiset pistelivät hänen ruumiiseensa suolavedessä liotettuja teräviä tikkuja, tytöt löivät häntä notkeilla pajupiiskoilla, jotka tekivät tummanpunaisen jäljen valkoisiin hartioihin – ja nuorukaiset iskivät täpparansa paaluun niin likipäätä, että terä melkein hipoi tukkaa. Isak tunsi Intiaanin luonteen perinpohjiin. Heidän kunnioituksensa säilyttäminen oli ainoa keino, millä saada heidät lieventämään kidutusta. Jos hän olisi pyytänyt sanallakaan armoa, olisi se vain lisännyt hänen kärsimyksiään eikä jouduttanut kuolemaa, vaan päinvastoin. Hän oli päättänyt kuolla ääntä päästämättä, näyttää täysin välinpitämättömältä, mitä hyvänsä hänelle sitten tapahtuisikin, sillä oli aivan hyödytöntä koettaa vaikuttaa intiaaneihin jollakin tavalla. Äärimmäinen kylmäverisyys saattoi saada heidät heltymään, jos mikään. Tahi, jos hän saisi heidät raivostumaan niin silmittömästi, että he tappaisivat hänet heti, säästyisi hän kaikilta niiltä hirveiltä tusinakilta joilla he vähitellen kiduttivat uhrinsa hengiltä. Eräs kaunispiirteinen, nuori soturi heitti täpparansa kolme kertaa paaluun, kymmenen, viidentoista ja kahdenkymmenen askeleen välimatkalta, ja sen terä upposi joka kerralla puuhun niin liki isäkin päätä, ettei väliä ollut kuin vajaatuuma. tuuma. Isä katsoi kopealla ja ylenkatseellisella ilmeellä suoraan eteensä eikä ollut soturia näkevinäänkään. Luuleeko intiaanipoikanen voivansa saada valkoisen soturin pelkäämään, kysyi hän lopulta halveksivasti. Menköön hän ensin voittamaan kotkan sulkansa. Kalpeanaama nauraa hänelle. Nuorukainen ymmärsi huronien kieltä, koska hän kiljahti raivokkaasti ja heitti täpparansa neljännen kerran nyt niin lähelle, että se katkaisi kiharan isakin korvaliselta. Tätä juuri isak oli tahtonutkin. Hän toivoi soturin heittävän tapparansa vimmoissaan niin taitamattomasti, että se lopettaisi heti hänen kärsimyksensä, mutta raivostunut nuorukainen ei saanut enää tilaisuutta heittää, sillä katselijat alkoivat huudella hänelle pilkkasanoja ja tyrkkäsivät hänet syrjään. Hänen tilalleen astui toisia sotureita, jotka koettivat kukin vuorostaan taitoaan tapparan ja puukon heittämisessä, mutta heidän yrityksensä tekivät Isakin vain yhä ivallisemmaksi. Hänen päänsä ja hartioidensa ympärillä oli lopulta tapparoita ja puukkoja niin tiheässä, ettei paaluun olisi enempää mahtunut. Valkoinen kotka on kyllästynyt poikasiin, huusi Isak eräälle lähellä seisovalle päällikölle. Mitä hän on tehnyt, koska hänet annetaan lapsille leikkikaluksi? Sallittakoon hänen kuolla, kuten päällikön tulee. Tytöt olivat jo kauan sitten jättäneet vangin rauhaan ja paatuneet vanhat akatkin olivat siirtyneet syrjään. Vangin kauniit ja ylevät kasvot, uljas ja ylpeä käytös, hänen vihollisiaan kohtaan osoittamansa ylenkatse, hänen kylmä rauhallisuutensa, jota ei mikään voinut järkyttää, ja valkoisessa ihossa näkyvät, korkealle kohonneet punaiset juovat olivat voittaneet heidän myötätuntonsa. Mutta soturien laita oli toisin. Nähtyään etteivät heidän ponnistuksensa saaneet kalpeanaamaa lannistumaan, eräs soturi kääntyi korkean puun puoleen, joka antoi kaikuvalla äänellä jonkin käskyn. Paalun ympärille ryhmittyneet intiaanit hajaantuivat ja muodostivat lavean piirin. Hetkisen kuluttua astui eräs roteva soturi esiin suurta risukimppua kantaen. Rautaisista hermoistaan huolimatta isak vavahti kauhusta. Hän oli odottanut saavansa juosta kujaa, joutuvansa elävänä päänahattomaksi, menettävänsä kyntensä, ja että hänen sääriinsä ammuttaisiin suolarakeita, muista vähäpätöisemmistä pirullisuuksista puhumattakaan, mutta, kun hän ei ollut tappanut ainoatakaan tämän heimon jäsentä, ei hän ollut ajatellutkaan, että hänet poltettaisiin elävältä. Laupias Jumala, se oli liian hirveätä. Intiaanit olivat nyt vaiti, mutta kuolinlaulut ja tanssit alkoivat heti, kun rovio oli sytytetty. Kimppu toisensa jälkeen lennähti isäkin jalkojen juureen, ja kun kasa oli kyllin korkea, kumartui eräs soturi sen juurelle. Teräs kilahti piikiveä vasten, taula alkoi hehkua ja samassa nousi heikko, lepattava liekki näkyviin ohuen savupatsaan kohotessa ilmaan. Isak puri hammasta ja rukoili koko sielustaan, että kuolema tulisi pian. Simon Kirti tunkeutui hänen luokseen intiaanien lomitse. Hän oli saanut luvan puhutella vankia, joka oli hänen omaa väriään. Sane, kestitte sankarillisesti. Muulloin se olisi varmasti pelastanut teidät. Jos tahdotte, vien terveisenne omaisillenne. Sitten hän kumartui ja kuiskasi isakin korvaan, tein puolestanne kaiken voitavani, mutta lienen tullut liian myöhään. Koettakaa saada tästä sana Fort Henryyn, vastasi Isak. Roviosta alkoi kuulua kuivan puun räsähtelyä ja ilmaan leimahti kapea, punertava liekki, joka nuoleskeli vangin säärystimien ripsuja. Tällä jännittävällä hetkellä, jolloin kaikkien huomio oli kiintynyt paaluun köytettyyn, liikkumattomaan olentoon, kajahti tyynessä aamuilmassa äkkiä pitkä, läpitunkeva huuto, joka tyrehdytti kuolinlaulun soturien huulille. Se tuli niin odottamatta, voimakkaana ja hurjuudessaan niin peloittavana, että paikalla vallitsi sen tauottua kuoleman hiljaisuus. Kaikkien katseet kohdistuivat kunnaalle, josta ääni oli kuulunut, ja kaikki erottivat nopeasti lähestyvää kumeata jyminää joka ei voinut olla muuta kuin hurjasti laukkaavien hevosten poljentaa kallioisella maaperällä. Intiaanit seisoivat hämmästyksestä sanattomina, tyrmistyneinä ja osaamatta ryhtyä mihinkään. Kunnalle ilmestyi äkkiä sinistä taivasta vasten kuvastuen kookas, musta hevonen, pääpystyssä ja harja tuulessa hulmuten, selässään sulkakoristeinen soturi, joka heilutti luodikkoaan korkealla päänsä päällä. Äskeinen kiljuva huuto kajahti jälleen tyrmistyneiden intiaanien korviin. Vanki oli nähnyt tuon hevosen ja ratsastajan ennenkin, hän oli kuullut huudon ja hänen sydämensä sykähti toivosta. Intiaan itkin tunsivat sen, se oli huronien kaamea sotahuuto. Johtajaa seurasi toinen hevonen ja sitten kolmas. Sitten tuli kaksi rinnatusten ja sitten neljä. Kunnes kunnan laki oli mustanaan laukkaavia hevosia. Ne syöksyivät kuin lennossa rinnettä alas kylätielle, ja, kun edellä kirmaava musta hevonen oli päässyt aukealle, jossa heimo juhli vankinsa ympärillä, oli jonon loppupää vielä kunnalla. Ratsastajien sulat häilyivät sulavasti tuulessa, koristeiden heleät värit loistivat kirkkaassa auringonpaisteissa ja aseet välähtelivät. Täydellisempää yllätystä voitaneen tuskin ajatellakkaan. Huronit olivat hiipineet aamun sarastaessa pyssyn kantaman päähän kylästä, ja kun kaikki tähystäjät ja tiedustelijat olivat kerääntyneet kidutuspaalun ympärille, olivat he nousseet kunnaalle, josta he sitten rynnistivät kylään, ennen kuin kukaan tiesi, mitä oikeastaan oli tapahtunut. Naiset ja lapset kirkaisivat. Korkea puu ärjäisi jonkun käskyn ja sitten seisoivat kaikki hiljaa ja odottivat. Kukaan ei yrittänytkään nostaa asettaan. Ukkospilvi, Vyandotien sotapäällikkö, pysähdytti mustan oriinsa parinkymmenen askeleen päähän vangista, takanaan maalattujen paholaistensa tiheät rivit. Heitä oli kolmatta sataa kaikki valioväkeä, koeteltuja ja luotettavia sotureita ja kaikki vyötäisiä myöten alastomina. Rinnan yli oli vedetty leveä, räikeänpunainen juova ja kasvot oli tehty hirveän näköisiksi mustalla ja valkoisella värillä. Päät oli ajeltu aivan puhtaaksi, lukuun ottamatta päänahkatöyhtöjä, jotka törröttivät pystyssä kuin piikkisian harjakset. Jokaisella soturilla oli sulitettu keihäs, tappara ja luodikko, mutta kiiltäviksi ajellut päät pienine, tiukasti sidottuine töyhtöineen osoittivat jo kyllin selvästi, että nämä intiaanit olivat sotapolulla. Eräs solakka olento hypähti notkeasti maahan erään lähimmän hevosen selästä ja juoksi paaluun köytetyn vangin luo tuuhea tukka hajallaan niskassa hulmuten, mistä kaikki näkivät, ettei hän ollutkaan soturi. Hän oli kuin leimaus paalun edessä, palavat risukimput lennähtivät sinne ja tänne, kirkas terä välähti, hihnat putosivat vangin ranteista, ja Huronien eturivit avautuivat vapautetulle ja sulkeutuivat hänen ympärilleen. Vapauttaja kääntyi suo auki tuijottaviin intiaaneihin näyttäen heille myöraahin, Vyandotien prinsessan, kalpeat ja kauniit kasvot. Kutsukaa päällikkönne, käski hän. Seneka-päällikön roteva olemus ilmestyi sivulta ja hän lähestyi tyttöä hitain ja arvokkain askelin. Hän oli viiden kansakunnan ylin johtaja ja hän käyttäytyi kuin mies, joka tietää olevansa päälliköistä viisain ja satojen taistelujen sankari. Kuka rohkeni häiritä häntä pesässään? Kuka uskalsi uhmata kaikkien heimojen voimakkainta ja mahtavinta ruhtinasta? Kun hän pysähtyi tytön eteen, pani hän käsivarret ristiin ja odotti tämän puhuvan. Myöraa tuli noutamaan valkoista kotkaa. Kornpleitter ei vastannut heti. Hän oli kuullut monta tarinaa Myöraahin kauneudesta, mutta hän ei ollut nähnyt häntä milloinkaan. Nyt hän katseli kasvoista kasvoihin intiaaniprinsessaa, jonka kauneutta oli ylistetty niin monessa laulussa. Tyttö seisoi hänen edessään pääpystyssä ja uljaana. Epäjärjestykseen joutunut puku, joka oli repeytynyt ja tahriintunut pitkästä ratsastuksesta, salasi huonosti hänen vartalonsa sulouden. Sysimusta tukka aaltoili välkkyvinä laineina alas olkapäille. Tummat silmät säihkyivät tuimasti ja päättävästi, ja povi kohoili kiihkeästi. Hän oli suurten päälliköiden tytär ja tällä hetkellä kuin villin rakkauden lihaksi tulema. Huronivaimo on rohkea, virkkoi Kornplanter. Millä oikeudella hän tulee vankiani vapauttamaan? Valkoinen kotka on vyandoti. Miksi kalpeanaama hiiviskelee kuin kettu Kornplanterin kylän ympärillä? Hän karkasi ja eksyi metsiin virralla olevaan linnoitukseen pyrkiessään. Kornplanter ei vapauta vankejaan, vaan tappaa heidät. Ellette luovuta häntä hyvällä, ottaa myöraa hänet väkisin, vastasi myöraa viitaten sotureihinsa. Ja jos tarhen tyttärelle tapahtuu jotakin paha, kostetaan hänet hirmuisesti. Kornplanter katsoi ukkospilveen. Hän tunsi tämän päällikön urhoollisuuden taistelutantereella. Hänen katseensa kohdistui odottavien huronien äänettömiin riveihin ja siirtyi takaisin heidän johtajansa synkkiin kasvoihin. Ukkospilvi istui suorana kuin keihäs oriinsa selässä, pääpystyssä ja jokainen lihas jännitettynä silmänräpäykselliseen toimintaan. Hän oli valmis ja kiihkeän halukaskin alkamaan verileikin. Hän ja kaikki hänen soturinsa taistelisivat kuin tuhat tiikeriä prinsessansa puolesta, joka oli Vyandotien uljaan heimon ylpeys. Kornplanter käsitti tämän ja katsoi, ettei hänellä ollut varaa uhrata ainoatakaan soturia yhden arvottoman kalpeanaaman takia, kun hänellä oli parhaillaan suuri ja tärkeä suunnitelma toimeenpantavana. Pitkä puukko ei ole edes yhden koiranikaan veroinen, virkkoi hän lopulta halveksivasti ja närkästyneesti. Jos Kornplanter tahtoisi, voisi hän pyyhkäistä huronit tieltään kuin tuulilehdet. Vieköön myöraa kalpeanaaman takaisin vigvamiinsa, syöttäköön häntä ja tehköön hänestä akan. Kun hän pistää kuin heinikossa hiipivä kärme, muista silloin päällikön sanat. Kornplanter kääntää selkänsä huronitytölle, joka unohtaa verensä velvoituksen. Kun aurinko oli päässyt puolipäiväkorkeuteensa, näki se lukuisan intiaanijoukon ratsastavan kapeata polkua pitkässä jonossa, joka kiemurteli suuren käärmeen lailla metsän halki ja aavikoiden poikki. Ratsastajat olivat vyandoteja, ja Isak-tsane ratsasti heidän joukossaan. Hirveästä kuolemasta pelastuneena ja tietäen olevansa jälleen matkalla huronien kaupunkiin hän oli alistunut kohtaloonsa eikä kapinoinut enää sallimusta vastaan. Hän oli pelastuksestaan sanoin kuvaamattoman kiitollinen. Eräälle vuolaalle ja kirkasvetiselle joelle saavuttuaan soturit laskeutuivat ratsuiltaan ja levähtivät hevosten juodessa halukkaasti raikasta vettä. Eräs intiaani kosketti Isakia käsivarteen ja viittasi korkeata vahteraa kohti, jonka alla ukkospilviä ja myöraa istuivat. Isak käänsi hevosensa ja ratsasti sinne. Myöraahin silmät olivat väsyneet ja surulliset, mutta katse oli ylevä ja luja. Valkoinen kotka tämä joki juoksee suoraan suuren virran äyräällä seisovaan linnoitukseen, lausui hän lyhyesti ja melkeinpä kylmästi. Seuraa sitä ja kun aurinko on siirtynyt tuon kukkulan kohdalle, olet oman kansasi luona. Mene. Olet vapaa. Hän kääntyi poispäin. Isakin päätä alkoi huimata, hän oli varmaankin kuullut väärin. Hän katsoi kiinteästi myöraahiin ja näki tämän nieleskelevän tuskallisesti, vaikka kasvot olivatkin tyynet ja että ponin suitsia pitelevä käsi oli puristunut nyrkkiin. Hän katsahti ukkospilveen ja toisiin intiaaneihin. He istuivat kylminä ja välinpitämättöminä, kasvoillaan tavallinen tutkimaton ilme. Myeraa, mitä tarkoitat, kysyi hän. Kornplanterin sanat sattuivat kipeästi myöraahin sydämeen, vastasi tyttö katkerasti. Hän puhui totta. Valkoinen kotka ei välitä myöraahista. Myöraa ei tahdo pitää häntä enää häkissä hän on vapaa lentämään pois myöraahin luota. Kotka ei huoli enää vapaudestaan. Rakastan sinua, myöraa. Olet pelastanut minut ja nyt olen sinun. Jos seuraat minua kotiin ja tulet siellä omakseni minun kansani tavalla, palaan kanssasi vyöndotien luo. Myöraa loi häneen sanomatonta rakkautta uhkuvan katseen ja heittäytyi huudahtain hänen syliinsä. Sitten hän irroitti kätensä, selitti jotakin ukkospilvelle ja viittasi länteen. Päällikkö nousi hevosensa selkään, antoi jonkun käskyn ja ratsasti törmää alas veteen. Soturit seurasivat jäljessä ja kahlauttivat ratsunsa matalan joen poikki kertaakaan taaksensa katsahtamatta. Kun he olivat hävinneet pajukkoon toisella puolella, käänsivät rakastavaiset hevosensa itään. Kymmenes luku. Eräs iltapäivä Fort Henryssä varhain kesällä. Eversti Zane istui kotinsa kynnyksellä ympärillään joitakin henkilöitä ja poltteli pitkää intiaanipiippua, jonka hän otti tämän tästä hampaistaan, puhaltaakseen juhlallisen savupilven ylöstyyneen ilmaan. Majuri McCollo ja kapteeni Box seisoivat hänen edessään ja silast loikoi nurmikolla. Hänen vaimonsa seisoi ovella ja Betty istui portailla nojaten päätään veljensä polveen. Kaikki näyttivät vakavilta ja huolestuneilta. Jonathan Tsane oli juuri palannut oltuaan poissa kolme viikkoa ja vasta ili kysymyksiin, joita sateli hänelle joka taholta. Älkää nyt kyselkö enempää niin kerron kaikki alusta loppuun saakka, oli hän juuri sanonut pyyhkien hikeä otsaltaan. Kasvot olivat laihat, parta ruokkoamaton ja koko olemuksessa äärimmäisen väsymyksen leima. Eversti Crawfordilla oli 480 miestä komennettavanaan, Slover ja minä oppaina, ja hänen tarkoituksensa oli murskata Shoneet yhdellä iskulla. Kun pääsimme Sanduskioelle kiivaasti marssittuamme, emme nähneet yhtään intiaania. Crawford oli toivonut yllättävänsä sooneet heidän omassa kylässään, ja kun kylä oli autio, emme tienneet, mitä tehdä. Slover ja minä kehoitimme häntä peräytymään viivyttelemättä, mutta hän ei tahtonut tehdä sitä. Koetin selittää, että intiaanitiedustelijat, jotka olivat olleet koko kevään valppaasti liikkeellä, olivat toimittaneet tiedon tästä toimenpiteestä kaikille heimoille tuo autioksi heitetty kylä ilmaisi minulle heti, että sooneet ja delavarit oli hälytetty aseisiin, ja ehkäpä vielä vyandotitkin pohjoisessa. Mutta Eversti Crawford oli itsepäinen ja päätti jatkaa etenemistä intiaanien alueelle. Seuraavana päivänä kohtasimme intiaanit, jotka tulivat suoraan meitä vastaan, johtajina delavaripäälliköt Pipe ja Vingenund. Taistelu oli tuskin alkanut, kun punanahat saivat lisäväkeä, 400 soturi ja huronipäällikkö Sansotan johdolla. Vihollinen lymysi puiden ja kivien takana, kätkeytyi kuoppiin ja hiipi kimppuumme pitkän heinikon suojassa. Heitä kykenivät vain intiaanien metsästäjät ampumaan, ja niitä Crawfordilla oli vain muutamia, ehkä viisikymmentä kaiken kaikkiaan. Pidimme kuitenkin puoliamme koko päivän, vaikka menetimmekin 60 miestä ja illalla sytytimme suuria nuotioita ollaksemme turvassa yöllisiltä hyökkäyksiltä. Aamunkoitteessa jatkoimme taistelua. Näin Simon Girtin ratsastelevan paikasta toiseen valkoisella hevosella. Hän yllytti intiaaneja taistelemaan kuin villipedot, ja heidän tulensa kävi niin tuhoisaksi, että meidän oli pakko peräytyä. Slover, joka oli lähtenyt vakoilemaan, palasi iltapäivällä ja ilmoitti suuren ratsumiesjoukon lähestyvän, jota hän luuli Eversti Crawfordin odottamaksi apuvoimaksi. Joukko saapuikin pian ja osoittautui Butlerin brittiläiseksi jääkärirykmentiksi Detroitista. Crawfordin sotilaat tyrmistyivät, vihollisen tuli kiihtyi kiihtymistään ja miehiä kaatui ympärillämme kuin heinää. Toiset heittivät luodikkonsa maahan ja lähtivät pakoon, monet suoraan intiaanien käsiin. Joidenkin kokeneiden rajaseudun miesten luulen päässeen pakenemaan, mutta suurin osa sortui kentälle. Itse piilouduin erääseen onttoon puuhun. Seuraavana päivänä, kun kaikki oli hiljaista ryömin ulos ja näin päänahattomia ja silvottuja ruumiita kaikkialla, mutta en löytänyt Eversti Crawfordia. Punanahat olivat ryöstäneet kaikilta vaatteet, aseet Huovat ja kaikki, mikä oli vähänkin arvokasta. Vyandotit olivat lähteneet luoteeseen ja delavarit ja shoneet itään. Seurasin jälkimmäisiä, koska heidän tiensä kulki kotia kohti ja kolme päivää myöhemmin seisoin korkealla harjulla Vingenundin kylän yläpuolella. Näin eversti Crawfordia köytettävän paaluun ja tulen tuikattavan rovioon, joka oli kasattu hänen jalkoihinsa. Paikka, jossa seisoin, oli tuskin 200 metrin päässä kylästä. Näin molemmat sotapäälliköt, Pipen ja Vingenundin, samoin Simon Kirtin. He katselivat tyynesti sivusta, miten heidän uhrinsa paistui hitaasti kuoliaksi, ja he olivat jokainen olleet kerran Crawfordin ystäviä. Intiaanit kiljuivat ja tanssivat paalun ympärillä, osoittaen kuolevan kiduttamisessa aivan helvetillistä kekseliäisyyttä. Kun lopulta eräs soturi loikkasi rovion yli ja kiskaisi ohimennen päänahan vielä hengissä olevalta vangilta, en voinut enää nähdä enempää, vaan käännyin ja kiiruhdin pois. Olen ollut monessa kaameassa paikassa, mutta tämä oli pahin. Jumalani! Kuinka hirveätä ja ajatella, että tuo Girti oli kerran valkoinen mies, huudahti Eversti Sane. Hänestä oli vähällä tulla kuollut mies lausui Jonatan Tsane jylhästi. Luotini kaatoi hänen ison, valkoisen hevosensa hänen altaan. Olipa sääli, ettet osunut häneen, sanoi Silas Vetsel tulee, huomautti majuri McColloh. Mitä hän mahtaa tuumia tästä verilöylystä? Vetsel yhtyi samassa joukkoon ja löi kättä Jonathanille. Kun häneltä kysyttiin, mitä hän arveli Eversti Crawfordin retken epäonnistumisesta. Ilmoitti hän Sloverin juuri saapuneen Hugh Bennetin mökkiin melkein alastomana ja väsymykseen nääntymäisillään. Olen iloinen, että Slover pääsi sieltä hengissä. Hän vastusti alusta alkaen koko puuhaa. Jos Crawford olisi totellut meitä, olisimme säästyneet tästä hirveästä onnettomuudesta, ja hän olisi pelastanut henkensä. Tiesikö Slover, kuinka monta oli kaikkiaan pelastunut, kysyi Jonatan. Vain joku harva. Punanahat eivät olleet ottaneet muita vankeja kuin Crawfordin ja Knightin. Näin Crawfordin heittävän henkensä poltinpaalussa, mutta Knightia en nähnyt lainkaan. Ehkäpä hänet murhattiin matkalla Delavarien kylään, sanoi Jonatan minkä vaikutuksen arvelet tämän verilöylyn ja Eversti Crawfordin kuoleman tekevän tilanteeseen yleensä, Louis, kysyi Eversti Zane. Että meillä on edessämme toinen yhtä verinen vuosi kuin 1777, vastasi Vetsel. Tarkoitat siis, että saamme odottaa milloin hyvänsä ikävyyksiä intiaanien taholta. Koko jokivarsi joutuu sodan jalkoihin. Hamiltonilla on tekeillä joku pirullinen juonigirtin kanssa. Tuolla luopiolla on joku urkkia jokivarren asutuksilla, ja hän tietää varustuksista ja niiden puolustuskuntoisuudesta aivan yhtä paljon kuin tekin, Everstit Sane. Et suinkaan tarkoittane, että tuo urkkia on joku valkoinen. Juuri niin. Väitteisi on sangen rohkea, mutta et hän ole milloinkaan puhunut perättömiä menkäämme tuonne hiukan syrjään, niin saan puhua siitä lähemmin kanssasi, sanoi Everstit sanen nousten ja mennen veräjälle. Täällä on jotakin vinossa, virkkoi metsästäjä. Kuukausi sitten yllätin tuon Miller-nimisen sotilaan nuuskimassa varustuksen vaiheella paikoissa, joissa hänellä ei olisi pitänyt olla mitään tekemistä, ja olen siitä lähtien pitänyt häntä silmällä. Jos epäilykseni pitävät paikkansa, Pelaa hän jotakin korkeata peliä. En ole vielä saanut mitään todistuksia, mutta asiat näyttävät pahalta. Tämäpä kummallista, sanoi Eversti. Muistan Jonathanin maininneen, että hän kohtasi Millerin kanavhan tienoilla kolme viikkoa sitten, kun Crawford oli joukkoineen matkalla Sooneiden kylään. Eversti oli houkutellut Milleria mukaansa, mutta tämä oli sanonut, että hänellä oli kiire takaisin varustukseen, eikä hän ole vieläkään palannut. Sitä en ihmettele. Antakaa minun huolehtia hänestä, niin selvitän tämän vyhden, sillä hän ei epäile minua, koska en ole sotilas. Teihin nähden hän on varuillaan. Saat toimia aivan vapaasti, mutta muista, että olet voinut erehtyäkin. Ilmoita kaikesta minulle. En pidä hänestä, sillä hänellä on tapana tulla ja mennä ilman mitään ymmärrettävää syytä, ja se on tehnyt minutkin epäluuloiseksi. Mutta mitä ihmeen hyötyä hänellä voi olla meidän pettämisestämme? En tiedä. Mutta siitä olen varma, että häntä kannattaa pitää silmällä. No mutta Luis huudahti Betty, kun hänen veljensä ja metsästäjä palasivat toisten luo oletko tullut koko matkan tänne ilman luodikkoasi? Ja sinullahan on ihan uusi pukukin. Louis istuutui Betyn viereen ja katseli häntä hymyillen. Kasvot, joita aurinko ei ollut vielä tummentanut, näyttivät poikkeuksellisen miellyttäviltä, ja hänen pitkä, musta tukkansa, josta hän oli naisellisen ylpeä, ja jota hän hoiti yhtä huolellisesti kuin luodikkoaan, lainehti hänen olkapäilleen. Tänään on syntymäpäiväni, Betty, mutta älä luule, että olen siitä syystä näin hienoissa hepenissä. Tahdoin vain koettaa onnistuisinko vaikuttamaan sinuun, vastasi Louis hilpeästi. Tämä tuli kovin äkkiarvaamatta, mutta olet saavuttanut tarkoituksesi. Kuka teki pukusi? Ja mistä olet saanut kaikki nuo koreat ripsut ja kauniit nauhat? ne otin erästä intiaanikylästä ja puvun tein itse. Luulempa, että minun on turvauduttava apuusi uuden leninkini neulomisessa, huomautti Betty veitikkamaisesti. Nyt minun täytyy lähteä, sanoi Vetsel nousten. Älä mene vielä. Et hän ole ehtinyt puhua minulle oikeastaan mitään, vastasi Betty tyytymättömästi. Hän seurasi metsästä ja veräjälle. Milläpä tämmöinen intiaanien tappaja voisi huvittaa rajaseudun Kaunotarta? Huvittamisesta viisi, mutta en ole näetkö tottunut siihen, ettei minua huomata, vastasi Betty ja jatkoi hiljemmin, mitä sanoit Milleristä? Kuulin häntä mainittavan, ja EB näytti huolestuneelta. Mitä kerroit hänelle? Siitä ei nyt väliä, Betty. Riittää kun tiedät, ettei eversti pidä hänestä, ja että hän on minunkin mielestäni pahamies. mies. Et hän sinäkään välitä hänestä, vai mitä? Betty. En hituistakaan. Älä seurustele hänen kanssaan enää, Betty. Hyvää yötä. Minun on mentävä illalliselle. Seis, Lev, tahijuoksen juoksen Mitä hyötyä sinulla siitä olisi, naurahti Luis. Et saisi minua kuitenkaan kiinni. Uskallan lyödä vaikka vetoa, että saavuttaisin sinut tuon puun kohdalla, vaikka päästäisin sinut alussa 20 askelta edelle. Älä usko. Koettakaamme, innostui vetty kääräisten hameenhelmat käteensä. Hän oli aina valmis ottamaan vastaan sellaisen haasteen. Tässä hän tuleekin kilpajuoksu, ellen erehdy, nauroi Everstit sane. Jos voitat hänet niilläkin ehdoilla, betty, olet tehnyt jotakin, jota ei ole ennen tapahtunut. Silas astuppas 20 askelta ja oikein pitkään, sanoi betty, joka oli aivan tosissaan. Pannaan nyt 41 tein, vastasi Silas, joka oli alkanut mitata matkaa mahdollisimman pitkin askelin. Mitä Luis katsoo? Huomautti rouvat sane. Vetsel oli paikalleen asettuessaan kääntynyt virralle päin. Rouvatsane oli nähnyt hänen säpsähtävän, suoristautuvan äkkiä ja jäykistyvän liikkumattomaksi. Hänen huudahduksensa sai toisetkin kohdistamaan huomionsa metsästäjään. Katsokaa, sanoi Vetsel viitaten joelle. Totta tosiaan, Vetsel, aina sinä näet jotakin, ihmetteli Everstitsane. Minne minun pitää nyt sitten katsoa? Mutta jumaliste. Toisella rannalla on joku. Intiaani saamari soikoon. Jonatan törmäsi sisään. Kun hän ilmestyi ovelle, oli hänellä kolme luodikkoa. Näen hevosia, Lev. Mitä arvelet tästä, sanoi Jonatan. Tuo on intiaanien esiintymiseksi oikeastaan aivan liian rohkeata, ellei heitä ole suuri joukko vihamieliset punanahat eivät näyttäytyisi noin avoimesti. Ehkäpä ne eivät olekaan intiaaneja. Menkäämme alas törmälle. Sen teemme, huudahti Betty kiiruhtain vetselin jälkeen. Everstitsane seurasi häntä ja pian oli koko joukko menossa rantaan. Törmälle saavuttuaan he näkivät kahden hevosen laskeutuvan vastakkaista törmää alas ja kahlaavan veteen. Sitten ne katosivat näkyvistä. Pitkät puut loivat synkän varjon veteen ja hevoset olivat hävinneet niiden pimentoon. Everstit sane ja jonatan etsivät jotakin korkeampaa kohtaa, josta oli parempi näköala virralle. Tuolla ne tulevat, huusi silas. Aivan niin. Näen niiden juuri ilmestyvän varjosta ja kummallakin hevosella on ratsasta ja selässään, virkkoi eversti. Mitähän tämä merkitsee, Lev? Voitko erottaa, ketä ne ovat? Isak ja joku intiaanityttö vastasi Vetsel. Tämä yllättävä vastaus aiheutti kiihkeätä jännitystä pienessä ryhmässä. Sitä seurasi sarja hämmästyneitä huudahduksia. Taivas, minkälaiset silmät sinulla on? Vetsel ihmetteli Eversti. Kumpa olisitkin oikeassa? Nyt näen etumaisen ratsastajan heiluttavan kättään. Oh, Bessi, bessi! Levon varmasti oikeassa. Katso tigeä, sanoi Betty kiihtyneesti. Kaikki olivat unohtaneet koiran. Se oli tullut törmälle Betyn kerralla ja oli painautunut aivan hänen jalkoihinsa. Ensin se vapisi sitten vikisi ja juoksi vihdoin rajusti haukkuen törmää alas ja syöksähti veteen. Hallo Betty kajahti virralta selkeä ääni, josta ei voinut erehtyä. Tulia oli Isak. Vaikka aurinko oli jo kauan sitten painunut harjujen taakse, oli vielä niin valoisaa, että rannalla olijat tunsivat Isak Tsanen, joka istui pääpystyssä hevosensa selässä ja piteli suitsista vieressään uivaa ponia. Tämän selässä istui etukumarassa ja kädet harjaan takertuneina eräs solakka tyttö. Everstit Sane ja Jonatan seisoivat jo alhaalla vedenrajassa valmiina tarttumaan suutsiin ja auttamaan hevoset jyrkkää törmää ylös. Ylhäällä seisova, kiihkeästi viittoileva ryhmä sai uudisasukkaan toisensa jälkeen kiiruhtamaan paikalle. Kapteeni Box ja Alfred Clark ilmestyivät varustuksesta ja vanha Sam tuli juosten takapihalta. Kaikki syöksähtivät aivan törmän reunalle kun Everstit Sane ja Jonatan tarttuivat suutsiin ja taluttivat hevoset liukasta rinnettä ylös. E.B. Jack silas, tässä sitä taas ollaan hengissä ja terveenä, huudahti Isak hypähtäen maahan. Betty kultaseni, se olen minä, Isak. Älä tuijota minuun kuin aaveiseen. Betty juoksi hänen luokseen ja kietoi kätensä hänen kaulaansa. Isak suuteli häntä hellästi ja irroittautui sitten hänen syleilystään. Tulet aivan märäksi. Iloinen nähdessäsi minut, vai mitä? Tämä on elämäni onnellisin hetki. Betty, minulla on mukanani eräs, jota sinun tulee rakastaa. Tämä on myöraa, sisaresi. Hän on märkä ja viluinen. Vie hänet kotiin ja anna hänelle kuivat vaatteet, ja sinun on unohdettava kaikki, mitä on ollut, sillä myöraah on pelastanut minut kidutuspaa alusta. Vetty oli unohtanut veljensä kumppanin. Hän kääntyi ja näki vieressään Solakan tytön. Märkä, tahriintunut ja repaleinen intiaaniasukaan ei kyennyt salaamaan Vartalon sulavia ääriviivoja. Hän näki kauniit kasvot yhtä valkoiset kuin omansa ja tummat silmät, jotka olivat täynnä kyyneliä. Kotka on vapaa, lausui intiaanityttö matalalla, sointuvalla äänellään. Olette tuonut hänet kotiin luoksemme. Tulkaa, sanoi Betty ottaen vapisevaa tyttöä kädestä. Kyläläiset ryhmittyivät isakin ympärille ja tervehtivät häntä sydämellisesti. Hänelle sateli kysymyksiä joka taholta. Oliko hän vapaa? Kuka oli tuo intiaanityttö? Oliko hän karannut ja houkutellut hänet mukaansa? Valmistautuivatko intiaanit sotaan? Tiellä Everstin kotiin isak selosti lyhyesti pakonsa Vyöndotien kylästä, joutumisensa Kornplanterin vangiksi ja miten hän oli pelastunut sekä Kornplanterin kylässä näkemänsä sotaiset puuhat ja mitä Girti oli kertonut Eversti Crawfordin kuolemasta. Mistä johtuu, että sinulla on intiaanityttö mukanasi, kysyi Eversti Sane, kun he erosivat uteliaista kyläläisistä ja astuivat sisään. Menen naimisiin myöraahin kanssa ja toin hänet siinä tarkoituksessa tänne. Kun olemme aviopari, palaan takaisin Vyandotien luo ja elelen siellä, kunnes rauha on julistettu. H.M. Tuleeko se julistettavaksi? Myöraah on luvannut sen, ja uskon hänen voivan saada sen aikaankin, varsinkin jos menen naimisiin hänen kanssaan. Rauha Huronien kanssa voi vaikuttaa, että sooniitkin suostuvat tekemään sovinnon. Aion työskennellä taukoamatta sen hyväksi, mutta olen joka tapauksessa velvoitettu olemaan Myöraahin luona, vaikka rauhaa ei tulisikaan sillä taholla. Hän pelasti minut mitä kaameimmasta kuolemasta. Jos avioliittosi tämän intiaanitytön kanssa takaa meille rauhan vanhan tarhen puolelta, on se enemmän kuin sodalla konsanaan saavutettaisiin. Mutta en tahtoisi sinun palaavan sinne takaisin. Saammeko nähdä sinua enää milloinkaan? Kyllä ja usein toivon jos otan myöraahin vaimokseni, eivät huronit rajoita vapauttani vähimmälläkään tavalla. Se muuttaa asian. Jospa sinä ja Jonatan olisitte olleet näkemässä, kun ukkospilvi karahdutti kahdensadan soturinsa kerralla Korplanterin kylään. Se oli jotakin suuremmoista. Kaikki soturit olivat sulloutuneet tiheään piiriin paalun ympärille, johon minut oli köytetty ja rovio paloi jo. Samassa rikkoi hirveä huuto hiljaisuuden. Se oli ukkospilven sotahuuto. Tunsin sen heti, sillä olin kuullut sen ennenkin, ja olin tuskin ehtinyt selvitä hämmästyksestäni, kun ukkospilvi lasketti sotureineen täyttä laukkaa aukealle. Yllätys oli niin täydellinen, että he olisivat voineet, jos olisivat tahtoneet, polkea kornplanterin soturit jalkoihinsa, surmata monta ja polttaa kylän. Olen varma, ettei Kornplanter selviä hämmästyksestään moneen kuukauteen. Vetty ei ollut milloinkaan kärsinyt puhuttavankaan intiaanitytöstä, joka oli ollut syynä veljen pitkälliseen poissaoloon, mutta tietäessään isakin jälleen palanneen hän oli nyt niin onnellinen, että hän oli valmis antamaan kaikki anteeksi, ja intiaanitytön kalpeat ja väsyneet kasvot liikuttivat sitä paitsi hänen hellää sydäntään. Hän tunsi vaistomaisesti, että tämä oli myöraahille kova koetus. Intiaanityttöä peloitti epäilemättä, että hänen lemmittynsä omaiset olisivat hänelle katkeria. Vapisevat kädet ja arastelevat silmäykset viittasivat siihen. Kuultuaan, että myöraah puhui englantia, Vetty alkoi tuntea joka hetki yhä suurempaa mielenkiintoa häntä kohtaan. Hän haki esille kuivia vaatekappaleita ja riisuessaan likomärän ja tahriintuneen puvun vieraansa yltä hän jutteli vilkkaasti koko ajan. Hän kertoi kuinka onnellinen hän oli siitä, että Isak oli hengissä ja voi hyvin ja sanoi sankarillisuuden, jota myöraa oli osoittanut pelastaessaan hänet sovittavan kaiken, mitä oli ollut ja että kaikki toivottivat hänet sydämellisesti tervetulleiksi Isakin kotiin. Betyn herttainen ja vilpitön kiitollisuus sai myöraahin vähitellen rauhoittumaan. Kun Betty oli pukenut hänet valkoiseen leninkiin, harjannut ja palmikoinut mustan tukan ja solminut siihen heleän nauhan, oli hän jo siinä määrin unohtanut pelkonsa, ettei hän voinut olla katsahtamatta peiliin, miltä hän näytti. Oh, kylläpä te olette suloinen, huudahti Betty tuossa puvussa teitä ei tuntisi kukaan Vyandotien prinsessaksi. Myeraahin äiti oli valkoinen nainen. Olen kuullut tarinanne, myöraa, ja se on ihmeellinen. Teidän täytyy kertoa minulle kaikki elämästänne intiaanien luona. Puhutte englantia melkein yhtä hyvin kuin minä. Kuka opetti sitä teille? Valkoinen kotka opetti myöraahin puhumaan englantia, ja Kureus des poisit Ranskaa. Sitten olette minua oppineempi, myöraa. Ja minulla, kun oli oikein ranskalainen opettajakin, sanoi Betty nauraen. Hallo siellä, kuului Isakin ääni alhaalta. Tule tänne, Isak, käski Betty. Onko tämä minun intiaanilemmittyni, huudahti Isak pysähtyen ovelle. Betty, eikö hän ole? Kyllä, vastasi Betty, hän on todellakin kaunis. Tule, Myeraa, meidän on mentävä illalliselle, sanoi Isak ottaen hänet syliinsä ja suudellen häntä. Nyt sinun ei pidä pelätä eikä välittää siitä, että sinua katsellaan. Kaikki ovat sinulle ystävällisiä, virkkoi Betty ottaen häntä kädestä. Myeraa oli pujottautunut Isakin käsivarren alitse ja epäröi. Tulkaa jatkoi Betty, olen koko ajan vieressänne, eikä teidän tarvitse puhua, ellette halua. Näin turvattuna myöraa salli Betyn viedä hänet alas. Isak oli mennyt edellä ja odotti ovella. Tilava arkihuone oli kirkkaasti valaistu. Rouvatsane järjesteli lautasia pöydälle, ja vanha Sam ja Anni juoksivat kahakäteen pöydän ja keittiön väliä. Everstitsane oli juuri noussut kellarista tomuttunut nassakka kainalossaan. Se saattoi olla ulkonäöstä päättäen ruutinassakkakin, mutta Everstin veitikkamainen silmänisku ilmaisi, että se sisälsi jotakin, joka oli ehkä yhtä arvokasta kuin ruutikin, mutta ei aivan niin vaarallista. Siinä oli viiniä, joka oli 40 vuotta vanhaa. Ja Nassakka oli Everstitsanen muiden tavaroiden kerralla kestänyt onnellisesti pitkän muuttomatkan Virginian vuorten yli ja Ohajovirtaa alas. Everstitsane ajatteli, että juhla, jonka hän oli nyt järjestänyt isäkin kunniaksi, oli sopiva tilaisuus maistella sen sisältöä. Majuri Mäkollo, kapteeni Boks ja Hugh Bennett olivat kutsuvieraina. Vetsel oli luvannut tulla ja Lydia ja Alise olivat jo saapuvilla. Kun Isak saatteli ylpeällä ilmeellä molemmat tytöt huoneeseen, näki vanha Sam heidät ja huudahti, Herran tähden, rouvat sane, kuin kaksi omenaa, joita ei erota toisistaan. Betty ja Myöraa olivat yhdennäköiset. He olivat melkein samankokoiset, pitkät ja solakat. Betyn silmät säteilivät ja hän hymyili iloisesti, mutta Myöraa punastui ja kalpeni vuorotellen. Ystävät, tämä on myöraa, tarhen tytär, lausui isä koruttomasti. Meidät vihitään huomenna. Oh, miksi et sanonut minulle, kysyi Betty suuresti hämmästyneenä. Myöraa ei puhunut siitä mitään. on näetkö siinäkin suhteessa naisista oivallisin, että hän tietää, milloin vaieta, vastasi isä hymyillen ovi aukeni ja Will Martin ja Alfred Clark astuivat sisään. Kaikki ovat nyt saapuvilla, Bessi, niin että emmeköhän käy pöytään, sanoi Eversti Zane. Ja hyvät ystävät, sallikaa minun sanoa, että meillä on nyt syytä riemuita, ei ainoastaan huomenna vietettävien häiden johdosta, sillä niitähän voimme saada minä päivänä hyvänsä, jos Betty ja Lydia olisivat yhtä yrittelijät kuin tämä alise kunnon puolison hankkimisessa, vaan senkin tähden, että Isak on nyt vapaa ja voi todennäköisesti hankkia meille rauhan huronien mahtavan heimon puolelta, seikka, jolla on. Meille kaikille ja varsinkin teille, nuoret, kauaskantava merkitys, sillä huronien ystävyys ei voi olla vaikuttamatta rauhaa rakentavasti toisiinkin heimoihin. Ehkä minäkin saan nähdä päivän, jolloin unelmani ovat toteutuneet, Rauhalliset ja ystävälliset suhteet intiaanien kanssa ja itsenäisyytemme turvattuna, ja että viljelykset kukoistavat, asutukset kasvavat ja tämä ihana maa avautuu muulle maailmalle. Sen tähden iloitkaamme, olkoon jokainen onnellinen, antakaa iloisimmään naurunne kajahdella ja kertokaa parhaat tarinanne. Vetty oli punastunut Alfredin astuessa sisään ja sitten Everstin huomautuksen johdosta ja se, että hän huomasi joutuneensa istumaan pöydässä vastapäätä Alfredia, lisäsi vain hänen hämminkiään. Häntä vaivasi selittämätön ujous eikä hän voinut nostaa silmiään lautasestaan. Hän oli nyt ensi kerran Alfredin läheisyydessä sen sunnuntain jälkeen, jolloin he olivat nähneet toisensa rukoushuoneen portailla, ja tämä jälleen näkeminen teki häneen omituisen vaikutuksen. Hämmingistään vihdoin hiukan selvittyään hän katsahti salavihkaa Alfrediin, mutta ei nähnyt tämän säteilevillä kasvoilla merkkiäkään murtuneisuudesta, josta hänen veljensä oli puhunut. Nuori mies näytti päinvastoin erittäin hyvinvoivalta, puheli ja nauroi Lydian kanssa ja söi kuin kuka hyvänsä terve mies, mikä sai vetyn merkillisen ujouden muuttumaan aivan äkkiä selittämättömäksi närkästyksen tunteiksi. Oliko konsanaan kuultu, että mies, joka oli kirjeistään päättäen silmittömästi rakastunut, saattoi näyttää hyvinvoivalta ja ilakoida muiden kuin valittunsa kanssa? Ei! Se oli hänellä jo voitettu aste, siinä kaikki. Samassa Alfred kääntyi ja katsoi Bettyä silmiin. Betty painoi heti katseensa alas, mutta ei niin äkkiä, ettei hän olisi nähnyt Alfredin katseessa piilevää äänetöntä nuhdetta. Toivottavasti saamme pitää sinut nyt jonkin aikaa täällä luonamme, eikö totta, kysyi Betty isakilta. Ei, Bettyseni, viivyn vain pari päivää. Älä näytä noin surulliselta. En palaa enää vankina vyandotien kylään. Voimme tulla myöraahin kanssa usein sinua tervehtimään, mutta juuri nyt tahdon lähteä heti palumatkalle estääkseni Delavareja yllyttämästä tarhea sotaan. Isak, uskon teidän tekevän nyt mahdollisimman viisaasti, kun lopultakin otatte tämän askeleen, virkkoi kapteeni Box. Ja kun katselen morsiantanne, myönnän, etten käsitä, miten jaksoitte seisoa kannallanne tähän saakka. Aivan niin, kapteeni, vastasi Isak mutta vankina ollessani en voinut olla tyytyväinen, näetteks. Minun täytyi ensin päästä vapaaksi. Oli toisin sanoen sokea, huomautti Alfred hymyillen. Niin olin. Sinä olisit varmasti huomannut prinsessani kauneuden paljoa ennen, jos olisit ollut minun sijassani, ja nyt ette saa heitellä myöraahiin niin paljon ihailevia silmäyksiä, sillä hän ei ole, näetteks, tottunut sellaiseen. Tästäpä muistankin, että minullahan on huomenna sangen rasittava päivä edessäni. Arvaan teidän kaikkien tahtovan suudella häntä. Ja Betty on morsiusneitona. Hänelläkin tulee olemaan koettelemuksensa, huomautti Everstit Sane. Ajattelepas sitä, Alfred, sanoi Isak. Saada suudella kahta rajaseudun kauneinta tyttöä, sellaista tilaisuutta et saa kuin kerran eläessäsi. Yleinen häätapa, vai kuinka, kysyi Alfred kylmästi. Tapa kyllä, jos vain saatte tytön käsiinne, vastasi Everstit Sane. Betty oli jälleen punastunut kuullessaan Alfredin kylmät sanat. Kuinka hän uskalsi? Betyn täytyi tahtomattaankin katsoa häneen, ja hän näki Alfredin vakavissa sinisissä silmissä yhtä selvästi, kuin jos se olisi ollut kirjoitettu erään muiston heijastuksen, muiston eräästä suudelmasta. Hän painoi päänsä alas, häpeän puna poskillaan ja sydän täynnä rakkautta ja katumusta. Tilaisuus on minullekin kerrassaan oivallinen, virkkoi Vetsel. Hänen huomautuksensa keskitti kaikkien katseet häneen. Sitä en usko, sanoi Isak. Ettäkö te, Lev, suutelisitte jotakin tyttöä? Onhan sitä nyt kummempaakin tapahtunut, huomautti Eversti Sane. Olet jo unohtanut metelin, jonka nostit, kun pojat suutelivat minua, lausui rouvat sane kiusoittelevasti. Kultaseni, vastasi Sane vaivautuneesti, en nostanut mitään meteliä, kuten sanasi kuuluivat, ennen kuin pojat olivat suudelleet sinua paljoa useammin kuin mitä oli lupa. Isak, kertokaa meille vielä yksi asia, pyysi kapteeni Box. Mistä Myöraa sai tietää teidän joutuneen korplanterin vangiksi? Jälkien seuraaminen ei kai voinut tulla kysymykseenkään. Tahdotko kertoa meille, kysyi Isak Myöraahilta. Eräs lintu toi minulle sanan, vastasi Myöraa. Hän ei tule sitä milloinkaan ilmaisemaan, sanoi Isak ja sen tähden uskon Simon Girtin käyneen hänelle ilmoittamassa, että olin Kornplanterin käsissä. Kun intiaanit olivat köyttäneet minut paaluun, tuli Girti luokseni ja kuiskasi, että hän oli varmaankin myöhästynyt. Girti on voinut tehdä sen, myönsi Everstit Sane. Otaksun, ettei hän tohtinut tehdä mitään Crawford-poloisen auttamiseksi. Isak, voisitko saada myöraahin kertomaan jotakin, kuiskasi Betty. Minusta on niin mieluista kuulla hänen puhuvan. Myeraa, laulaisitko meille jonkin huronien lemmenlaulun, sanoi Isak. Tahi, Tahielle tahdo laulaa, kerro jotakin. Haluaisin heidän saavan kuulla, kuinka hyvin puhut kieltämme. Mitä Myeraa kertoisi, kysyi tyttö ujosti. Tarinan se isovasta kivestä. Oli kerran kaunis intiaanityttö, joka asui suuressa, ihanassa metsässä, aloitti myöraa katsoen alas ja pujottaen sormensa isakin käteen. Hän oli kaunis kuin nouseva aurinko ja hänen äänensä voitti vienoudessa purojen solinankin. Läheltä ja kaukaa vaelsi sotureita katsomaan hänen hurmaavia kasvojaan. Hän hymyili heille ja he sanoivat häntä hymyileväksi kuuksi. Suuren järven rannoilla asui samaan aikaan eräs vyöndotipäällikkö. Hän oli nuori ja rohkea. Kukaan soturi ei ollut tarhea suurempi. Hymyilevä kuu lumosi hänen sydämensä. Hän tuli monta kertaa kosimaan, mutta hymyilevä kuu sanoi, mene, tee urotöitä ja tule jälleen. Tarhe samosi itään ja länteen. Hän toi kalliita lahjoja vieraista maista, mutta hymyilevä kuu sanoi, mene ja lyö viholliseni. Tarhe maalasi kasvonsa ja lähti sotaan ja tappoi kaikki soturit, jotka hymyilevä kuu oli luetellut. Sitten hän palasi palkinnolleen, mutta hymyilevä kuu viekasteli ja sanoi, juokse hirveä nopeammin, ole majavaa viisaampia sukella kuikkaa syvemmälle. Tarhe suoritti kokeet ja palasi saarelle, jossa hymyilevä kuu asui. Järvet olivat paksussa jäässä ja lunta oli paljon. Hymyilevä kuu ei noussut tulensa äärestä sanoessaan, päällikkö on suuri soturi, mutta hymyilevä kuu ei ole helposti saatavissa. On kylmä. Muuta talvi kesäksi, niin hymyilevä kuu rakastaa sinua. Tarhe huusi korkealla äänellä suurelle hengelle, tee minut tuulten ja ilmojen herraksi. Ääni vastasi metsästä, tarhe, sinä suuri soturi ja viisas päällikkö, älä tuhlaa aikaa, vaan palaa heti vigvamiisi. Tarhe ei ollut kuulevinaan, vaan huusi vastaan, tarhe voittaa tahi kuolee. Tee minut tuulten ja ilmojen herraksi, niin että voin karkoittaa jään takaisin pohjoiseen. Hirveä myrsky riehahti valloilleen, lämmin etelä alkoi puhaltaa hyistä pohjoista ja jäätävää luodetta vastaan, lumen henget pakenivat sadepisaroiden tieltä, joet loivat ryskyen jäänsä, valkoiset vuoret sulivat, ja katso. Oli kesä. Vuoren huipulla tarhe odotti morsiantaan. Hän ei väsynyt, vaan odotti uskollisesti vuodesta vuoteen, kunnes hän muuttui kiveksi. Siellä hän seisoo vielä tänä päivänäkin, seisova kivi, sukupolvia vanha. Hymyilevän kuun suuri henki muutti yötuuleksi, joka aina hämärän tultua vaikeroipi metsän puissa ja vuorten huipuilla. Kaikki kiittivät ja ylistivät vilpittömästi Myöraahin kertomusta ja pyysivät häntä esittämään vielä jonkun toisenkin tarinan, mutta hän pudisti hymyillen päätään. Ujoudestaan hiukan päästyään hän seurasi nyt mitä vilkkaimmalla mielenkiinnolla yleistä keskustelua. Everstitsanen vanha viini virtasi vetenä. Tapa vaati, että vieraan malja täytettiin heti kuin se oli tyhjä, sillä paljoa juomista pidettiin tämmöisissä tilaisuuksissa pikemmin hyvänä kuin pahana. Everstit ei sallinut kuitenkaan tämän tavan mennä kodissaan milloinkaan liian pitkälle. Ystävät, ilta käy jo myöhäiseksi, lausui hän. Huomenna meillä on päivän suuren tapahtuman kunniaksi kaikenlaisia huveja, kuten ampumiskilpailuja, juoksukilpailuja, ja sen semmoisia. Olemme kapteeni Boksin kanssa päättäneet jakaa palkintojakin, ja odotan, että tytöt voivat lahjoittaa yhtä ja toista, joka saa pojat koettamaan voimiaan entistä kiihkeämmin. Onko tytöille myös varattu tilaisuus näyttää taitoaan juoksussa, kysyi Isak. Jos on, niin tahtoisin mielelläni nähdä Betyn ja myerahin kilpasilla. Betty voittaa kaikki naiset rajaseudulla niin punaiset kuin valkoisetkin, sanoi Vetsel. Ja uskompa hänen jättävän jälkeensä monet miehetkin. Ehkäpä annammekin hänen koettaa huomenna, vastasi Eversti. Hän juoksee hyvin, mutta viime aikoina hän näyttää syventyneen kirjoihin ja. Se ei ole totta, EB, keskeytti Betty. Eversti nauroi ja taputti sisartaan poskelle. Leikki sijansa saakoon, bettyseni, sanoi hän sitten ja jatkoi nousten, juokaamme nyt morsiamen ja sulhasen malja. Kapteeni Box lasinne. Juomme morsiamen kauneudelle ja sulhasen onneksi, lausui Kapteeni Box kohottaen lasiaan. Älkää unohtako morsiusneitoa, sanoi Isak. Niin ja morsiusneidolle Herra Clark, ettekö tahtoisi pitää pientä puhetta, kysyi Eversti. Clark nousi ja lausui, olisin iloinen, jos voisin esittää jotakin tähän tilaisuuteen sopivaa, mutta pelkään, etten kykene siihen. Uskon Everstit sanen tavoin, että tämä intiaaniprinsessa on ensimmäinen askel siihen rauhanliittoon, joka on kerran yhdistävä punaiset ja valkoiset miehet hänen nimensä pitäisi olla valkoinen kyyhkynen valkoisen kurjen asemesta. Herrat, kehoitan teitä nousemaan ja kohottamaan maljanne hänen terveydekseen ja onnekseen. Malja juotiin. Clark täytti lasinsa ja nosti sen korkealle päänsä päälle katsoen vettyyn. Hyvät herrat, morsiusneidon malja. Neitit sane, juokaamme terveydeksenne ja onneksenne. Kiitos, sopersi Betty katsoen alas. Toivotan teille kaikille hyvää yötä. Tulkaa myöraa. Intiaanitytön silmät loistivat kuin tähdet, kun hän kääntyi Bettyyn heidän päästyään kahden kesken. Sisareni on tehnyt minut hyvin onnelliseksi, kuiskasi hän hiljaa. Myöraahin sydän on täysi. Uskon sinun olevan onnellinen, sillä tiedän sinun rakastavan Isakia kaikesta sydämestäsi. Myöä on aina rakastanut häntä. Ja myöä tahtoo rakastaa hänen sisartaankin. Ja minä sinua, myeraa, sanoi Betty. Rakastan sinua sen tähden, että pelastit hänet. Ah, myeraa, rakkautesi on ollut suuri ja ihmeellinen. Sisartani rakastetaan, kuiskasi Myöraa. Myöraa näki suuren metsästäjän katseen. Se oli yhtä surumielinen kuin tumman veden pinnassa välkehtivä kunkuvajainen. kuvajainen. Hän rakastaa sinua. Ja se toinen katsoi sisareeni silmillä, jotka muistuttivat pilvien pehmeästä sinestä. Hänkin rakastaa sinua. SSHH kuiskasi betty väristen ja kätki kasvonsa. SSH, myöraa, älä puhu hänestä. Yhdestoista luku. Seuraava päivä oli lämmin ja aurinkoinen, kukat tuoksuivat ja linnut visersivät iloisesti. Vanhan ja monessa taistelussa kolhiintuneen varustuksen edessä olevassa näköalassa oli jotakin maalauksellista. Villiviinin kattamat, matalat mökit harjun rinteellä näyttivät pikemmin kuvakirjan taloilta kuin todellisilta ihmisasunnoilta, ja myllypalan eine kattoineen, intiaanien jättämä muisto ja suurine rattaineen, joka seisoi nyt, saattoi olla ränsistyneestä ulkonäystään päättäen sadankin vuoden vanha. Isak ja hänen intiaanimorsiamensa istuivat eräällä matalalla kummulla sametin pehmoisella nurmikolla. Hän oli valinnut tämän paikan, koska siitä oli hyvä näköala vihreälle aukealle, jossa kilpailut piti pidettämään. Hänen ympärillään seisoi joukko naisia ihailevassa piirissä. He katselivat hänen vaimoaan ja juttelivat kuiskaten tämän valkoisesta hipiästä, pienistä käsistä ja kauneudesta. Tytöt tuijottivat häneen suurin, ihmettelevin silmin. Pieniä poikia juoksi ryhmän ympärillä, he tyrkkivät toisiaan, pyörivät heinikossa ja kirkuivat riemusta. Tilaisuus oli loistossaan ainutlaatuinen ja oli houkutellut paikalle asutuksen kaikki miehet, naiset ja lapset. Eversit Sane ja Sam pystyttivät parhaillaan jykevää paalua aukean keskelle. Sitä tarvittiin ampumakilpailuissa. Kapteeni Box ja Majuri Mäkkollo järjestivät osanottajia paikoilleen. Jonathan Sane, Will Martin, Alfred Clark, kaikki nuoret miehet tarkastelivat huolellisesti luodikoitaan. Betty istui mustan oriin selässä, jonka Everstitsane oli anteliaasti lahjoittanut ensipalkinnoksi. Betty oli säteilevän iloinen ja oli juuri saanut isäkin nostamaan hänet korkean orin selkään, josta hän aikoi seurata kilpailuja. Vetsel oli ainoa, johon yleisen iloisuuden henki ei näyttänyt tarttuneen. Hän seisoi syrjässä pitkään luodikkoonsa nojaten ja oli syventynyt tarkastelemaan metsää joen toisella rannalla. No pojat, huusi Eversti sane, nyt voimme alkaa. Kukin ampuu vain kerran, paitsi silloin, kun ollaan tasaväkisiä. Koettakaa nyt parastanne. Ensin ammuttiin naulan kantaan, ja kun oikeat naulat olivat sangen harvinaisia, tehtiin naula tavallisesti puukonterästä, vanhasta viilasta tai hihopeastakin. Se lyötiin keveästi paaluun, ja kilpailijat ampuivat siihen silmän kantaman matkalta. Naulan ajaminen puuhun sadan askeleen päästä oli teko, johon vain aniharvat pystyivät. Monet metsästäjät pitivät sitä vaikeampana kuin kynttilän sammuttamista, erästä toista ampumataidon koetusta, jossa ammuttiin pimeässä, maalina palava kynttilä, joka oli sammutettava yhdellä laukauksella, kynttilää vahingoittamatta. Monet uudisasukkaat, ja varsinkin ne, jotka käsittelivät enemmän auraa kuin luodikkoa, ampuivat tuen päältä ja asettivat sammaltukon piipun alle estääkseen sitä hypähtämästä laukauksen sysäyksestä. Kilpailu alkoi. Ensimmäisessä kuuden sarjassa Jonathan Tsane ja Alfred Clark ampuivat parhaiten. Kummankin luoti osui sisimpään ympyrään puolen tuuman päähän naulasta. Todellakin hyvä laukaus, Alfred, sanoi Everstit Sane. Olette huomattavasti edistynyt sitten viime kilpailujen jälkeen. Toiset kuusi astuivat paikoilleen, mutta heistä ei saanut yksikään sattumaa sisimpään ympyrään, joten kilpailu oli ratkaistava Jonathanin ja Alfredin välillä. Ammu nyt keskelle, Alfred, yllytti Isak. Toivon, että voitat hänet. Hän voitti aina minut ja ylpeili sitten siitä. Alfredin toinen laukaus onnistui huonosti, ja kun Jonatan ampui toisen luodin ympyrään ja vielä lähemmäksi keskustaa, täytyi Alfredin myöntää hävinneensä. Miller tulee, virkkoi silast Sane. Ehkäpä hänkin tahtoo koettaa. Eversit Sane katsahti ympärilleen. Miller oli yhtynyt joukkoon. Hänellä oli luodikko ja kaikki varusteet, ja hän oli ilmeisesti äsken juuri palannut asutukselle. Hän nyökkäili ystävällisesti kaikille. Miller, haluatteko kilpailla ensi palkinnosta, jonka olin jo luovuttamaisillani Jonathanille, kysyi Eversti Sane. En. Olen hiukan myöhästynyt enkä välitä yrittää. Koetan sitten onneani toisessa erässä. Vetsel oli siirtynyt lähemmäksi ryhmää Millerin ilmestyttyä. Koira, taits, asteli aivan hänen kintereillään. Kukaan ei kuullut tiken hiljaista murinaa eikä vetselin tuimaa kuiskausta olla vaiti. Metsästäjä heitti huolimattomasti kätensä betyn ponin kaulalle ja näytti katselevan ampujia, mutta todellisuudessa hän seurasi valppaasti Millerin pienintäkin liikettä. Ampukaa nyt hyvin näin hienosta palkinnosta, lausui Everstitsane heiluttaen koruompeleilla kauniisti kirjailtua pukinnahkaista luotikukkaroa, jonka Betty oli lahjoittanut. Jonatan, joka oli voittanut palkintonsa, ei saanut ottaa osaa tähän erään, ja se oikeutti Alfredin ampumaan ensimmäisen laukauksen toisesta palkinnosta. Hänestä tuntui, että hän voisi antaa pois kaikki, mitä hänellä oli, jos hän vain saisi omakseen sen, jota eversti heilutti kädessään. Hän nosti kahdesti luodikkonsa, mutta ei kyennyt kiihkossaan tähtäämään vakavasti, kun hän lopulta laukaisi, osui luoti toiseen ympyrään. Hyvä laukaus, mutta hän tiesi, ettei se voittaisi. Hiukan hermostunut, vai mitä? Huomautti Miller, ivallinen ilme mustan puhuvilla kasvoillaan. Alfredin jälkeen seurasi vuorossa joukko nuoria miehiä, mutta he ampuivat kaikki huonosti. Sitten astui pieni Häri Bennet esiin. Hän oli voittanut monta palkintoa aikaisemmissa kilpailuissa ja monet uudisasukkaat lukivat hänet seudun parhaisiin ampujiin. Vain pari miestä enää jäljellä, Häri, virkkoi Everstit Sane. Sinulla on hyvät mahdollisuudet. Hyvä juttu, Everstit Sane. Tuon palkinnon on Betty antanut ja sen, joka aikoo lyödä minut laudalta, täytyy ampua tavallista paremmin, sanoi poika siniset silmät välähtäen, kun hän nosti luodikkonsa. Laukausta tervehdittiin äänekkäillä hyvähuudoilla. Luoti oli uponnut puuhun niin läheltä naulaa, ettei puukonterä olisi mahtunut väliin. Sitten tuli Millerin vuoro. Hän oli taitava ampuja ja hän tiesi sen. Hän heitti luodikkonsa poskelle pitkälliseen kokemukseen ja aseensa tuntemukseen perustuvalla varmuudella, tähtäsi nopeasti, mutta huolellisesti ja laukaisi. Naula helähti ja Miller pyörähti ympäri varmana siitä, että hän oli voittanut halutun palkinnon. Mutta hän oli unohtanut erään tekijän. Betty oli nähnyt hänen laukauksensa tuloksen ja huomannut sen aiheuttaman itsekylläisen hymyn, kun jäljellä olevat osanottajat olivat kaikki huonoja ampujia, tiesi Betty varmasti, ettei kukaan heistä kykenisi voittamaan Milleriä. Hän pudottautui hevosen selästä ja kiiruhti vetselin luo. Lev, luulen Millerin saavan palkintoni, kuiskasi hän pannen kätensä metsästäjän käsivarrelle hän on osunut naulaan ja olen varma, ettei häntä voita kukaan muu kuin sinä. En tahdo Millerin omistavan mitään, joka on kuulunut minulle. Pyydät siis, tyttöseni, minua ampumaan puolestasi. Niin, Lev, olen niin kiltti. Vetselistä sanottiin, ettei hän haskannut ruutia milloinkaan, ja vaikka hän oli rajaseudun nopein juoksija ja paras ampuja, ei hän ottanut milloinkaan osaa uudisasukasten kisoihin. Everstitsane Sane oli sen tähden sangen hämmästynyt, kun hän kuuli suureksi mielihyväkseen metsästäjänkin päättäneen koettaa onneaan. Miller katseli sivulta kylmästi hymyillen. Hän tiesi, että laukauksen, joka löi hänen ennätyksensä, täytyi olla erinomainen, olipa ampuja sitten vetseltahi joku toinen. Betyn onneksi lausui Vetsel astuessaan viivalle. Hän katseli terävästi paalua, johon lyödyn naulan kanta näytti siltä välimatkalta vain mustalta pilkulta, ja otti hiuskiehkuran olkapäältään. Hän piteli sitä hetkisen silmiensä tasalla nähdäkseen, oliko tuulta, ja tarttui luodikkoonsa. Pitkä musta piippu alkoi hitaasti nousta, jännittyneistä katselijoista se ei näyttänyt milloinkaan pääsevän vaakasuoraan, ja kun se lopulta pysähtyi, olivat luodikkoja mies sekunnin ajan kuin kiveen veistetyt. Piipusta välähti punainen liekki valkoisen savuhattaran keskeltä ja tuikea pamaus kajahti kauas ympäristöön. Monet luulivat metsästäjän ampuneen kokonaan ohi. Naulan asento ei näyttänyt muuttuneen, eikä sen ympärille vedetyssä valkoisessa liituvärissä näkynyt yhtään uutta luodinreikää mutta lähemmin tarkastettaessa todettiin, että naula oli uponnut puuhun kantaa myöten. Ihmeellinen laukaus, huudahti Everstit Sane. En muista nähneeni sellaista kuin kerran tahi pari eläessäni. Vetsel ei vastannut. Hän siirtyi entiselle paikalleen ja alkoi ladata asettaan. Vetty tuli juosten hänen luokseen kädessään palkinnoksi lahjoittamansa luotikukkaro. Oh, Lev, Suutelisin sinua, jos tohtisin. En luovuta palkintoani kenellekään niin mielelläni kuin sinulle. Ja laukauksesi oli hienoin, mitä konsanaan on nähty. Aivan liian korea tämmöiselle miehelle, huomautti Vetsel hymyillen ottaessaan palkinnon, mutta säilytän sen muistona. Ystävällinen kilvoittelu kokeissa, jotka vaativat voimaa, ketteryyttä ja rohkeutta, oli siihen aikaan nuorukaisten tavallisin ajan viete ja uudisasukasten kiitokseksi on sanottava, etteivät he poikenneet milloinkaan siitä hengestä. Kukin kilpailija pani parhaansa voittaakseen vastustajansa. Alfredilla oli tuskin mitään toivoa päästä laakereiden jaolle, sillä verraten toimettomaan elämään tottuneena hän ei voinut kestää rajaseudun karaistujen nuorukaisten rinnalla jotka olivat saaneet tehdä lapsuudesta saakka työtä, astella esimerkiksi auran jäljessä niin paljon, että kymmenen penikulman kävelypäivässä oli heille vain leikkiä. Hän hävisi kilpajuoksussa ja säkkijuoksussa, mutta ponnistamalla voimansa äärimmilleen hän voitti painissa. Se riittikin hänelle ja päästäkseen hengästymisestään hän heittäytyi nurmikolle levähtämään. Hän oli tänään onnellisempi kuin pitkään aikaan. Iltapäivän kuluessa hän oli kohdannut kahdesti betyn katseen ja nähnyt siinä jotakin, joka täytti hänen sydämensä omituisella pelon ja toivon sekaisella tunteella. Muistellessaan, mitä hänen ja betyn välillä oli tapahtunut, hän antoi katseensa harhailla henkilöstä toiseen, kunnes se pysähtyi vetseliin. Metsästäjän asennossa oli hänen mielestään jotakin outoa. Vetsel seisoi sivuttain vieressään mekastaviin poikiin ja nojasi huolettomasti valkotammen runkoon, mutta tarkkanäköinen katselija olisi huomannut, kuten Alfredkin, että hän oli näennäisestä välinpitämättömyydestään huolimatta jollakin tavalla jännittynyt. Katse oli kiintynyt saaren läntiseen kärkeen. Alfred alkoi melkein vaistomaisesti tähyillä samalle taholle ja kun hän tarkasteli pensa ikkoa joka ulottui kärjessä veden rajaan, hän näki selvästi jonkun tumman olennon puikkelehtivan pensaiden lomassa. Hän nousi rauhallisesti ja meni Vetselin luo. Vetsel näin juuri jonkun olennon liikkuvan tuolla saaren kärjessä pensaiden suojassa, kuiskasi hän hiljaa. En tiedä, oliko se joku eläin vai intiaani. Intiaaneja. Menkää paikallenne ja älkää olko mistään tietävinännekään, mutta pitäkää silmällä milleriä, kuiskasi Vetsel vastaan. Tästä ymmällään ja ihmetellen, mitä oikeastaan mahto olla tekeillä, Alfred kääntyi ja lähti. Hän oli tuskin päässyt toisten luo, kun hän kuuli Betyn tiuskaisevan närkästyneesti. Sanoinhan teille jo, että uitin ponini virran poikki. Lähdin tuosta noin, ja vesi oli korkeammalla kuin nyt. Pelkään teidän liioittelevan nyt aivan tietämättänne, vastasi Miller epäilevästi hymyillen. Olen nähnyt veden niin matalalla, että yli on voinut vaikka kahlatakin, mutta nyt ei poninne jaksaisi uida puoliväliinkään. Sepähän nähdään, huudahti Betty tummat silmät välähtäen. Hän nosti jalkansa jalustimeen ja hypähti Madkapin selkään. Anna nyt tuon mielettömän ratsastuksen olla, Betty, pyysi rouvat sane. Mitä se sinua liikuttaa, uskooko joku muukalainen sinua vai ei? Ei B, kiellä häntä menemästä. Mutta Everstit nauroi eikä koettanutkaan pidättää vettyä, vaan pikemmin yllytti. Pysähdyttäkää hänet, karjaisi Clark. Vetty, mihin nyt, kysyi Vetsel Markapin suitsia tavoitellen. Mutta Betty väisti hänet notkeasti, pyöräytti tulisen poninsa ympäri ja kannusti sen törmää alas, ja ennen kuin kukaan arvasi hänen aikeensa, seisoi Markap jo polvia myöten vedessä. Betty, seis, huusi Vetsel. Tyttö ei ollut kuulevinaan, vaan ajoi ponin yhä syvemmälle, niin että se olisi ollut seuraavassa hetkessä jo uimasillaan. Seis! Käänny takaisin, Betty, tahi ammun ponin, karjui Vetsel, Äänessään nyt järkähtämättömän päättäväinen sävy. Hän oli virittänyt hanan ja heittänyt luodikon poskelleen. Vetty kuuli huudon ja käänsi hätääntyneesti poninsa. Katse, jonka hän loi ylös, oli hämmästynyt ja kiukkuinen, sillä hän tiesi vetselin tarkoittaneen totta. Jumalan tähden huudahti sanet tuijottaen ymmällään metsästäjään, jonka kasvot olivat nyt kalpeat ja kovat olisitko todellakin voinut ampua Madkapin, Lev kysyi Betty nuhtelevasti rannalle päästyään. Kaikki odottivat äänettöminä metsästäjän vastausta, ja Everstit Sane ja Jonatan tiesivät heti Vetselin ilmeen nähtyään, että jotakin merkillistä oli tulossa. Huulet olivat nipistyneet tiukasti yhteen, ja silmissä paloi outo tuli. Mihin ajoit uittaa ponisi, kysyi Vetsel. Tuonne saaren kärkeen, jossa on matalaa, vastasi Betty. Sitä arvelinkin. Siellä on vihamielisiä intiaaneja piilossa pensaikossa sinua odottamassa, sanoi Vetsel. Sitten hän heitti luodikon olalleen ja poistui nopeasti. Oh, hän ei voinut olla tosissaan, huudahti Betty. Oh, kuinka ajattelematon olenkaan. Pois rannalta joka ikinen, käski Eversti Sane. Everstit virkkoi klaak noustessaan törmää ylös, näin vetselin tarkastelevan saarta tavalla, joka näytti minusta oudolta, jonka vuoksi aloin itsekin tähystellä sinne. Hetkisen kuluttua näin jonkun tumman olennon vilahtavan näkyviin pensaikosta. Ilmoitin huomioni vetselille, joka sanoi, että saarella oli intiaaneja. Tämä on perhanan kummallista, manasi Eversti synkästi. Vetsel on epäluuloinen, Miller ilmestyy, yllyttää Betyn tuohon uhkarohkeaan yritykseen, ja sitten intiaanit. Voihan se olla pelkkä sattumakin, mutta pahalta näyttää. Everstit sane, ettekö tekin ole sitä mieltä, että Vetsel on voinut erehtyä, lausui Miller yhtyen joukkoon. Tulin aamulla toiselta puolelta enkä nähnyt intiaaneista merkkiäkään. Saarella voi olla intiaaneja aivan hyvin siitä huolimatta, että tulitte tänään joen poikki, vastasi Everstitsane terävästi. Tarkoitatteko, ettei Vetselin sanoihin ole luottamista? Näin intiaanin huudahti Clark tuijottaen Milleriin liekehtivin silmin. Ja jos väitätte toista, valehtelette. Uskon sitä paitsi teidän tietävän tästä enemmän kuin kukaan muu. Pidin teitä silmällä näin levottomuutenne ja sen, että katsahditte joelle tämän tästä. Teidän olisi ehkä parasta selittää Everstit Sanelle syy, miksi yllytitte hänen sisartaan tuohon yritykseen. Miller syöksähti Clarken kimppuun raivoisasti kiljahtaen. Hänen tummat kasvonsa hehkuivat vihasta, kun hän hapuili vyötään ja vetäisi pitkän puukkonsa. Naiset ja lapset kirkaisivat pelosta. Alfred hypähti syrjään harjaantuneen nyrkkeilijän ketteryydellä ja oikaisi oikean kätensä. Miller sai hänen nyrkistään niin tuiman iskun päähänsä, että hän kaatui ja hellitti puukkonsa, joka singahti kieppuen ilmaan. Kaikki oli tapahtunut niin nopeasti, että katselijat seisoivat aivan ymmällä, tietämättä oikein, mistä oli kysymys. Miller nousi hitaasti seisoalleen. Antakaa minulle puukkoni, ärjäisi hän käheästi. Puukko oli pudonnut majuri Mäkkollosin eteen, joka oli peittänyt sen jalallaan. Nyt lopetatte, määräsi Eversti Sane. Clark, olette tehnyt Sangen raskaan syytöksen. Onko teillä mitään, millä todistatte sananne? Luulempa, että on, vastasi Clark pääpystyssä. Kasvot olivat kalpeat ja silmät muistuttivat sinisestä teräksestä. Tunsin hänet Fort Pittissä. Hän oli valehtelija ja juomari eikä ole varmastikaan muuttanut tapojaan tänne tultuaan. Vetsel kehoitti minua pitämään häntä silmällä ja olemme molemmat sitä mieltä, että hän tiesi intiaanien olevan saarella. Everstit sane, siinä ei ole perää, sanoi Miller kiihkeästi hän koettaa vain ärsyttää teidät minua vastaan. Hän vihaa minua, koska sisarenne. Teroisto kiljahti Clark iskien Milleria kohti, mutta Everstit Sane löi raivostuneen nuorukaisen käden syrjään. Antakaa meille puukot, huohotti Clark. Niin, ratkaiskaamme nyt kerrankin välimme, lisäsi Miller. Kapteeni Box, viekää Clark varustukseen ja lukitkaa hänet huoneeseensa, ellette saa häntä muuten pysymään sisällä, käski Eversit sane. Ja mitä teihin tulee, Miller, niin en voi tuomita teitä todistuksitta. Jos olisin varma, että saarella oli intiaaneja, ja että olitte siitä tietoinen, olisitte kuollut mies lyhyemmässä ajassa, kuin mitä sen sanominen vaatii. Olette nyt joka tapauksessa menettänyt luottamukseni, ja saatte 24 tuntia poistuaksi ennen varustuksesta. Kyläläiset hajaantuivat koteihinsa. He olivat kaikki Clarken puolella, sillä Miller oli joutunut yleiseen epäsuosioon. Hän oli juopottelevalla elämällään ja kopealla ja röyhkeällä käytöksellään vähitellen karkoittanut luotaan ystävät, joita hän oli saanut ensi aikoina Fort Henryn tultuaan, kun taas Clark oli hyväntahtoisuudellaan ja avuliaisuudellaan lempeydellään lapsia kohtaan ja useilla todellista sankarillisuutta osoittavilla teoilla saavuttanut yhä suurempaa suosiota. Jonatan, tämä näyttää aivan Girtin tapaiselta. Jospa vain tietäisin totuuden, huokaisi Everstit noustessaan veljensä, Betyn ja Myöraahin kerralla portaita ylös. Emmehän saa enää saamari soikoon viettää yhtään iltaa rauhassa minun täytyy saada puhutella levisiä, sillä en tohdi oikein luottaa Clarkeen. Hän vihaa Milleriä. Siitä olisi tullut kamala ottelu. Nuo miekkoset ovat tapelleet ennenkin, ja pelkään, ettemme ole vielä nähneet riidan päättymistä. Jos he vain kohtaavat vielä toisensa, mutta kuinka voit pitää heidät erillään toisistaan, kysyi Silas jos Miller poistuukin nyt kylästä, Clarkea surmaamatta, vaanii hän tässä lähistöllä, kunnes saa tilaisuuden ampua hänet. Ei niin kauan kuin Vetsel on täällä, vastasi Everstit Sane. Betty, huomaatko nyt, mihin sinun, aloitti hän kääntyen sisareensa, mutta vaikeni nähdessään tämän lumivalkoiset ja masentuneet kasvot. Älä huoli olla pahoillasi, Betty, lohdutti Isak pujottaen kätensä hellästi vapisevan tytön vyötä isille. Eihän se ollut sinun syysi. Ja sitä paitsi uskon Alfredin olleen oikeassa, kun hän sanoi Millerin tienneen, että saarella oli intiaaneja. Näyttää kuin sinut olisi aiottu ryöstää. Mutta älä ole peloissasi Alfredin puolesta. Hän osaa kyllä huolehtia itsestään osoittihan hän sen täysin selvästi. Tuntia myöhemmin oli Clark lopettanut illallisensa ja istui nyt piippua tuprutellen ikkunansa ääressä. Äskeinen mielenkuohu oli hiukan asettunut, mutta mietteet eivät olleet lainkaan miellyttäviä. Häntä kiukutti, että hän oli alentunut tappelemaan miehen kanssa, joka oli tuskin lainsuojatonta parempi mutta muistellessaan Millerille antamaansa iskua hän tunsi samalla julmaa tyydytystä. Hän muisti pyytäneensä puukkoa ja että heidän sallittaisiin taistella toisen tahi toisen kuolemaan saakka. Näin ollen se olisi ollut paljon parempi, sillä hän tunsi Millerin hillittämän luonteen ja tiesi, ettei rehellinen taistelu tullut tämän puolelta enää kysymykseenkään. No entäpä sitten? Hänelle oli aivan samantekevää, kävi miten kävi. Hänellä ei ollut kotia, eikä sen pystyttäminen ollut ajateltavissakaan ilman naista, jota hän rakasti. Hän oli onnettaren soturi, joka meni minne sallimus häntä johdatti, ja otti rauhallisesti vastaan kaiken, mitä eteen tuli. Portailta kuuluvat pehmeät askeleet, ja hiljainen koputus ovelle keskeyttivät hänen mietteensä. Sisään, Kehoitti hän. Ovi aukeni ja Vetsel astui huoneeseen. Tulin puhumaan teille erästä asiasta, virkkoi metsästä ja istuutuen rahille ikkunan pieleen ja asettaen luodikkonsa poikittain polvilleen. Olen mielihyvällä valmis kuuntelemaan tahi puhumaan, kuinka vain haluatte, vastasi Alfred kohteliasti. En välitä sanoa teille, että isku, jonka annoitte Millerille, oli juuri, mitä hän ansaitsi. Elleivät hän ja Girti ole punoneet tätä juonta saadakseen Betyn käsiinsä, en totisesti tiedä mitään. Mutta emme voi vielä näyttää toteen hänen syyllisyyttään. Ehkä hän oli tietoinen intiaaneista, ehkä ei. Omasta puolestani uskon, että hän oli, mutta en voi tappaa valkoista miestä vain epäluulojen perusteella. Minun täytyy olla varma asiastani. Tahdoin sanoa teille, että olkaa varuillanne hänen suhteensa. Hän on jokivarren pahin mies. Tiedän sen, vastasi Alfred. Tunsin hänet hyvin Fort Pittissä. Minkä neuvon antaisitte minulle? Pysykää sisällä, kunnes hän on mennyt. Sehän näyttäisi pelkuruudelta. Ei suinkaan. Hän ampuisi teidät varmasti jonkin puun tahimökin takaa olen teille kaikesta ystävällisyydestänne hyvin kiitollinen, mutta sisällä en aio olla, sanoi Alfred alkaen hiukan ihmetellä metsästäjän melkeinpä kiihkeätä huolentitoa. Rakastatte Bettyä, eikö totta? Kysymys tehtiin Vetselin tavallisella suorasukaisuudella ja sai Alfredin nolostumaan aivan neuvottomaksi. Hän ei voinut siitä suuttua eikä tiennyt, mitä sanoa. Metsästäjä jatkoi. Teidän ei tarvitse vastata, sillä tiedän sen. Samoin tiedän hänenkin rakastavan teitä, ja juuri sen tähden toivon teidän karttavan milleriä. Ette tiedä, mitä puhutte, virkkoi Alfred katkerasti naurahtaen. Hän ei välitä minusta rahtuakaan. Suuri erehdys, nuori mies. Rakastatte kumpikin toisianne ja olette onnettomat. Vika on siinä, ette tunne bettyä, ja hän on taas saanut teistä aivan väärän käsityksen. Taivaan tähden, Vetsel, jos tiedätte jotakin, niin sanokaa. Rakastanko häntä? Sanat ovat liian laimeat. Rakastan häntä niin palavasti, että olisin tunti sitten toivottanut kuoleman tervetulleeksi Millerin kädestä saadessani puolustaa häntä. Sananne sytyttivät sydämeni tuleen. Millä oikeudella tulitte puhumaan minulle sellaista? Ja mistä tiesitte? Metsästä ja nousi ja pani kätensä Alfredin olkapäälle. Kalpeiden kasvojen ilme oli ylevä, sellainen, joka on suurille sieluille ominaista, kun he ilmaisevat salaisuuden, jota he ovat koko elämänsä ajan visusti säilyttäneet, tahi, kun he uhraavat sen, mitä he enimmän rakastavat. Leveä rinta kohoili kiivaasti ja kumea ääni värisi. Kuulkaa. Olen harvasanainen mies ja tästä puhuminen on minulle hyvin vaikeata. Betty rakastaa teitä. Olen kantanut häntä käsivarrellani, kun hän oli pieni lapsi. Olen tehnyt hänelle leluja ja leikkinyt hänen kanssaan, kun hän oli pikkutyttö. Tunnen hänet perinpohjiin näen hänestä yhtä selvästi kuin sammalesta, lehdistä ja puiden kuoresta, mistä tuuli kulloinkin puhaltaa. Olen rakastanut häntä koko elämäni ajan, ja sen tähden tiedän, että hän rakastaa teitä. Hänen onnensa on ainoa, mistä enää välitän, ja sen tähden olen ystävänne. Sanoja seurasi syvä hiljaisuus. Ovi aukeni ja sulkeutui ja Alfred oli jälleen yksin. Betty havahtui säpsähtäen ja oli samassa täysin hereillä. Kuu paistoi sisään ikkunaa varjostavan vahteran lehtien lomitse ja heitti eriskummallisia varjoja permanolle ja vastakkaiselle seinälle. Betty katseli seinällä häilyviä kuvioita ja kuunteli hievahtamatta. Mikä oli herättänyt hänet? Etäältä kuuluva kukonlaulu ilmoitti päivänkoiton olevan käsissä, mutta muuten oli aivan hiljaista. Hän odotti tiken haukahtavan ikkunan alla, Samin alkavan kolistella portailla, tahi hevosten rupeavan liikkumaan tallissa, ääniä, jotka tavallisesti häiritsivät hänen aamuunensa, mutta mitään sellaista ei kuulunut. Ikkunan vaiheelta kuului äkkiä pari terävää näpsähdystä, ja sitten hiljaista rapinaa, kuin pieni kivi olisi kierinyt permannon poikki. Nyt taas. Joku heitti kiviä hänen ikkunaansa. Betty hypähti vuoteeltaan ja kurkisti ulos. Kuu oli painumaisillaan harjun taakse, mutta ulkona oli vielä niin valoisaa, että hän näki selvästi pihalle. Aidan vieressä kyyhötti joku tumma varjo. Kuka siellä, kysyi Betty enemmän uteliaasti kuin säikähtyneesti. SSHH. Tämä on Miller, kuiskattiin hiljaa. Puhuja suoristautui ja astui Bettyn ikkunan alle. Seinustalla oli pimeätä, mutta Betty tunsi Millerin tummat kasvot. Tällä oli luodikko kädessään ja reppu selässään. Menkää tiehenne tahi huudan veljeni tänne. Minulla ei ole kanssamme mitään tekemistä, sanoi Betty kääntyen poispäin. SSHH, ei niin kovasti, kielsi Miller hätäisesti, minulla on tärkeätä asiaa. Olen menossa Girtin luokse. Hän on päättänyt tuoda intiaanit ja brittiläiset tänne ja hävittää asutuksen. Jos lähdette nyt mukaani, pelastan veljenne ja heidän perheensä. Olen auttanut Kirtiä ja minulla on häneen vaikutusvaltaa. Ellette tule, joudutte vangiksi ja saatte nähdä kaikkien omaistenne ja ystävienne menettävän päänahkansa ja kuolevan poltinpaalussa. Vastatkaa sukkelaan. En milloinkaan, te petturi. Te hirviö. Ennen palan paalussa kuin astun askeleenkaan kerrallanne, huudahti Betty. Muistakaa sitten, että olette nyt uhmannut miestä, joka ei vääjää mitään. Jos pelastutte verilöylystä, rukoilette minulta polvillanne armoa. Tämä asutus on tuomittu. Menkää nyt valkoposkisen sydänkäpysenne luo. Löydätte hänet kylmänä, Ha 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 ja Miller hävisi hämärään ivallisesti nauraen. Betty lyyhistyi tyrmistyneenä permanolle. Millerin sanoista henkinyt ilkeys värisytti häntä. Kuinka hän olikaan voinut olla niin sokea? Miller oli liitossa Girtin kanssa. Hän oli mieleltään intiaani, luopio. Betty toisti yksitellen hänen sanansa. Valkoposkinen sydänkäpysenne Löydätte hänet kylmänä, kuiskasi Betty. Mitä hän tarkoitti? Sitten hän oivalsi. Miller oli murhannut Clarken. Betty vavahti kuin puukko olisi pistetty hänen kylkeensä ja kimposi pystyyn. Hän syöksyi käytävään ja alkoi hakata nyrkillään veljensä ovea. E.B. E.B. Nouse! Sukkelaan, Jumalan tähden, huusi hän. Sisältä kuului hämmästynyt huudahdus, joitakin hätäisiä sanoja naisen äänellä ja sitten raskaita askeleita. Ovi aukeni. Mikä hätänä, Betty, kysyi Everstitsanen nopeasti. Ovi käytävän perällä avautui samassa ja Isak ilmestyi kynnykselle. Kuulin puhetta, E.B. ja Betty. Mistä on kysymys? Isak. E.B., on tapahtunut jotakin kauheata, huudahti Betty hengästyneesti. Siinä tapauksessa ei ole lainkaan soveliasta kiihtyä noin mahdottomasti, lausui Everstit Sane Hän kietoi kätensä betyn ympärille ja talutti hänet huoneeseen. Isak, ota luodikot. Kasniin, Betty, aika on kallista. Kerro nyt minulle kaikki sukkelaan ja lyhyesti heräsin siihen, että ikkunastani heitettiin pieni kivi sisään. Riensin katsomaan ja näin jonkun miehen aidan vieressä. Hän tuli ikkunani alle ja silloin tunsin, että se oli Miller. Hän sanoi olevansa matkalla Girtin luo ja lupasi pelastaa kaikki omaiseni, jos lähtisin hänen mukaansa. Ellen suostuisi poltettaisiin heidät kaikki elävältä ja minut otettaisiin vangiksi ja luovutettaisiin hänelle. Sanon ennen kuolevani kuin lähteväni hänen mukaansa. Silloin hän sanoi, että olimme kaikki tuomituita ja että valkoposkinen sydänkäpyseni oli jo kylmänä ja kiiruhti joelle nauraen mennessään niin pirullisesti, että sydämeni aivan seisahtui. Oh! Hän on murhannut herra Clarken. Helvetti, minkälainen roisto, ärjäisi Everstit Sane ja alkoi kiireesti vetää vaatteita ylleen sinullahan on luodikko huoneessasi, Betty. Miksi et ampunut häntä? Ja miksi et kiinnittänyt enemmän huomiota Vetselin varoitukseen? Sinun olisi pitänyt antaa Clarken tappaa hänet eilen, riehui Isak. Mitäs nyt teemme? Hän palaa ihan varmasti tänne girti ja lauma ulvovia piruja mukanaan. Lähetän levin hänen jälkeensä, niin että hänen juoksunsa loppuu sangen lyhyeen, vastasi Everstit Sane. Menkää, menkää nyt katsomaan, miten, miten herra Clarken laita on. Kyllä, Betty, lähden paikalla. Älä nyt menetä rohkeuttasi. Miller on todennäköisesti surmannut Alfredin ja voi matkaan saattaa paljoa pahempaakin. Tulen heti, EB, kun olen sanonut myöraahille. Hän on melkein puolikuollut säikähdyksestä, Sanoi isak kiiruhtain pois. Hyvä on, mutta älä viivyttele, vastasi Eversti siepaten luodikkonsa ja riensi ulos napittain takkinsa mennessään. Päivän sarastuksen ensimmäinen kajo näkyy jo idästä, mutta sen kalpea valo, uuden päivän airut, ei reipastuttanut tänään mieltä. Mitä oli nouseva aurinko näkevä? Se saattoi valaista pitkää riviä maalattuja intiaaneja, samoin kuin joelta puhaltava virkeä tuuli saattoi kantaa kylään villien hurjan sotahuudon. Ei ihme, että pikku Noua ja hänen veljensä, jotka olivat heränneet hälinään, kavahtivat istumaan pienissä vuoteissaan ja katselivat ympärilleen säikähtyneesti. Ei ihme, että rouvat sane kalpeni. Kuinka monta kertaa hän olikaan nähnyt miehensä tempaavan luodikon ja syöksyvän ulos vaaraan. Bessi, sanoi Betty jos se on totta, en kestä kuulla sitä. Kaikki on minun syytäni. Mitä vielä? Kuulidan Ebin sanovan, että Miller ja Clark ovat ennenkin riidelleet. He vihasivat toisiaan ennen kuin olivat sinua nähneetkään. Alhaalla paukahti ovi, portailta kuului nopeita askeleita ja Isak syöksähti huoneeseen. Betty tuijotti häneen kuolonkalpeana ja kädet povelle painettuina katseissaan kysymys, jota hän ei kyennyt lausumaan. Betty Alfred on vaikeasti haavoittunut, mutta hengissä. Muuta en voi nyt sinulle sanoa, selitti Isak. Bessi ota neula, silkkiä, siteitä, lääkkeitä, kaikkea, mitä tarvitset pahan puukonhaavan sitomiseen, ja tule sukkelaan. Bettyn kalpeille kasvoille levisi lämmin puna, huulet liikkuivat, ja rinnasta pusertui tukahtunut nyyhkytys. Jännitys oli lauennut, ja hän hävisi käytävään kuin varjo. Kahta tuntia myöhemmin, kun Anni tarjoili aamiaista betylle ja myöraahille, astui Everstitsane sisään. Syödä täytyy vaikka mitä tapahtuisi, virkkoi hän kasvoillaan jo hiukan valoisampi ilme. Miller on tehnyt pahaa jälkeä. Kun menin Clarken huoneeseen, Löysin hänet makaamasta vuoteissa puukko Emme tiedä vielä, voimmeko pelastaa hänet. Saanko tulla häntä katsomaan? kysyi Betty Kalpein huulin. Jos alkaa näyttää hyvin pahalta, vien sinut sinne, mutta nyt siitä ei olisi mitään hyötyä. Hermostuisit vain. Emme ole vielä menettäneet kaikkea toivoa. Olivatko he tapelleet vai oliko herra Clarkea lyöty hänen nukkuessaan? Miller kiipesi ikkunasta sisään ja puukotti häntä pimeässä. Kotimatkalla kohtasin vetselin, jota pyysin rientämään viipymättä Millerin jälkeen ja ottamaan selvää, oliko hänen uhkauksessaan girtystä ja intiaaneista mitään perää. Sam löysi tiken tallin takaa aidan kulmauksesta. Koiraparka oli aivan avuton, jalat oli köytetty ja suukin sidottu kiinni. Siinä selitys, miten Miller pääsi niin lähelle taloa ja miksi hän aina pyrki tiken ystävyyteen. Ah, hän on viekas kuin intiaani. Kaikki tämä on ollut hänellä edeltäpäin suunniteltua ja hänellä on ollut jouseensa useampi kuin yksi nuoli. Mutta nyt hän on ampunut viimeisensä, ellen erehdy. Hän on luultavasti jo turvassa takaa ajolta, sanoi Betty. Tällä haavaa kyllä, vastasi Everstit Sane, mutta niin kauan kuin Jonatan ja Vetsel ovat hengissä en anna hyppysellistä ruutia hänen pelastumismahdollisuuksistaan. Kuulen jonkun puhuvan. Lähetin noutamaan jakkia ja majuria. Eversti kiiruhti ovelle. Vetsel, majuri Mäkkollo, Jonatan ja Silastsanet tulivat juuri pihan poikki, kaikki hampaisiin saakka aseissa. Vetsel oli varustautunut pitkälle matkalle. Jalassa oli kahdet säärystimet ja selässä pukinnahkainen reppu. Majuri, pyydän sinua ja Jonathania vartioimaan jokea, sanoi Eversti, ja Silas lähtee Yellow Creekin suuhun tiedustelemaan. Tässä on piiritys tulossa. Voimme olla saarroksissa jo 20 tunnin kuluttua, mutta saattaa mennä kymmenen päivääkin, ennen kuin joudumme siihen pinteeseen. Sillä aikaa panen varustuksen sellaiseen kuntoon, että voimme ottaa hyökkäyksen vastaan. Sinulla on määrä yksi esi, luis. Olisiko sinulla vielä jotakin sanomista? Otan koiran mukaani, vastasi vetsel. Se säästää minulta aikaa. Seuraan Milleriä ja otan selvän girtin puuhista. Olen koko ajan epäillyt Millerin auttavan girtiä ja luulen löytäväni girtin ja hänen punanahkansa sieltä, mihin Miller menee. Jos palaan yöllä, ilmoitan tulostani kolmella huuhkajan huudolla. Hyvä on, Luis, odotamme sinua milloin hyvänsä tuletkin, vastasi Eversti. Betty, tahtoisin hiukan puhua kanssasi, sanoi Vetsel kun betty ilmestyi ovelle. Tule kerrallani polun päähän saakka. Olen pahoillani, että sinun täytyy lähteä. Mutta taits näyttää olevan hyvillään, sanoi betty. Pyydän sinua pysyttelemään mahdollisimman lähellä kotia, betty, sillä tuo Miller on asetellut ansoja sinulle ja intiaanit ovat sotapolulla. Älä ratsastele, vaan pysy kotona. En käyttäydy enää koskaan niin ajattelemattomasti kuin eilen sen lupaan. Olen niin kiitollinen sinulle, Lev, että pelastit minut. Milloin palaat? Ehkäpä en milloinkaan, Betty. Oh, ei. Älä sano niin. Tiedän, että tulet takaisin. Tämä hälinä intiaaneista menee ohi, kuten aina ennenkin, ja kaikki tulee hyväksi jälleen. Kumpa kävisikin niin, Betty, mutta sitä ei tiedä vielä kukaan. Olet menossa vakoilemaan. Valmistautuvatko intiaanit piirittämään varustusta? Luulen niin. Ja jos sattumalta kohtaan Millerin retkelläni, sahan Betyltä terveisiä. Sanojen salattu tarkoitus sai Betyn värisemään. Hän oli kauan sitten kerran leikillään kaivertanut nimensä metsästäjän luodikkoon sillä seurauksella, että Vetsel teki tuhoisasta aseistaan hänen kaimansa. Jos tietäisin sinun olevan menossa vain minua kostamaan, en päästäisi sinua. Se roisto saa kyllä tuomionsa jonakin päivänä, siitä ei pelkoa. En usko hänen pääsevän nyt käsistäni, ja jos niin kävisi, onhan Jonatan jäljellä. Kun tänä aamuna seurasimme Millerin jälkiä jokirantaan, viittasi Jonatan toiselle rannalle ja sanoi, sinä vai minä? Vastasin, minä ja asia oli päätetty. Jääkö herra Clark henkiin, kysyi Betty hiljaa. Niin ainakin toivon. Hän on vankka poika, eikä haava ole kovin paha. Hän on menettänyt paljon verta ja on sen tähden nyt niin heikkona jos hän paranee, on hänellä sinulle jotakin sanomista. Lev, mitä tarkoitat, kysyi Betty nopeasti. Meillä oli eilen illalla pitkä keskusteluja. Et suinkaan mennyt hänen luokseen minusta puhumaan, vai kuinka, sanoi Betty nuhtelevasti. He olivat nyt tulleet paikkaan, johon polku loppui. Vetsel pysähtyi ja laski luodikkonsa perän maahan. Taits katsoi häneen ja heilutti häntäänsä. Kyllä, puhuimme sinusta. Oh! Luis! Mitä, mitä te sitten sanoitte, sammalsi Betty? Katsotko, ettei minun olisi pitänyt puhua sinusta hänelle? En käsitä, miksi sen teit. Olet hyvä ystäväni, mutta hän, ei hän sinulla ole ollut ennenkään tapana puhua minusta. Eipä kyllä, mutta nyt kerroin hänelle kaikki, koska tiesin, miten hänen laitansa oli, koska tiesin, miten sinun laitasi oli ja koska tunsin omankin tilani. "Omankin tilasi", kuiskasi betty. "Niin juuri. Se antaa minulle oikeuden puuttua asioihisi, eikö totta, kun on kysymys sinun onnestasi." "Omankin tilasi", kertasi betty hiljaa. Hän alkoi käsittää, ettei hän ollut ymmärtänyt tätä miestä. Hän katsoi vetseliin. Metsästäjän silmät olivat kosteat ja sanomattoman surulliset. Oh, ei! Ei! Lev! Sano, ettei se ole totta, kirkaisi betty käsiään väännellen. Veljen ystävälliset neuvot, Bessien varoitukset ja vanhan äiti Votkinsin sanat palautuivat mieleen. Hän uskoi nyt ensi kerran, mitä he olivat sanoneet, että Vetsel rakasti häntä. Hänen silmänsä aukenivat, ja hän näki ensi kerran tämän miehen sellaisena kuin hän todellisuudessa oli. Tuhannet eri seikat, joilla Vetsel oli häntä palvellut, sukeltautuivat esiin menneisyydestä kuin velat, joita hän ei voinut milloinkaan maksaa, hänen koruttomat opetuksensa, uskollisuutensa, valpas huolenpitonsa, kaikki mitä oli hänellä nyt annettavana tälle miehelle, jolle hän oli velkaa enemmän kuin elämänsä. Ei mitään. Se oli liian myöhästä. Hänen rakkautensa olisi taltuttanut hänet, tehnyt lopun tuosta yksinäisestä vaeltamisesta ja tehnyt hänestä lempeän ja onnellisen miehen. Niin, Betty, on aika sanoa se sinulle. Olen aina rakastanut sinua, lausui Vetsel hiljaa. Betty kätki kasvonsa käsiinsä ja nyyhkytti, Vetsel pani kätensä hänen vyötäisilleen ja veti hänet luoksensa, kunnes Betyn tumma pää nojasi hänen olkapäähänsä. Siten he seisoivat hetkisen. Älä itke, pikkuinen, lausui Vetsel hellästi. Älä sure minua. Rakkauteni sinuun on ollut elämäni ainoa valokohta. Olen ollut onnellinen läheisyydessäsi älä ajattele minua. Näen sinun ja Alfredin elävän onnellisina kodissanne kirkassilmäisten lapsukaisten keskellä. Teillä on uljas poika, kaimakseni ristitty, ja kun tulen teitä katsomaan, jossaan elää, kerron hänelle tarinoita, opetan hänelle metsien salaisuudet ja miten on ammuttava, seikkoja, jotka tunnen niin hyvin. Olen niin typerä, niin kurja ajatella, että olen ollut niin, niin sokea, että olen kiusannut sinua. Olen niin onneton, ja nyt on liian myöhästä, sopersi Betty nyhkytysten välistä. Älä sure, on parempi näin. Mies, jota rakastat, on kaikin puolin kunnollinen. Hän on sivistynyt ja oppinut. Minulla taas ei ole muuta kuin lihaksia ja nopea silmä, ja niistä on sinulla ja Alfredilla hyötyä vaaraan jouduttuanne. Minun täytyy mennä. Seiso tässä, kunnes olen häipynyt näkyvistä. Suutele minua jäähyväisiksi, kuiskasi Betty. Metsästä ja kumartui ja suuteli häntä otsalle. Sitten hän kääntyi ja poistui nopein askelin suunnaten kulkunsa harjua ylös itää kohti. Päästyään laakeripensa ikkoon metsän reunassa hän katsahti taaksensa ja näki solakan, harmaapukuisen olennon seisovan liikkumattomana kapealla polulla. Hän heilautti kättään ja painui metsän helmaan. Koira katsoi taaksensa, nosti päätään ja ulvahti surullisesti. Sitten sekin hävisi näkyvistä. Noin penikulman päässä asutukselta Vetsel astui ulos metsästä ja laskeutui alas joelle, päämääränä joen läntinen ranta. Hän riisui pukinnahkaiset vaatekappaleensa, levitti ne maahan, asetti repun keskelle ja kääri kaikki pieneen myttyyn luodikon ympärille. Tarttuen sitten luodikkoon juuri lukon yläpuolelta hän kahlasi rintaa myöten veteen ja kääntyi selälleen pitäen luodikkoa vasemmalla kädellä kohti suorasti pystyssä, niin että perä nojasi rintaan. Oikea käsi jäi siten vapaaksi ja pään takaa otetut voimakkaat vedot veivät hänet nopeasti joen yli, joka oli sillä kohdalla syvä ja kapea. Neljännes tunnin kuluttua hän oli jälleen valmis jatkamaan matkaansa. Hän oli nyt kahden penikulman päässä saarelta, jossa intiaanit olivat eilen olleet kätkössä ja jonka kohdalta Miller oli aamulla mennyt virran poikki. Vetsel tiesi Millerin odottavan, että häntä ajetaan takaa, ja että hän koettaisi kaikella mahdollisella viekkaudella johtaa takaa-ajajat harhaan tahi johonkin satimeen. Hän uskoi Millerin yhtyneen intiaaneihin, jotka olivat epäilemättä odottaneet häntä ja asettavan nämä väijymään tien varteen, jonka vuoksi hän päätti koettaa päästä Millerin jäljille kaukana joen länsipuolella. Yritys oli sangen epävarma, koska saattoi käydä, ettei hän löytäisi siten merkkiäkään urkkiasta, mutta Vetsel ei hukannut sekuntiakaan. Hän oli määritellyt suuntansa ja lähti taivaltamaan luodetta kohti mahdollisimman nopeasti, mikä merkitsi häneen nähden sitä, että hän käveli vain silloin, kun ei voinut juosta. Jos Miller oli kulkenut tähän suuntaan, yhdytti Vetsel hänen jälkensä kymmenen penikulman päässä ohajosta mutta metsästäjä ei ollut vielä kulkenut kuin noin penikulman verran, kun koira nosti päätään ja murisi. Vetsel hiljensi kulkuaan ja tähysteli valppaasti joka taholle. Hiukan edempänä Taits alkoi jälleen murista ja painoi kuononsa maahan. Se oli löytänyt jonkun jäljen. Tutkiessaan paikkaa Vetsel huomasi sammalessa kahdet mokkasiinin painanteet. Kaksi intiaania oli kulkenut siitä samana aamuna. Jäljet viittasivat luoteeseen suoraan Vingenundin kylään kohti. Vetsel seurasi niitä koko päivän ja kuuli tuntia ennen hämärän tuloa luodikon kimeän pamauksen. Hetkistä myöhemmin syöksähti tiheiköstä oikealta kauris, joka hävisi samassa näkyvistä metsän halki koukistelevan puron yli loikaten sillä kohdalla oli korkea ja tuuhealatvainen myrskyn juuriltaan repimä puu kaatunut puron poikki. Vetsel ryömi oksien alle. Koira seurasi jäljessä ja kyyristyi hänen viereensä. Juuri ennen pimeätä Vetsel pani merkille, että puron kirkas vesi oli käynyt sameaksi, mistä hän päätteli intiaanien kahlanneen puroon jossakin ylempänä he olivat todennäköisesti kaataneet hirven tahi kauriin ja valmistivat illallistaan. Tunnit kuluivat ja hämärä tiheni synkäksi pimeydeksi. Tähti toisensa jälkeen syttyi taivaalle ja kuun kapea sirppi nousi näkyviin metsäisen harjanteen takaa lännessä, mutta metsästäjä ei hievahtanutkaan. Päärunkoa vasten nojaten hän istui hiljaa ja kärsivällisenä. Keskiyöllä hän kuiskasi jotakin koiralle, ryömi ulos piilopaikastaan ja lähti hiipimään puron vartta ylöspäin. Kaukaa edestäpäin pilkotti leirinuotio ja vetseliltä meni puoli tuntia, ennen kuin hän oli päässyt siitä sadan askeleen päähän. Silloin hän painautui polvilleen ja hiipi äänettömästi pienelle kunnalle, josta oli esteetön näköala leiripaikalle. Pienen aukean keskellä paloi nuotio kirkkaasti loimottaen, ja sen vaiheilla makasi kaksi intiaania sikeässä unessa. Vetsel painoi koiran makuulle, hellitti luodikkonsa ja vetäisi täpparansa, ja alkoi vatsallaan maaten mädellä tuuma tuumalta nukkuvia intiaaneja kohti. Saniaiset huojahtelivat, kun metsästä ja pujotteli he niiden välistä, mutta risukaan ei risahtanut eikä lehtikään kahahtanut. Yötuuli suhahteli leppoisasti puiden latvoissa, puhalsi kirkkaita säkeniä palavista rungoista ja lietsoi kekäleet hehkumaan, lehahti hyväilevästi nukkuvien villien yli, mutta ei voinut varoittaa heitä erästä toisesta tuulesta, kuoleman tuulesta, joka vaani läheisyydessä. Kului noin neljännes tunti. Metsästäjä tuli hitaasti, mutta varmasti yhä lähemmäksi. Kuinka ihmeellisen kärsivällisesti ja maltillisesti tämä kylmäverinen nemesis lähestyikään uhrejaan. Joku toinen intiaanien tappaja olisi todennäköisesti ensin laukaissut luodikkonsa ja rynnistänyt sitten paikalle puukkotahitappara aseenaan. Vetselin laita oli toisin. Ruudin käyttö oli hänestä vasten mielistä. Hän hiipi eteenpäin kuin saalista vaaniva käärme. Hän ojensi toisen kätensä eteensä, painoi sormet sammaleiseen, ensin varovasti ja sitten lujasti, ja veti varman otteen saatuaan ruumiinsa hitaasti käsivarren mitan verran eteenpäin. Lopulta hän nousi ja seisoi hervottomina nukkuvien intiaanien vieressä kuin itse tuomio, jylhänä ja säälimättömänä. Tappara välähti kahdesti ja intiaanit siirtyivät ääntä päästämättä ja ruumiit vain kerran suonenvedon tapaisesti vavahtain, ja sitten oijeten väsymyksen aiheuttamasta luonnollisesta unesta kuoleman iäiseen uneen. Riistettyään tapansa mukaan uhreiltaan päänahan vetsel poistui kiireesti aukealta. Intiaanit olivatkin savneita, vaikka hän oli otaksunut niiden olevan delavareja hän tiesi Millerin punaisten tovereiden kuuluvan jälkimmäiseen heimoon. Sooneiden ilmaantuminen niin lähelle asutusta luitti hänen uskoaan, että yhteinen hyökkäys valkoisia vastaan lähitulevaisuudessa oli tekeillä. Hän ei olisi hämmästynyt, vaikka metsä olisi ollut täynnä punanahkoja. Hän lepäsi loppujen erään tuulenkaataman suojassa koira vieressään. Aamulla hän yhdytti yhden valkoisen miehen ja kuuden intiaanin jäljet, joita hän seurasi koko päivän ja illan melkein puoliyöhön saakka, ennen kuin pysähtyi jälleen lepäämään. Seuraavana päivänä hän saapui puolipäivän tienoilla harjun juurelle, jonka laelta Jonathan Tsane oli katsellut Eversti Crawfordin tuskallista kuolemaa. Vetsel teki nyt lavean kierroksen ja lähestyi kylää vastakkaiselta suunnalta. Laksossa aivan vilisi intiaaneja, jotka häirivät ahkerasti kuin majavat, toiset tarkastelivat ja puhdistivat aseitaan, toiset maalasivat itseään ja toiset tanssivat sotatansseja. Poneja kuormitettiin ja kaikkialla oli sotaretkelle lähdön kiirettä ja hälinää. Tanssit ja laulu jatkuivat puoliyöhön. Päivänkoitteissa Vetsel oli jälleen tähystyspaikallaan. Hiukan jälkeen auringon nousun kuului pitkä huuto, jonka hän arveli ilmoittavan jonkun tärkeän joukkoosaston saapumisesta. Otaksuma oli oikea. Kimeiden kiljahdusten ja hurjan ulvonnan tervehtimänä, jonka kaltaista vetsel ei ollut vielä milloinkaan kuullut, Simon Girti ratsasti kylään sadan shoneen ja parin sadan Detroitista tulleen brittiläisen jääkärin etunenässä. Vetsel kyyristyi vaistomaisesti jääkäreiden pistimet ja punaiset univormut nähdessään. Asutusta vastaan varustautuneen hyökkäysjoukon miesluku nousi Pipen ja Vingenundin soturit mukaan luettuina ainakin kuuteen sataan. Voimaton raivo valtasi Vetselin, kun hän katseli jääkäreiden säännöllisiä rivejä ja intiaanisotureiden kopeata ja voiton varmaa esiintymistä. Miller oli puhunut totta. Fort Henry oli tuomittu. Taits noiden pöyhkeilevien kalkkunakukkojen joukossa on ainakin yksi, joka ei tule näkemään ohiota, lausui hän koiralle. Hän sieppasi kaulastaan betyn antaman luotikukkaron, ravisti kämmenelleen yhden luodin ja leikkasi pehmeään lyijyyn puukkonsa kärjellä kirjaimen kaksoisvee, sitten hän halkaisi luodin puoliväliin, irroitti kurenauhan kukkaron suulta pujotti sen halkeamaan ja puri luodin kiinni. Sen tehtyään hän solmi nauhan huolellisesti koiran kaulaan, viittasi itään ja sanoi, kotiin. Älykäs eläin tajusi heti. Katsoen metsästäjään kirkkailla, ruskeilla silmillään, jotka sanoivat selvästi, koetan parastani, se nuolaisi hänen kättänsä ja katosi metsään parilla pitkällä hypyllä. Vetsel tunsi mielensä keveämmäksi. Hän tiesi, ettei koira väijäisi mitään, ja että sillä oli paljoa suuremmat mahdollisuudet päästä onnellisesti perille kuin hänellä. Kun hän kääntyi katsomaan kylään, paloi hänen silmissään kiihkeä tuli. Hän ei poistuisi paikaltaan, lähettämättä lyijyistä sanansaattajaansa jonkun siellä olian sydämeen. Tähystellen joka taholle hän valitsi vihdoin erään paikan, johon päästyään hän oli kyllin lähellä ollakseen varma laukauksestaan. Hän tutki maaston huolellisesti, puut, kivet, pensaat, heinikot, kaikki, jotka saattoivat kätkeä hänet vartioiden teräviltä silmiltä. Määriteltyään suunnan hän lähti vaaralliselle matkalleen ja oli tunnin kuluttua päässyt harjun juurelle, jossa hän painautui pitkälleen. Edessä oli kapeahko, tiheitä pensaita ja korkeata saraheinää kasvava räme, jonka poikki hän mateli verraten joutuin, vaikka hänen täytyikin oikaista mutaisten ja limaisten silmäkkeiden poikki. Päivää paistattelevat sammakot ja kilpikonnat kaikkosivat sinne ja tänne, sisiliskot vilahtivat koloihinsa, ja pienet suokäärmeet lioukuivat sähisten ja haaraista kieltään väristäen pois tapparan ulottuvilta. Sammakot olivat lopettaneet syvän kurnutuksensa ja säikähtynyt taivaanvuohi pyrähti äkkiä lentoon pesästään saraheinikosta ja kierteli valittavasti huudellen paikan yläpuolella. Tämä huolestutti vetseliä. Tuommoiset pikkuseikat saattoivat herättää jonkun valppaan vartijan huomiota, mutta hän toivoi kaikkien syventyneen sotaisiin askareihinsa niin välittömästi ettei kukaan tullut panneeksi merkille näitä tavallisuudesta poikkeavia asioita. Hän pääsi onnellisesti maissipeltoon rämeen toisella puolella. Laakeripensas, jonka hän oli asettanut päämaalikseen, oli sen toisessa reunassa. Maissi oli nyt lähes puolentoista metrin korkuista. Hän hiipi pellon poikki kenenkään huomaamatta ja lepäsi sitten pensaaseen päästyään joitakin minuutteja aivan hiljaa, sillä hän tiesi saavansa ponnistaa nopeutensa ja voimansa äärimmilleen pian alkavassa kilpajuoksussa. Hän katsahti oikealle nähdäkseen, kuinka pitkältä hänellä oli metsän reunaan. Vain satakunta askelta. Ei mitään hätää. Puiden suojaan päästyään hän kykeni uhmaamaan vaikka Delavarein koko heimoa. Hän tarkasti luodikkonsa, kaatoi uutta ruutia hanan alasimelle Korjasi piikiven asentoa ja nousi varovasti seisoalleen. Vetselin terävä katse huomasi vasemmalta oikealle kartaissaan kylän jokaisen yksityiskohdan. Hän oli melkein sisällä kylässä. Lähimpään Vigvamiin oli tuskin 20 askelta. Hän olisi voinut heittää kiven sotureiden, päälliköiden ja naisten keskelle. Intiaanien päävoima oli kerääntynyt kylän keskustaan, ja brittiläiset seisoivat riveissä hiukan kauempana. Sekä intiaanit että sotilaat lepäsivät aseisiinsa nojaten ja odottivat. Vetsel säpsähti äkkiä rajusti. Erään vahteran alla noin 150 askeleen päässä seisoi neljä miestä vakavasti neuvotellen. Yksi heistä oli intiaani. Vetsel tunsi uljaan ja kopean ryhdin, tuimat kasvot ja muhkean sotapäähineen, joka ei voinut kuulua kenellekään muulle kuin Vingenundille, Delavarein vanhimmalle. Eräs brittiläinen upseeri seisoi hänen vieressään loistavassa univormussa. Girti, Luopio ja Miller, Petturi, täydensivät ryhmän. Vetsel vaipui polvilleen. Hiki pusertui hänen kasvoilleen. Tuo voimakas ja vapisi, mutta vain kihkosta. Eikö Girti, valkoinen intiaani, uudisasukaspoloisten surma, ollut nyt aseen ulottuvilla, joka ei erehtynyt milloinkaan? Eikö se verenhimoinen päällikkö, joka oli kerran ruoskinut ja kiduttanut häntä, ja joka oli polttanut elävältä Crawfordin, ollut tuossa aivan hänen edessään? Julma riemu valtasi hetkeksi Vetselin. Hän siveli hellästi pitkän luodikkonsa mustaa piippua. Nyt, jos milloinkaan, hän riemuitsi taidostaan, taidosta, joka teki hänelle mahdolliseksi osata välimatkalta, joka erotti hänet noista miehistä, oravaa silmään. Mutta tämä tunne kesti vain pari silmän räpäystä. Hän tiesi, että hänen oli toimittava aikaa hukkaamatta. Hän nousi jälleen pystyyn ja tähysti oksien lomasta. Millerin tummat kasvot kääntyivät samassa suoraan häntä kohti. Vetsel vavahti kuin hyppyyn painautunut ylös ponnahtava tiikeri. Rajattomassa riemussaan sen johdosta, että hän oli vihdoinkin päässyt pyssyn kantaman päähän suuresta intiaanivihollisestaan, hän oli kokonaan unohtanut miehen, jota hän oli seurannut kaksi vuorokautta. Hän oli unohtanut Millerin. Hän saattoi ampua vain yhden laukauksen ja Betty oli kostettava. Hän kiristeli hampaitaan. Delavaripäällikkö oli yhtä turvassa kuin jos hän olisi ollut tuhannen penikulman päässä. Tämä tilaisuus, jota hän oli odottanut monta vuotta, ja jonka varteen ottaminen olisi vienyt hänet huomattavasti lähemmäksi elämänsä päämäärää, luisui täten hänen käsistään. Kiusaus oli melkein voittamaton. Vetselin kasvot olivat kalpeat, kun hän kohotti luodikkonsa, ja hänen tumma silmänsä hehkui kostonhimoisesti – kun hän katseli piippua pitkin. Jyvä suuntautui ensin brittiläiseen upseeriin ja sitten girtin leveään rintaan, siirtyi vastahakoisesti sivulle, viivähti silmänräpäyksen vingenundin sydämen paikkeilla ja pysähtyi lopulta Millerin tummien kasvojen kohdalle. Betyn puolesta mutisi hän hammasten välistä ja painoi liipasinta. Kimakka pamaus herätti henkiin tuhannet kaiut. Kun laukaus rikkoi hiljaisuuden, piti Miller parhaillaan puhetta vilkkaasti elehtien. Käsi putosi herpaantuneesti sivulle. Hän seisoi sekunnin ajan pystyssä, pää valahti kumaraan ja ruumis huojui silmin nähtävästi. Sitten hän suistui suulleen hiekkaan ja jäi siihen liikkumattomana makaamaan. Hän oli heittänyt henkensä jo kaatuessaan. Kuoleman hiljaisuus. Vingenund, joka ei ollut siitä huolimatta, että hän oli julma ja leppymätön intiaani, milloinkaan pettänyt ketään, viittasi pieneen reikään Millerin otsassa ja nyökäytti juhlallisesti päätään. Ihmettelevät intiaanit seisoivat ensin kuin maahan naulittuina, mutta syöksyivät sitten miehissä maissipellolle, jota reunustavat laakeripensaat etsittiin tarkkaan. Mullassa oli useita mokkasiinin jälkiä ja ilmassa leijaili suvituuleen haihtuen valkoinen savuhattara, mutta muuta ei näkynyt. 12. luku. Alfred Clark häilyi elämän ja kuoleman välillä. Millerin isku ei ollut, vaikka haava olikin syvä ja vaarallinen, vioittanut arimpia elimiä, mutta runsas verenvuoto teki tilanteen arveluttavaksi. Ilman ihmeellistä elinvoimaansa Alfred ei olisi läpäissyt ensimmäistä päivää. Rouvat Sane, joka oli saanut tehtäväkseen sitoa haavan, pudisti päätään nähdessään iskun suunnan, mutta tarkastellessaan haavaa lähemmin hän huomasi, että puukko oli johonkin kylkiluuhun kilpistyen luiskahtanut keuhkoista syrjään. Haava pestiin, neulottiin ja sidottiin, ja sairasta vartioitiin huolellisesti, ettei hän pääsisi repimään siteitä pois. Nuorukaisen luota tullessaan rouvat kohtasi joka kerta ovella betyn, jonka kalpeat ja kukkeutensa menettäneet kasvot kertoivat rauhattomasta odotuksesta ja unettomista öistä. Betty, etkö tahtoisi mennä varustukseen ja päästää rouva Martinin tunniksi tahipariksi, kysyi rouvatsane eräänä päivänä tullessaan kotiin uupuneena ja rasittuneen näköisenä. Olemme molemmat aivan lopussa, eikä Nilmetsar voinut tulla. Klaakon tajuton eikä tunne sinua, sitä paitsi hän nukkuu parhaillaan. Betty kiiruhti kapteeni boksin asuntoon, jossa Alfredia hoidettiin, ja koputti sykkivin sydämmin ovelle. Ah, sinäkö se olet, betty kultaseni, lausui eräs äidillisen näköinen, pikkuinen ja pyöreä nainen, joka avasi oven. Astu sisään vain. Hän nukkuu nyt, poika parka, ja ensi kerran luonnollista unta. Hän on hourinut kuin villitty kaksi vuorokautta. Mitä minun on tehtävä, rouva Martin, kuiskasi Betty. Vain pitää häntä silmällä. Jos tarvitset minua, lähetä joku pojista minua hakemaan. Palaan niin pian kuin voin. Karkoita kärpäset, niistä on semmoinen vastus, ja valele hänen päätään aina vähän päästä jos hän herää ja pyrkii istumaan, älä päästä, ja jos hän on kovin levoton, puhele hänelle. Hän on heikko kuin kissanpentu. Nyt minun täytyy mennä, kultaseni. Betty jäi yksin pieneen huoneeseen. Vaikka hän oli käynyt istumaan vuoteen viereen, ei hän ollut vielä tohtinut katsoa Alfrediin. Taisteltuaan hetkisen liikutustaan vastaan hän kääntyi ja katsahti sairaaseen. Alfred lepäsi selällään, ja vaikka päivä oli lämmin, oli hänet peitetty paksulla huovalla. Ikkunasta tulviva valo osui hänen kasvoilleen. Kuinka valkeat ne olivatkaan? Entisestä terveestä punasta ei näkynyt pienintäkään jälkeä. Otsa oli kuin kiilloitettua marmoria, silmäin alustat olivat painuneet tummiksi, ja kasvoilla oli kauttaaltaan tuskan ja äärimmäisen väsymyksen leima. On hetkiä, jolloin naisen rakkaus ilmenee hellänä äidillisyytenä, ja kun Betty katseli vuoteella lepäävää miestä, näytti tämä hänestä vain avuttomalta lapselta. Hän tunsi sydämensä lämpenevän sairasta kohtaan, unohti ylpeytensä, sieluntusina kansaa ja pettymyksensä, ja muisti vain sen, että tämä voimakas mies makasi tuossa kuoleman kynnyksellä hänen tähtensä osoittamansa ritarillisuuden ja sankarillisuuden uhrina. Menneisyyden katkerat muistot häipyivät olemattomiin ja niiden tilalle vierähti suuri anteeksiantamuksen aalto, voimakkaana, suloisena ja toivoa herättävänä. Hänen rakkautensa murtautui esiin kuin liekki, joka kauan salassa kyteneenä leimahtaa ylös ensimmäisen vihurin tullessa, kun hän kosketti kädellään sairaan otsaa. Tunti kului. Betty oli rauhoittunut ja oli nyt onnellisempi kuin moneen kuukauteen. Potilas nukkui levollisesti. Naisellinen uteliaisuus sai Bettyn katselemaan ympärilleen huoneessa. Takan yläpuolelle oli ripustettu miekka, pistoolivyö ja kaksi muotokuvaa, joista toinen esitti ystävällisen näköistä, hienopiirteistä naista, varmasti Alfredin äitiä, päätteli Betty vaistomaisesti. Hän katseli hellästi noita kasvoja, jotka muistuttivat vuoteella lepäävää nuorukaista. Toinen kuva esitti kaunista tyttöä, jonka tummat ja kiehtovat silmät tekivät pettyyn omituisen vaikutuksen. Oliko tuo Alfredin sisar vai joku toinen? Hän ei voinut sille mitään, että hän tunsi jonkinlaista kateutta tuota tuntematonta kohtaan, ja hän närkästyi huomatessaan vertaavansa noita kasvoja omiinsa. Hän käänsi sille selkänsä ja jatkoi tarkastelua. Oven yläpuolella oli leveälierinen, parilla kotkansulalla koristettu hattu ja erässä nurkassa permannolla pitkävartiset saappaat, satula ja suitset. Pöydällä oli hujan hajan intiaanipiippuja, tupakkakukkaroita, kannuksia, silkkihuiveja ja muita esineitä. Hänet valtasi äkkiä sellainen tunne, että joku katsoi häneen. Hän kääntyi arasti vuoteille päin ja säpsähti nähdessään teräksen sinisen silmäparin tuijottavan kiinteästi häneen. Hän oli vähällä pudota tuoliltaan, mutta muisti samassa, ettei Alfred, joka oli ollut pari päivää tajuton, voisi vielä tuntea, kuka hänen vuoteensa vieressä istui. Äiti, sinäkö se olet, kysyi Alfred hiljaa. Kyllä, vastasi Betty muistaen saamansa neuvot, miten sairasta oli kohdeltava. Luulin sinun olevan sairaana. Niin olin, mutta olen jo parempi. Olet nyt itse sairas. Päätäni kivistää niin. Salli minun muuttaa käärettä. Kuinka kauan olen ollut kotona? Vetty vaihtoi uuden kääreen kuumalle otsalle. Alfred otti häntä kädestä ja katsoi häneen hetkisen ihmetellen. Äiti olin jollakin tavalla saanut sellaisen käsityksen, että olit kuollut. Se on varmasti ollut unta. Olen hyvin onnellinen, mutta sanohan, onko minulle tullut tänään kirjettä. Betty pudisti päätään voimatta puhua. Hän huomasi sairaan elävän menneisyydessä ja odottavan kirjettä, jonka hän, Betty, olisi ilolla kirjoittanut, jos hän olisi ollut asiasta tietoinen. Ei mitään vastausta ja siitä on jo niin kauan. Se tulee huomenna, kuiskasi betty. Tuota olet nyt sanonut joka päivä, äiti, huokaisi sairas ja alkoi käännellä päätään levottomasti puoleen ja toiseen. Eikö hän vastaa minulle milloinkaan? Pitää minua tässä epävarmuudessa ei ole hänen tapaistaan, sillä hän on maailman suloisin ja uskollisin tyttö. Kun paranen, äiti, otan selville, rakastaako hän minua. Siitä olen varma. Tiedän, että hän rakastaa sinua, vastasi Betty hiljaa. Olet hyvin kiltti sanoessasi niin, jatkoi sairas kuumehoureista puhettaan. Jonakin päivänä tuon hänet luoksesi ja teen hänestä tämän vanhan kodin kuningattaren. Olen tästä lähtien parempi poika, enkä karkaa enää tieheni olen tuottanut äiti kullalle monta murhetta, mutta nyt se kaikki on ohi. Kulkuri on palannut kotiin. Suutele minua ja toivota minulle hyvää yötä, äiti. Betty katseli häntä silmät kyynelissä. Hän oli tietämättään yhä uudelleen sivellyt otsalle valahtanutta, kosteata tukkaa. Sääli ja hellyys olivat saaneet hänet unohtamaan itsensä kokonaan, ja kun sairas lausui viime sanat, kumartui hän ja suuteli häntä suulle. Ken olette? Ette ole äitini. Hän on kuollut, huudahti Alfred rajusti ja alkoi pyrkiä ylös tuijottaen Bettyyn luonnottomasti loistavin silmin. Betty hellitti nopeasti kääreen ja painoi hänet takaisin vuoteelle. Mitä hän olikaan tehnyt? Kaamea ajatus oli iskenyt hänen mieleensä jospa Alfred ei ollutkaan hourinut, vaan oli teeskennellyt koko ajan. Oh, hänen täytyi päästä pois täältä. Portailta kuului askeleita ja Betty kiiruhti ovelle. Tulia oli rouva Martin. Voit mennä nyt kotiin ja olla aivan rauhallinen, sillä meillä on riittävästi hoitajia yön ajaksi. Hänen pitäisi alkaa nyt tulla vähitellen tajuihinsa paranemisen edistymisestä päättäen. Poika parka. Suokoon Jumala hänen tulla terveeksi. Onko hän ollut kiltti? Kaipasiko hän erästä nuorta neitiä? Älä huoli, Betty, salaisuus on hyvässä tallessa. Hän ei saa milloinkaan tietää sinun olleen täällä, ellet itse kerro siitä. Sillä aikaa oli Everstillä ollut työtä aamusta iltaan. Intiaanien hyökkäystä odottaessaan uudisasukkaat olivat vahvistaneet linnoitustaan ja varustautuneet mahdollisimman hyvin jatkuvankin piirityksen varalta. Kaikki arvokkaampi irtaimisto oli kerätty paalutuksen sisäpuolelle pois saaliinhimoisten punanahkojen saatavilta. Hevoset ja karja ajettiin aitaukseen ja varustusrakennukseen varastoitiin heiniä, viljaa ja muita elintarpeita kuormittain. Rajaseudulla ei oltu milloinkaan nähty sellaista kiihtymystä ja levottomuutta. Fort Pittistä, Short Creekistä ja muilta asutuksilta tulleet sanansaattajat vahvistivat todeksi huhun, että kaikki Ohajon varsilla asuvat heimot valmistautuivat sotaan. Etäisimmät asutukset, kuten esimerkiksi Fort Henry, eivät olleet siihen saakka tienneet juuri mitään brittiläisistä, sillä läntisellä rajaseudulla oli vallankumouksesta huolimatta ollut koko ajan verraten rauhallista, ellei oteta lukuun eri intiaaniheimojen tekemiä satunnaisia ryöstöretkiä. Mutta nyt oli kaikenlaisia huvuja liikkeellä, toinen toistaan hurjempia, Washington oli lyöty, Englanti ja Lännen yhtyneet heimot olivat tehneet liiton, ja Girtyllä oli brittiläiset joukot tukenaan. Nämä ja monet muut hälyttävät sanomat levisivät kulovalkean nopeudella asutukselta toiselle. Eversti Crawfordin kuolema oli tehnyt kaikkialla järkyttävän vaikutuksen. Rajaseudulle levisi yleisen surun mieltä synkistävä hämärä ja kostoa hautovan vihan tuhoa ennustava katkeruus. Crawford oli ollut niin nerokas ja suosittuja viimeistä, onnetonta retkeään lukuun ottamatta, niin menestyksellinen johtaja – että hänen kuolemansa oli melkein kansallinen onnettomuus. Se ei koskenut keneenkään niin raskaasti kuin Washingtoniin itseensä, sillä Crawford oli ollut hänen valioystävänsä. Everstit sane oli varma siitä, että brittiläiset ja intiaanit olivat päättäneet hyökätä Fort Henryn kimppuun. Fort Pittistä viimeksi saapunut lähetti ilmoitti, että Millerin tuntomerkit soveltuivat yhteen niistä kymmenestä sotilaasta, jotka olivat karanneet Fort Pittistä vuonna 1778 girtin, McElliottin ja Mäkkeen kerralla. Sane tiesi nyt, että Miller oli girtin miehiä ja niin ollen brittiläisten palveluksessa. Ja koska Girtyllä oli nyt tiedossaan varustuksen heikot kohdat, miehistön lukumäärä ja kaikki piirittäville tärkeät asianhaarat, ei Everstit-Sanella, ja hänen miehillään ollut muuta neuvoa kuin puolustautua mahdollisimman sankarillisesti. Jonathan Tsane ja majuri Mäkkolo vartioivat jokea. Vetsel oli hävinnyt kuin maa olisi miellyt hänet. Toiset eivät uskoneet hänen enää palaavan, mutta Eversti Tsane odotti hänen ilmestyvän kylään millä hetkellä hyvänsä, kuten hän oli tehnyt niin monta kertaa viimeksi kuluneiden kymmenen vuoden aikana ja tuovan tarkat tiedot intiaanien hankkeista. Mutta päivät kuluivat eikä mitään kuulunut. Saatuaan kaikki kuntoon uudisasukkaat odottivat ensimmäistä merkkiä vihollisesta, mutta, kun ei mitään näkynyt, rauhoittuivat he ja alkoivat uskoa, että hälytys oli ollut aiheeton. Alfred Clarken toipuminen oli edistynyt säännöllisesti ja keskeytyksettä, ja vihdoin valkeni päivä, jolloin hän sai nousta vuoteistaan ikkunan ääreen istumaan. Hänen sydämensä sykähteli ilosta, kun hän katseli vihreätä metsää ja alhaalla kaartuvaa leveätä virtaa ja kuunteli lintujen laulua ja mehiläisten rauhoittavaa hyminää. Aurinko paistoi kirkkaasti ja ilma oli täynnä kukkien tuoksua. Elämä oli ihanaa. Hän hymyili säälivästi entistä huimapäisyyttään muistellessaan. Hän ei ollut rakastanut elämää. Synkkinä hetkinään hän oli usein ajatellut, että se oli tuskin elämisen arvoistakaan. Mikä järjetön tunne! Hän oli ollut aivan haudan partaalla, mutta hänet oli pelastettu kuoleman synkästä virrasta, ja juuri se oli opettanut hänet käsittämään hengittämisen ilon, rakkauden autuuden ja elämän sulouden. Hän päätti, ettei hänen elämässään saisi enää esiintyä minkäänlaista tarkoituksettomuutta ja sinne tänne ajelehtimista. Jos se, mitä Vetsel oli sanonut, oli totta, jos hän ei ollut todellakaan rakastanut toivottomasti, oli hänen onnenmaljansa ylitsevuotavainen. Hän muisteli hämärästi, että hänelle oli sairauden aikana tapahtunut jotakin merkillistä, jotakin sellaista, joka nousi alituisesti hänen mieleensä kuin jonkun kauan sitten unohtuneen lempisävelen katkelma. Hän koetti päästä siitä selville, mutta kaikki oli niin epämääräistä ja kuin sankkaan sumuun verhoutunutta, ettei hän saanut siitä mitään lopullista käsitystä. Isak Tsane ja Myera tulivat iltapäivällä häntä tervehtimään. Alfred, voinpa tuskin sanoa, kuinka iloinen olen nähdessäni sinut jälleen ylhäällä, sanoi Isak Alfredin kättä puristaessaan. Mutta olitpa totisesti lujilla. Myöraahin ujo, mutta kaunopuhelias tervehdys oli mitä suloisin. Hän ojensi Alfredille pienen kätensä ja lausui kuvaannolliseen tapaansa. Myöraa on onnellinen teidän ja toisten tähden. Olette väkevä kuin länsituuli, joka ei raukene milloinkaan lepoon. Myöraa ja minä lähdemme tänä iltana ja tulimme sanomaan sinulle jäähyväiset. Aiomme ratsastaa 15 penikulmaa alaspäin ja mennä siellä joen yli, ettemme kohtaisi intiaaneja. Mitä myöraa pitää nyt olostaan täällä? Hän on viihtynyt erinomaisen hyvin. Betty ja hän ovat ihan rakastuneet toisiinsa. On hiivittävää kuulla Bettyn koettavan puhua vyandotien kieltä ja katsella myöraahin hämminkiä, kun Betty opettaa hänelle hienoa käytöstä. Voinpa kuvitella, että sitä olisi mielenkiintoista nähdä. Mutta etkö antaudu suureen vaaraan palatessasi nyt Vyandotien luo? Sitä on vaikea sanoa. Olen joka tapauksessa sitä mieltä, että minun on parempi palata tarhen kylään, ennen kuin vihollisuudet ovat alkaneet. Tahdon päästä sinne ennen girtia tahi jotakin hänen kätyriään jos sinun todellakin täytyy lähteä, niin toivotan teille onnea matkalle ja pikaista jälleen näkemistä. Niin, vanha Veikko, vastasi Isak sydämellisesti. Ja kun tulen myöraahin kanssa takaisin Fort Henryyn, toivon tapaavani sinut täysin terveenä. Ole hyvällä mielellä ja voi hyvin. Hyvästi. Isak ja myöraah varustettiin huolellisesti pitkälle matkalleen etäiseen kotiinsa he ratsastivat samoilla poneilla, joilla he olivat saapuneet asutukselle, ja Eversti oli antanut isakille yhden omista hevosistaan kuormahevoseksi. Sen selkään oli sälytetty peitteitä, vaatteita ja eväitä, niin että pitkän ratsastuksen erämaan halki piti täten käydä verraten mukavasti. Seuraamme vanhaa polkua pirstoutuneelle pähkinäpuulle saakka, jonka kohdalta menemme joen yli, selitti Isak Everstille. Länsipuolelle päästyämme olemme kahdessa päivässä perillä. Uskon teidän suoriutuvan kaikesta onnellisesti, vastasi Eversti. Vaikka kohta isimmekin intiaaneja, en pelkää, sillä minullahan on suojelija mukanani, virkkoi Isak taluttaen myöraahin ponin portaiden eteen. Hyvästi, myöraa, sanoi Betty syleillen ja suudellen intiaanityttöä. Hän on sinun, mutta muista, että hän on meille rakas. Sisareni ei tunne myöraahia. Valkoinen kotka tulee takaisin. Hyvästi, Betty. Älä itke, sillä palaan pian luoksesi jälleen. Ja kun tulen, toivon saavani olla vieraana juhlassa, jossa sinä olet päivän sankari. Hyvästi, hyvästi. Ponit lähtivät vireästi liikkeelle. Tien mutkassa Isak ja Myöraa kääntyivät katsomaan taaksensa ja heiluttivat käsiään, kunnes tiheä lehdistö kätki heidät näkyvistä. Niin, tämähän on kaikki aivan luonnollista ja mikäli ymmärrän aivan paikallaan, mutta olisin siitä huolimatta suonut Isakin jäävän tänne, jahka ili Zane. Halloo! Kuka siellä? Herra Jumala! Taits! Ensimmäinen huudahdus oli johtunut siitä, että Betty oli lähtenyt juoksemaan rantaan ja palasi nyt koiraansa taluttaen, joka nilkutti vaivalloisesti hänen vieressään. Huomatessaan Everstin se alkoi uikuttaa ja ryömi hänen jalkoihinsa. Se oli likomärkä ja mudan tahrimaa ja kaunis ja välkkyvä turkki oli parista kohdasta veressä. Silas, Jonatan, huusi Everstit sane. Tulkaapas tänne. Taitz on palannut yksinään ja melkein seulaksi ammuttuna. Mitähän se merkitsee? Intiaaneja vastasi Jonatan kiiruhtain portaita alas, silas ja rouvatsane kintereillään. Se tulee kaukaa. Katsohan käpäliä. Haavoja täynnä, jatkoi Jonatan. Ja se on ollut lähellä Vingenundin kylää. Näetkös tuota punaista savea sen jaloissa? Täällä ei ole minun tietääkseni punaista savea missään muualla kuin Delavarein kylän läheisyydessä. Onko tiken laita huonosti, kysyi Betty. Se on juoksunsa juossut, poika parka. Ammuttu läpi, selitti Silas. Että se onnistui sentään pääsemään kotiin. Ei hän toki. Vanha taits kultani, sanoi Betty laskeutuessaan nurmikolle, ja kohottaessaan hellästi koiran pään syliinsä. Mutta mikä tämä on? Jack, tulehan katsomaan. Sillä on joku nauha kaulassaan, ja Betty osoitti kiihkeästi ohutta nauhaa, joka oli painunut melkein näkymättömiin tiheään turkkiin. Ei, mutta. Sehän on sen luotikukkaron nauha, jonka vetsel voitti isäkin hääpäivänä. Varmasti joku sanoma leviltä. Tosiaankin. Muistan selvästi tuon nauhan. Tämäpä omituista. Irroita se, Jack, sanoi Everstitsane. Kun Jonatan oli katkaissut nauhan ja nosti sen ylös, näkivät kaikki luodin. Everstitsane tarkasteli sitä ja näytti toisille, mitä siihen oli kaiverrettu. Kirjain kaksoisvee, tarkoittaako se vetseliä, kysyi hän ei vaan sanaa vuor, yhtä suuri kuin sota. Varoitus Vetseliltä, siitä ei ole epäilystäkään, vastasi Jonatan. Hän on jotenkin saanut tietää hyökkäyksen olevan nyt tekeillä, ja tilanne on varmaankin ollut sellainen, että hän on suuresti epäilyt, onnistuisiko hänen päästä siitä meille kertomaan. Sen tähden hän lähetti Tigen kotiin, ja Tigeäkin on ammuttu matkalla. Kaikkien huomio kohdistui koiraan, joka oli hetkeksi unohtunut. Sen pää vierähti betyn polvilta, ruumis vavahti ja se koetti pyrkiä jaloilleen, mutta voimat olivat lopussa. Se ryömi aivan betyn jalkoihin ja katsoi häneen melkein inhimillisen liikuttavasti. Sitten painuivat silmät kiinni ja ruumis herpaantui. Taits oli kuollut. Kaikki ohi, betty. Taits on poissa, mutta säilyy aina mielessämme, sillä se oli loppuun saakka uskollinen. Jonathan, kerro majurille vetselin varoituksesta ja kiiruhtakaa molemmat vartiopaikoillenne. Silas, lähetä kapteeni Box puheilleni. Tuntia myöhemmin odottivat kyläläiset rukoushuoneen kellon alkavan soida merkiksi siitä, että heidän oli kiiruhdettava varustukseen. Everstitsanen illallispöydässä ei kuultu sinä iltana hilpeitä leikkipuheita eikä rattoisaa keskustelua. Rouvatsanen näytti huolestuneelta, Betty istui kalpeana ja äänettömänä, ja Everstikin tuijotti synkästi lautaseensa. Lapset, joita tämä vakavuus oudostutti, olivat ryhmittyneet äidin helmoihin. Pimeys kietoi vähitellen kaikki vaippaansa ja sai mielialan hiukan keventymään, sillä intiaanit hyökkäsivät asutuksille vain aniharvoin pimeän tultua. Kapteeni Box pistäytyi sisään, ja hän ja Eversti keskustelivat hiljaa. Pyydän teitä lähtemään heti aamun sarastaessa Soot Kriikiin lisäväkeä hakemaan. Lähetän majurinkin sinne samalle asialle, mutta eri tietä. Odotan tänä yönä tietoja Vetseliltä. Hän on 12 kertaa astunut tuon kynnyksen yli sellaisia uutisia tuoden, ettei intiaanien suunnittelemista yllätyksistä ole tullut mitään. Ja olen varma, että hän tulee nytkin. Mitä se oli, kysyi Betty, joka istui kynnyksellä. SSHH kuiskasi Eversti nostain sormeaan. Ilta oli tyyni ja lämmin. Everstin kuiskausta seurasi niin syvä hiljaisuus, että kukin kuuli sydämensä lyönnit. Sitten kuului joelta huuhkajan huuto, johon vastattiin heikosti etäältä, saaren suunnalta. Sanoinhan minä. Hetkisen kuluttua olemme selvillä kaikesta, huudahti Eversti. Ensimmäinen huuto oli Jonathanin, ja siihen vastattiin. Hetket kuluivat äärettömän hitaasti. Lapset olivat nukahtaneet karhuntaljalle. Rouvat Sane ja Betty olivat kuulleet Everstin sanat ja istuivat nyt kasvot kalpeina ja odottivat hermostuneesti, tietämättä itsekään, mitä. Alhaalta alkoi kuulua tuttuja askeleita, pimeydestä ilmestyi jonkun roteva vartalo, se läheni, nousi portaita ylös ja astui kynnyksen yli. Vetsel huudahti Everstit Sane ja kapteeni Boks hän se todellakin oli. Mutta minkä näköisenä? Vaatteet ja säärystimet olivat likomärät, repaleiset ja mutaan ryvettyneet, ja vain luodikko ja ruutisarvi olivat kuivat. Kasvot olivat aavemaisen valkoiset, lukuun ottamatta ohimossa näkyvää luodinraapaisua, josta oli vuotanut verta alas poskelle, ja silmät hehkuivat luonnottomasti. Vetsel oli sillä hetkellä kaamea nähdä. Everstitsane, Sane, olisin tullut jo pari päivää sitten, mutta tielleni osui joukko savneita, joista en tahtonut päästä mitenkään erilleni. San ilmoittaa, että Girti on tulossa tänne 400 punanahan ja 200 brittiläisen kanssa. Hyvä Jumala, huudahti Everstitsane. Sane. Metsästäjän uutinen oli niin peloittava, että hänkin tyrmistyi. Kirkonkellon kaikuva ja selkeä kumahdus rikkoi yön syvän hiljaisuuden. Se äännähti vain kerran, mutta kaiku toistui moninkertaisesti harjujen rinteistä, ja sen yksi, kumahtava läppäys kajahti kuin laukaus. Kyläläiset melkein odottivat kuulevansa villien hirveän sotahuudon heti sen jälkeen, huudon, joka merkitsi monelle hävitystä ja kuolemaa. 13. luku Aamun tullessa olivat kaikki uudisasukkaat kerääntyneet varustukseen, lukuun ottamatta Everstit Sanea, hänen veljeään Jonathania, Neikeri Samia ja Martin Vetseliä. Everstit Sane oli jo kauan sitten päättänyt käyttää taloaan ulkolinnakkeena, jos asutukselle vielä hyökättäisiin. Intiaanit olivat jo kahdesti polttaneet sen poroksi, jonka vuoksi Eversti oli nyt kerännyt ympärilleen nämä miehet, jotka olivat kaikki mestariampujia, suojellakseen omaisuuttaan ja antaakseen samalla tehokasta apua varustukselle. Fort Pittistä oli varhain aamulla saapunut vene, joka kuljetti kanuunan kuulia Louisvilleen, ja kapteeni Sallivön oli pyytänyt saada jäädä Fort Henryyn kolmen seuralaisensa kerralla. Everstitsane oli nimittänyt veljensä Silasin varustuksen päälliköksi, koska kapteeni Box ja majuri Mäkkollo olivat kumpikin lähteneet lisäväkeä hakemaan. Salliven ilmoitti Silasille intiaanien ampuneen heitä matkalla, ja että he pyysivät päästä varustuksen turviin, kun hän ja hänen miehensä tarjoutuivat vapaaehtoisesti ottamaan osaa varustuksen puolustukseen, otettiin heidät mielihyvällä vastaan. Varustukseen sulkeutuneen pienen varusväen lukumäärä nousi kaiken kaikkiaan 42 henkeen, ampumataitoiset pojat ja naiset mukaan luettuina. Viime valmistukset oli tehty ja uudisasukkaat odottivat nyt vihollisen ilmestymistä. Silloin tällöin lausuttiin joku sana. Lapset oli sijoitettu paikkoihin, jossa ne olivat luodeilta turvassa. Ne olivat painautuneet lähelle toisiaan ja katselivat ympärilleen äänettöminä ja peloissaan. Kalpeita, mutta päättäväisiä naisia tuli ja meni, Toiset kantoivat vettä ja toiset ruokavakkoja, yhtäällä revittiin siteitä ja toisaalla tähysteli tuimakatseisia miehiä ampumaaukoista, kaikki kuunnellen, milloin sotahuuto kajahtaisi. Heidän ei tarvinnut odottaa kauan. Ennen puolta päivää alkoi kuulua huutoja ja hetkisen kuluttua vilisi vastakkaisella rannalla sadoittain intiaaneja. Joella syntyi vilkas liike ja sen selkeä ja rauhallisesti juokseva vesi muuttui käden käänteissä mutaiseksi, loiskuvaksi ja ryöppyäväksi virraksi. Ratsastavat soturit ajoivat ratsunsa törmää alas veteen, toiset kyhäsivät lauttoja ja kuljettivat siten aseensa ja ampumatarpeensa yli, ja toiset uivat kuormahevosten suitsista kiinni pitäen. Intiaanien jäljessä seurasi pataljoona brittiläisiä sotilaita. Tunnin kuluttua seisoi koko armeija jokitörmällä vajaan 300 metrin päässä varustuksesta. Heillä ei näyttänyt olevan mitään kiirettä ryhtyä hyökkäykseen. Varsinkin intiaanit näyttivät nauttivan tästä rauhasta ennen myrskyä, kun he käyskentelivät huolettomina edestakaisin tahi seisoskelivat ryhmissä varustusta katsellen, näkyivät kaameat sotamaalaukset ja peloittavat sotakoristeet yksityiskohtaisen selvästi. He riemuitsivat. Työyhdöt ja kotkansulat häilyivät ylpeästi aamutuulessa. Silloin tällöin kajahti sooneiden omituisen katkonainen sotahuuto uhkaavasti ja ponnella. Sotilaat sijoitettiin toiselle sivustalle turvallisen välimatkan päähän varustuksesta. Niiden punaiset takit ja välähtelevät pistimet olivat useimmille uudisasukkaille jotakin aivan uutta. Hallo siellä, huusi eräs mustalla hevosella ratsastava mies käskevästi. Mitä asiaa, Girti? vastasi silas Sane. Vaadimme ehdotonta antautumista. Ei koskaan, huusi silas. On parempi, että otatte hieman ajatusaikaa. Näette meitä olevan niin paljon, että valtaamme varustuksen tunnissa. Se on vielä näkemättä, huudettiin jostakin ampuma-aukosta. Kului tunti. Sotilaat ja intiaanit loikoilivat nurmikolla tahi kuljeskelivat törmällä, ja intiaanit kajahduttivat silloin tällöin raivoisan ulvonnan, joka oli julmassa kiihkossaan kauhea kuulla. Kun tunti oli kulunut loppuun, ratsasti kolme miestä aukealle varustuksen eteen. Yhdellä oli metsästäjän tavallinen pukinnahkainen puku, toisella brittiläisen upseerin univormu ja kolmas oli intiaanipäällikkö, jonka jäntevä ja ryhdikäs vartalo oli vyötäisiä myöten alaston. Tahdotteko antautua, kysyi luopio kopeasti. Emme. Menkää kotiin Akkojenne luo, kiljaisi Sallivön. Olen kapteeni Prat kuningattaren jääkäreistä. Jos antaudutte, takaan teille kuningas suojeluksen, huusi upseeri. Menköön kuningas Yrjö helvettiin. Lähtekää tiehenne ja viekää Hamiltonille terveisiä, ettei koko brittiläinen armeijakaan voi pakottaa meitä antautumaan, ärjyi Jubennet. Ellette luovu vastarinnasta, poltamme varustuksen ja hävitämme koko asutuksen. Miehet surmataan ja naiset annetaan intiaaneille, vastasi Girti. Ette tule saamaan yhtään miestä, naista tahilasta elävänä kynsiinne, karjaisi Silas. Muistamme Crawfordin, sinä valkoinen petturi, emmekä aio antautua teurastettaviksi. Anna punaisten pirujesi ja noiden punatakkisten tulla vain. Olemme valmiit. Olemme vanginneet ja surmanneet lähettämänne sanansaattajan, niin ettei teillä ole enää mitään toivoa avunsaannista. Kohtalonne on varma. Minkälainen mies se oli, huusi Sallivön. Nuori, pulska mies, vastasi lainsuojaton. Se on valhe, tiuskasi sallivön. Hän oli vanha, harmaahapsinen ukko. Kun upseeri ja girti kääntyivät, luultavasti päällikön kanssa neuvotellakseen, tuiskahti eräästä ampuma-aukosta pieni savuhattara, jota seurasi tuikea pamaus. Intiaani tarttui kädellään rajusti rintaansa, horjahti ja luisui maahan. Hän hoiperteli siitä vielä pystyyn, kaatui sitten selälleen eikä noussut enää. 200 askelta ei ollut turvallinen välimatka Vetselin pienireikäiselle, ja punainen kettu, Shoneiden etevin sotapäällikkö, makasi kuolleena metsästäjän koston uhrina. Vetsel olisi yhtä hyvin voinut ampua joko Upseerin tahigirtin, mutta se juuri oli hänelle tunnusmerkillistä, että hän valitsi päällikön. Kaatuneen hevonen hypähti syrjään ja laukkasi metsään, ja Girti ja Upseeri peräytyivät kiireesti jättäen päällikön ruumiin siihen, mihin se oli kaatunut. Vetselin jymisevä huuto, jolla hän säisti laukaustaan, sai intiaanit raivoon, ja he hyökkäsivät varustusta kohti luodikoitaan laukoen ja ulvoen kuin hornan henget. Kaikki peittyi savupilveen, jonka suojassa intiaanit hajaantuivat ja saarsivat varustuksen. Suuri joukko intiaaneja rynnisti hurjasti porttia vastaan, aseina tapparat ja jykevä hirsi, jolla se piti murrettämään pirstoiksi, mutta vankka portti uhmasi heidän yhteisiä ponnistuksiaan, ja ampuma-aukoista räiskyvä, tuhoisa tuli pakotti heidät pian peräytymään ja etsimään suojaa puiden ja kivien takaa. Sotilaat olivat tehneet hyökkäyksen paaluaitausta vastaan, ja huutelivat nyt pilkallisia huomautuksia pienestä, ranskalaisesta tykistä, joka oli sijoitettu varustuksen harjalle. He luulivat sitä aivan kelvottomaksi, sillä he olivat kuulleet, että varusväki oli vuoden 1777 piirityksessä kokeillut puisella tykillä oikean puutteessa. He nauroivat ja pilkkasivat ja yllyttivät puolustajia laukaisemaan tykkinsä. Sallivön, joka hoiteli sitä, odotti sopivaa tilaisuutta kun sotilaat olivat järjestyneet tiheään rivistöön ja hyökkäsivät toistamiseen, antoi Sallivön, buldogginsa, puhua sillä seurauksella, että laukaus levitti kauhua ja kuolemaa brittiläisten riveihin. Takaisin. Takaisin kuultiin kapteeni Prattin kiljuvan. Tuo tykki ei ole puusta. Piirittäjät peräytyivät saadakseen hiukan hengähtää. Hetkisen kuluttua nähtiin joukon intiaaneja kiiruhtavan sullivanin veneelle, josta he alkoivat kanniskella kanuunan kuulia törmälle. Yksinkertaisuudessaan he luulivat saaneensa oivallisen ajatuksen. He hankkivat jostakin sileän tammipölkyn, joka oli noin 40 senttiä läpimitaten, halkaisivat sen ja koversivat tapparoillaan puolikkaat ontoiksi, jotka kiristettiin sitten lujasti vastakkain Reihartin pajasta otetuilla sideraudoilla. Tämä tilapäinen tykki raahattiin sitten varustuksen edustalle, tuettiin kahden hirren varaan ja kuormitettiin suurilla kivillä. Reikään lyötiin tiukka latinki ja luoti päälle. Sotilaat seurasivat toimitusta suurella mielenkiinnolla, mutta peräytyivät siitä huolimatta turvallisen etäälle kun taas intiaanit tunkeilivat tiheänä ryhmänä uuden aseen ympärillä. Sytytin heilahti, punertava lieska välähti korkealle ja ankara pamaus kajahti kauas ympäristöön. Maa tärähti räjähdyksen voimasta ja kun savu haihtui nähtiin joukon alastomia intiaaneja kiemurtelevan tuskissaan maassa. Tykistä ei ollut siruakaan jäljellä joka taholle sinkoilleet sideraudat olivat tehneet peloittavaa jälkeä. Intiaanit turvautuivat nyt omiin sodankäyntitapoihinsa, kätkeytyivät pitkään heinikkoon, autioihin mökkeihin, puiden taakse ja kiipesivät niiden oksille. Heitä ei näkynyt ainoatakaan, mutta luoteja sateli taukoamatta varustukseen. Jokaisesta pensaasta ja joka puun takaa pölähteli pieniä savuhattaroita, ja kuoleman lyijyiset sanansaattajat vihelsivät ilmassa ristiin rastiin. Sotilaat olivat peräytyneet toisen epäonnistuneen hyökkäyksen tehtyään. Punaiset takit tarjosivat hyvän maalin terävä teräväsilmäisille uudisasukkaille. Kapteeni Pratt oli saanut luodin reiteensä, mikä teki hänen olonsa sangentuskalliseksi, ja varusväen sitkeä vastarinta, joka oli hänelle täydellinen yllätys, oli masentanut hänet kokonaan, sillä hän oli uskonut varustuksen joutuvan aivan helposti kuninkaan sotilaiden saaliiksi. Sotilaista oli kolmas osa jo kaatunut, ja jäljellä olevat kieltäytyivät lähtemästä suoraan kuolemaan. He eivät olleet harjaantuneet taistelemaan näkymätöntä vihollista vastaan. Kapteeni Prattin oli pakko käskeä joukkonsa peräytymään jokitörmälle, jossa hän neuvotteli Girtin kanssa. Varustuksessa oltiin vilkkaassa toiminnassa, mutta kaikki kävi täysin rauhallisesti ja säännöllisesti. Pieni varusväki olisi taistelukuntoisuutensa puolesta kelvannut kuninkaalle henkivartiostoksi. Joen puolella oli kaikki ampuma-aukot miehitetty, ja niiden eteen polvistuneet miehet olivat päättäneet taistella viimeiseen henkäykseen saakka. He eivät laukoneet luodikoitaan umpimähkään, kuten intiaanit, vaan odottivat, kunnes he keksivät jonkun intiaanin, punaisen takin tahi ilmaan lennähtävän savuhattaran, jolloin he työnsivät luodikon suun aukkoon, tähtäsivät nopeasti ja laukaisivat. Jokaisen vieressä seisoi sankarillisesti joku nainen, joka sanaa virkkamatta jäähdytti kuumenneen piipun vesisangossa, pyyhkäisi sen kuivaksi ja ojensi takaisin ampujalle. Silastsane oli haavoittunut heti ensimmäisessä hyökkäyksessä. Seinästä kimmonnut luoti oli raapaissut hänen päähänsä tuskallisen haavan. Rouvat sane, jonka taitavat sormet olivat jo melkein puutuneet haavojen sitomisesta, hoiteli häntä parhaillaan. Taistelun hirveä melske, josta erotti selvästi villien raivoisan ulvonnan, puolustajien jyrisevät huudot ja tykin jymähdykset katolta, pyssyjen paukkeen ja luotien vihellyksen yli, ja toivottomasti haavoittuneiden tarjoama tuskallinen näky, joukossa jo joku kuollutkin, eivät olleet saaneet Everstin urhoollista vaimoa vielä kertaakaan horjumaan. Hän näytti olevan yhtä aikaa kaikkialla. Hän auttoi Lydiaa ja Bettyä luotien valamisessa, rohkaisi miehiä ja oli kaikessa hyvänä esimerkkinä naisille, jotka olivat ensi kertaa mukana taistelussa. Sallivön, joka oli ollut varustuksen harjalla, tuli portaita alas niihin melkein koskematta. Toinen käsi oli alaston ja verinen. Sane, Martin on kuolettavasti haavoittunut, lausui hän käheästi ja sama intiaani ampui minua käteen. Luodit näyttävät tulevan jostakin ylhäältä. Lähettäkää sinne joku metsästä ja ottamaan selville, missä se perhanan punanahka piilee. Martin ammuttu. Jumala olkoon hänen vaimoraukalleen armollinen, onko hän kuollut, kysyi silas. Ei vielä. Bennet tuo hänet alas. Tahtoisin saada tämän käteni sidotuksi, ettei tykkini kävisi kovin liukkaaksi pidellä. Vetselin nähtiin hiipivän ampuma-aukolta toiselle, ja hänen peloittava huutonsa voitti kaikki toiset. Hän näytti olevan kuin noiduttu, sillä hän ei ollut saanut vielä pienintäkään naarmua. Isak ilmoitti hänelle, mitä Sallivön oli sanonut. Metsästäjä kiiruhti katolle, mutta tuli pian takaisin ja riensi varustuksen länsipäähän. Hän polvistui erään ampuma-aukon eteen ja pisti luodikkonsa pitkän piipun ulos reiästä. Silas ja Sallivön seurasivat jäljessä ja katsoivat suuntaan, johon piippu viittasi se oli suunnattu erästä korkeata ja tuuhealatvaista poppelia kohti, joka seisoi törmällä varustuksen länsipuolella. Hetkisen kuluttua lennähti lehtien suojasta pieni savupilvi, ja samassa paukahti myös vetselin luodikko. Oksat alkoivat huojahdella rajusti, ne taipuivat ja katkeilivat tumman ruumiin painosta, joka suistui maahan ja vieri nopeasti törmää alas. Metsästäjän luonnoton huuto kajahti jälleen. Suuri Jumala! Mies on tullut hulluksi, huudahti Sallivön tuijottaen Vetselin säkenöiviin silmiin. Ei suinkaan. Hänellä on vain sellainen tapa, vastasi silas. Ju Bennetin kookas Vartalo pimitti samassa katolle vievän aukon. Hän kantoi toisessa kainalossaan erään nuoren miehen hervotonta ruumista, ja kun hän oli päässyt alas, viittasi hän rouvat Sanea kiiruhtamaan paikalle. Läsnäolijat näkivät, että haavoittunut oli Vilmartin. Hän eli vielä, mutta loppu oli ilmeisesti lähellä. Kasvot olivat lyijynharmaat ja silmät kirkkaat ja lasittuneet. Alise, hänen vaimonsa, heittäytyi polvilleen hänen viereensä ja kohotti hellästi hervotonta päätä. Tuskaa, joka kuvastui hänen kasvoillaan, kun hän katsoi rouvat saneen, ei voida sanoin kuvata. Se oli äänetön pyyntö, mitä liikuttavin rukous saada toivoa ja apua. Rouvatsane ryhtyi surullisena toimeensa, mutta hänen taitonsa oli tässä riittämätön. Alfred Clark, joka oli saanut käskyn mennä Martinin paikalle katolle, ilmaisi osanottonsa viivähtämällä hetkisen haavoittuneen luona, mutta kun hän näki luodinreijän, josta veri palppusi tummana virtana paljalle rinnalle, hän alkoi väristä ja kiiruhti pois. Betty katsahti ylös työstään, mutta kääntyi kauhistuneena poispäin. Hänen huulensa liikkuivat kuin rukouksessa. Alise jäi yksin kuolevan miehensä luo. Hän piti hellästi hänen päätään sylissään, painoi poskensa hänen poskeaan vasten ja suuteli kylmeneviä huulia, hyväili kosteata tukkaa ja kutsui häntä vanhoilla lempinimillä. Kuoleva tunsi hänet, sillä hän hymyili ja teki heikon yrityksen kietoa kätensä hänen kaulaansa. Sitten tuli kuolema ja korjasi hänet. Alise hoiperteli pystyyn kädet tiukasti ohimoille painettuina ja tuijotti vainajaan kuin tuskasta pakahtumaisillaan. Oh jumalani! Oh jumalani, kirkaisi hän! Hänen rukoukseensa vastattiin. Taistelu oli samassa hetkeksi hiljentynyt, ja silloin kuultiin jostakin ampuma-aukosta sisään osuneen luodin ilkeä suhahdus, jota seurasi kaamea jysähdys. Alise suistui ääntä päästämättä miehensä ruumiin päälle. Silast Sane löysi hänet kuolleena miehensä ruumista syleillen. Hän peitti heidät huovalla ja meni väsyttävälle kierrokselle ulkolinnakkeisiin. Everstitsanen talosta räiskyvä taukoamaton tuli oli tehnyt piirittäjille suurta haittaa. Intiaanien oli äärimmäisen vaikeata ja brittiläisten mahdotonta päästä niin lähelle taloa, että laukaukset olisivat olleet tehokkaat. Everstit Sanella ja hänen miehillään oli se etu, että he olivat korkealla paikalla, ja heillä oli sitä paitsi neljä luodikkoa mieheen. Käyttämällä kaikki väliajat lataamiseen he saattoivat ylläpitää koko ajan kiivasta tulta, ja uskotella siten viholliselle, että heitä oli paljon enemmän kuin todellisuudessa. Hämärän tullen ammunta taukosi ja intiaanit peräytyivät jokitörmälle, josta leiritulet alkoivat pian pilkottaa. Kului pari tuntia. Pilvet, jotka olivat peittäneet kuun, harvenivat onneksi sen verran, että vartijat saattoivat nähdä selvästi kaikki lähellä olevat esineet. Everstitsane oli juuri kutsunut miehensä koolle tilanteesta neuvottelemaan. Hän epäili intiaanien yrittävän jotakin pirullista viekkautta pimeään tultua. Sam ota jotakin syötävää mukaisia kapua ullakolle. Tähystele tarkasti ja ilmoita kaikesta Jonathanille tahi minulle, käskihän. Jonatan Tsane oli ampunut herkeämättä koko iltapäivän. Yksi luodikko oli haljennut hänen käsissään ja toinen särkynyt käyttökelvottomaksi. Taloon sulkeutuneet miehet olivat kaikki taitavia ampujia, mutta Jonathanin erehtymätön tähtäys oli epäilemättä tehnyt sen niin luokse pääsemättömäksi. Hän käytti poikkeuksellisen painavaa ja isoreikäistä luodikkoa. Sellaisen miehen käsissä, joka kesti sen tuiman potkaisun, se oli kuin tykki ainakin. Intiaanit olivat pian oppineet kunnioittamaan sen kantavuutta ja kiersivät talon kaukaa mutta nyt, kun pimeys oli kattanut laakson, olivat intiaanit edullisemmassa asemassa. Eversti loi huolestuneen katseen veljeensä, jonka kasvot olivat aivan mustat ruudinsavusta. Luuletko varustuksen kestävän, kysyi hän hiljaa. Hän oli luja mies, mutta nyt hän ajatteli vaimoaan ja lapsiaan. En osaa sanoa, vastasi Jonatan. Savnee-päällikkö Liekki näkyy olevan myös mukana. Hän on etevä soturi ja täysin nimensä veroinen. Girti on valikoinut hyvin väkensä. Varustus on pitänyt hämmästyttävän hyvin puoliaan vihollisen yhteishyökkäyksistä huolimatta. Intiaanit ovat vimmoissaan, koska ne syöksyvät kuin sokeat aivan surman suuhun. Aukea on täynnä kaatuneita. Ellemme saa apua 24 tunnin kuluessa, ei täältä pääse yhtään miestä hengissä ulos. Tuota intiaanimuuria ei vetselkään kykene murtamaan. Mutta jos jaksamme pitää intiaanit loitolla vielä yhden päivän, väsyvät he ja menettävät rohkeutensa. Girtin on jo nyt vaikeata pitää heidät kurissa. Brittiläisistä ei pelkoa, sillä tämä ei ole heidän lajiaan sotaa. He eivät osaa ampua, ja mikäli olen nähnyt, eivät he ole saaneet suurtakaan vahinkoa aikaan kukin paikalleen ja ajatelkoon jokainen naisia ja lapsia varustuksessa. Vihollisesta ei kuulunut eikä näkynyt pienintäkään merkkiä pitkään aikaan, joka tuntui odottavista uudisasukkaista tuntien pituiselta. Pilviverho alkoi jälleen tihetä ja kuutamo kävi yhä himmeämmäksi, kunnes kuu ja tähdet peittyivät näkyvistä kokonaan. Aika kului verkalleen eikä vihollisen taholta kuulunut tahi näkynyt vieläkään mitään. Mitä se oli, kuiskasi sane äkkiä. Sam vihelsi. Parasta, että menemme katsomaan, vastasi Jonatan. He nousivat yläkertaan ja kapusivat tikkaita myöten ullakolle. Siellä oli pilkkopimeätä ja kun heidän oli mahdotonta nähdä mitään, he ryömivät polvillaan permanolle kasattujen vuota ja nahkakääröjen yli ikkunaa kohti, jonka ääreen he tiesivät neikerin asettuneen. Mitä kuuluu, Sam, kuiskasi Jonatan. Katsokaa tuolla, massat sane, vastasi Neikeri käheästi kuiskaten ja viittasi samalla maahan. Everstit sane tunki päänsä Jonathanin viereen, ja kaikki kolme tuijottivat ulos pimeään. Näetkö mitään, Jack, kysyi Eversti. En, mutta odotahan hetkinen, kunnes kuu tulee esille. Oli ruvennut tuulemaan, ja nopeasti kiitävien pilvien väliin tuli silloin tällöin sen verran rakoa, että aukealla tuli hetkeksi valoisaa. Nyt, Massat Sane, tuolla huudahti orja. En erota niin mitään. Entä sinä, Jack? En ole ihan varma. Näen jotakin, mutta en tiedä, onko se Hirsi vai mikä. Juuri silloin alkoi alhaalta näkyä heikkoa valoa joka näytti tulikärpäseltä tahipalavasta päreistä singahtaneelta säkeneltä. Jonatan kirosi hiljaa. Piru heidät periköön. Entiset kujet jälleen esillä. Johan minä ajattelinkin, että tämä hiljaisuus tiesi jotakin. Heinikko on täynnä intiaaneja, joista jokainen tekee parhaansa salatakseen mukaan ottamaansa palavaa nuolta mutta tällä kerralla me annamme noille punaisille piruille liukkaan lähdön. Näen ne, massat sane. Vaiti nyt, kuiskasi Eversti. He odottivat hanat vireissä. Toinen säkene singahti ilmaan aivan maan rajasta, mutta nyt lähempää. Sen heikko valo oli tuskin sammunut, kun Neekerin luodikon pamaus herätti nukkuvan kaiun, sitä seurasi kiljahdus, joka näytti tulevan ihan ikkunan alta. Useampia tummia hahmoja hypähti ylös niin äkkiä, että ne näyttivät ilmestyvän kuin maan sisästä, ja sitten kuului Intiaanin jousen omituinen helähdys. Kimppu säkeniä lennähti ilmaan, ja kapea tulijuova singahti pyöreässä kaaressa taloa kohti. Matka oli kuitenkin liian pitkä, ja tulinuoli putosi heinikkoon, jossa se hetkisen kuluttua sammui. Jonathanin luodikko paukahti, ja yksi pakoon pyrkivä kaatui. Joka taholta kajahti kiukkuinen ulvonta, mutta yhtään laukausta ei ammuttu. Tulinuolia alkoi nyt sataa varustusta kohti, mutta ne eivät tehneet mitään vahinkoa, vaikka joitakin tarttuikin paaluaitaukseen. Everstitsane oli ollut niin varovainen, että hän oli niittänyt tarkasti kaiken heinän varustuksen ympäriltä. Tämän toimenpiteen nerokkuus tuli nyt selvästi näkyviin, sillä villit eivät voineet päästä niin lähelle, että nuolet olisivat lentäneet varustuksen katolle sakka. Kun tämä yritys oli epäonnistunut, peräytyivät intiaanit miettimään jotakin toista keinoa, millä saada varustuksen sytytetyksi. Katso huudahti Jonatan äkkiä. Kauas tielle, noin 500 askeleen päähän varustuksesta oli ilmestynyt loistava piste, joka oli ensin yhdessä kohden, mutta alkoi sitten tanssia puoleen ja toiseen, ylös ja alas kuin tuulispään lennättämänä. Mitä helvettiä mutisi Eversti ymmällään. Mutta jumaliste, Jack, sehän suurenee, huudahti hän sitten. Säkene, tahi mikä se nyt oli, laajeni todellakin hetki hetkeltä yhä suuremmaksi. Everstitsane ajatteli, että soihdun heiluttaja oli joku uhkarohkea ratsastaja. Mutta jos niin oli, niin miksi ei kavioiden kopsetta kuulunut? Tie oli niin kivinen, että hevosen oli mahdotonta juosta sitä pitkin äänettömästi. Se ei voinut olla hevonen. Tätä uutta arvoituksellista ja pahalta näyttävää ilmiötä pohtien he odottivat kärsivällisyydellä, joka on vaaraan tottuneille miehille tunnusmerkillistä, mitä tuleman piti. He tiesivät saavansa pian selityksen, sillä tässä ei voinut olla kysymys muusta kuin jostakin saatanallisesta sotajuonesta intiaanien taholta. Sinne tänne hyppivä valo lähestyi nyt varustusta ihmeteltävän nopeasti, kuin sytytetty lyhty jota heiluteltiin huolettomasti puoleen ja toiseen. Vielä hetkinen äärimmäistä jännitystä ja nuoren soturin jäntevä vartalo alkoi hämöttää liekin takaa. Hän juoksi melkein uskomattoman nopeasti tietä pitkin varustusta kohti ja ampui nuolensa päästyään noin 75 askeleen päähän paaluaitauksesta. Se lensi kuin tulinen käärme sulavassa kaaressa varustuksen yli ja iskeytyi kumeasti jysähtäen jonkun takana olevan mökin kattoon. Varustuksesta ammuttiin yhteislaukaus, mutta urhoollinen nuorukainen oli jo hävinnyt pimeyteen. Tämmöiset sankarillisuuden näytteet olivat intiaanien keskuudessa suuresti suosittuja ja tekivät nuorukaisesta soturin kunnia, josta intiaani pani henkensä milloin hyvänsä vaaraan riemuitseva ulvonta, jolla urotyötä tervehdittiin, ilmoitti sen onnistuneen. Tuuli oli lietsonut hehkuvan nuolen liekkiin ja kuiva katto paloi pian ilmitulessa. Tuo kirottu punanahka aikoo tehdä sen toistamiseen, huudahti Jonatan. Yhtäläisen loistavan pisteen nähtiin ilmestyvän tielle ja alkavan laajeta joka hetki. Sama intiaani oli epäilemättä menestyksensä rohkaisemana, ja heikäläisille niin usein tuhoisaksi käyneen kunnianhimon viettelemänä päättänyt koettaa vielä kerran saada varustuksen syttymään. Everstit Sane ja hänen kumppaninsa tuijottivat kuin lumottuina nopeasti lähenevään valopilkkuun. Palava mökki valaisi aukean varustuksen edessä, niin että intiaanin solakka ja varjomainen olemus näkyi selvästi, kun se ilmestyi pimeästä. Hän kiiti eteenpäin kuin siivillä. Nyt hän oli liekkien kirkkaassa valossa. Mikä kylmäverisyys ja peloittava päättäväisyys. Se näytti herpaisevan kaikki. Hehkuvasta nuolesta sinkosi säkeniä, kun se lennähti jousesta. Tällä kertaa se osui suoraan maaliinsa varustuksen kattoon. Melkein samassa pamahti kimakka laukaus ja uskalias soturi suistui suulleen tien hiekkaan jyrähtävän, nyt tutuksi tulleen huudon kajahtaessa varustuksesta. Vetselin tervehdys murahti Jonatan. Mutta teko on tehty. Katsohan tuota kirottua sytytintä. Ellei se sammu, on varustus mennyttä. Nuoli oli näkyvissä, mutta näytti vain heikosti tuikkivalta säkeneltä, joka milloin himmeni milloin hehkui kirkkaasti. Kerran se jo melkein sammui, mutta alkoi jälleen loistaa. Varustus oli nähtävästi tuomittu perikatoon ja miehistä, joiden täytyi avuttomina katsella sen syttymistä. Tuo loistava piste näytti itsensä paholaisen silmältä. Halloo, varustus, karjaisi Everstitsane keuhkojensa koko voimalla. Halloo, Silas, katto on tulessa. Intiaanien keskuudessa näyttivät kaikki helvetin voimat riehahtaneen valloilleen. He juoksivat kuin hornan henget edestakaisin palavan mökin punertavassa valossa, ja heidän kaamea, epäinhimillinen ulvontansa voitti liekkien räiskeinkin. He tanssivat käsikädessä vallattomasti kuin koulutytöt, painivat, ajelivat toisiaan, hyppivät, loikkivat, kiljuivat ja kierivät maassa, osoittaen kaikilla mahdollisilla tavoilla ylenpalttista riemuaan. Kesä oli ollut verraten kuiva, joten mökin katto ja seinät syttyivät kuin taula ja paloivat pian ilmitulessa. Korkealle leimahtelivat liekit valaisivat laakson aina metsän reunaan saakka, ja kellertävän musta, sankka savu vyöryi raskaasti taivasta kohti. Näky oli näissä olosuhteissa hirveä ja kauhua herättävä. Kaikki näytti purppuranpunaiselta, puut saivat eriskummallisen näön, ja alhaalla vierivä virta hehkui kuin tulessa. Brittiläiset eivät ottaneet osaa villien mellastukseen. Heidän kunniakseen on sanottava, että he pysyivät koko ajan syrjässä, ikään kuin häveten tätä hirveää tulisotaa, jota nyt käytiin heidän omaa rotuaan vastaan. Miksi he eivät käytä tykkiä, sanoi Everstit kärsimättömästi. Miksi siellä ei tehdä mitään? Ehkäpä se on särkynyt, tahi ehkä siellä on puute ampumavaroista, Vastasi Jonatan. Varustus palaa poroksi silmäimme edessä. Katso! Ne helvetinkoirat ovat varmasti sytyttäneet aitauksenkin, koska miehet kiiruhtavat sinne vesisankoineen. Joku on kiivennyt katolle, huudahti Jonatan. Näetkö? Hän on nyt piipun varjossa katon itäpäässä. Niin totta kuin olen elävä syntinen siellä ryömii eräs mies nuolta kohti intiaanit eivät ole vielä huomanneet häntä. Jumalani, mikä urhoollinen mies! Hän aikoo sammuttaa nuolen kaikkien noiden punanahkojen nähden. En usko hänen suoriutuvan tuosta hengissä. Nyt he näkivät hänet, huomautti Everstit Sane. Intiaanit syöksähtivät lähemmäksi kimeästi kiljuen ja laukaisivat luodikkonsa katolla kyyristelevää miestä kohti. Toiset kätkeytyivät varustusta kohti vierittämiensä puunrunkojen taakse, mutta toiset uhmasivat ylimielisesti kaikista ampuma-aukoista räiskyvää tulta. He näkivät tuon miehen aikeissa yrityksen tehdä tyhjäksi heidän toiveensa saada varustus poltetuksi. Nähtyään ja kuultuaan, että hänet oli huomattu, mies ei epäröinyt silmänräpäystäkään, vaan hypähti pystyyn ja juoksi notkeasti harjaa pitkin päätyä kohti, jossa palavan nuolen ympärillä häilyi jo pieniä, sinertäviä liekkejä. Kuinka hän pysyi ja saattoi vielä juostakin jyrkästi viettävällä katolla täysinäinen sanko kädessään oli jotakin käsittämätöntä, mutta sellaisina hetkinä tehdään usein tekoja, jotka tuntuvat omilta. Kaikki kävi parissa silmän räpäyksessä. Hän pääsi nuolen luo, potkaisi sen alas ja sammutti kattoon jo tarttuneen tulen, tarjoten sillä hetkellä intiaaneille mitä parhaimman maalin, sillä takana palava mökki valaisi vielä kirkkaasti. Häntä kohti ammuttiin kymmeniä laukauksia ja luoteja sateli katolle kuin rakeita, mutta niistä ei osunut ilmeisesti ainoakaan maaliinsa, sillä mies juoksi takaisin ja katosi. Se oli Clark, huudahti Everstit Sane. Vain hänellä on niin vaalea tukka. Urhoollinen poika vai mitä? Hän pelasti varustuksen täksi yöksi, vastasi Jonatan. Kas intiaanit alkavat peräytyä. He eivät kestä tuota ammuntaa. Hurraa! Paremmin ei olisi voinut käydä. Mökki valaisee vielä niin kauan, etteivät intiaanit voi ainakaan tuntiin uudistaa hyökkäystään, ja päivän koitto on lähellä. 14. luku. Aurinko nousi helakan punaisena. Sen punertavat säteet pilkistivät harjanteiden yli idässä, suutelivat puiden latvoja, lioukuivat kukkulalta toiselle yhä alemmaksi ja karkoittivat yön pimeyden laaksosta. Sen lämmittävä paiste tunkeutui ampuma-aukoista varustukseen ja loi kirkkaita juovia ja läikkiä permanolle ja seinille, mutta ei kyennyt sanottavasti rohkaisemaan ja virkistämään sen uupuneita puolustajia. Se johdatti monen uudisasukkaan mieleen merimiesten vanhan sananlaskun, aamuruskomyrskyn enne. Purppuraloistossaan nouseva aurinko punasi koko laakson, virran, lehdet, ruohon, kivet ja kaikki sillä kaamealla värillä, joka tahri jo varustuksen portaita, penkkejä, permantoa ja vieläpä ampumaaukkojakin. Historioitsijat ovat sanoneet tästä hetkestä, että se koetteli miesten rohkeutta. Jos se on totta, niin ajatelkaamme, miltä sen on täytynyt tuntua noista suurenmoisista, sankarillisista naisista. Vaikka he olivat auttaneet miehiä lähes 48 tuntia lataamisessa ja ampumisessa ja tehneet työtä ilman hetkenkään lepoa, niin että he olivat nyt aivan kaatumaisillaan väsymyksestä, vaikka huone oli täynnä kitkerää savua ja palaneen puun ja ruudin katkua ja vaikka liikkumattomien, huovilla peitettyjen ruumiiden rivi oli tasaisesti pidentynyt, ei antautumisen ajatus ollut johtunut heille mieleenkään. Kuolema taistelussa oli suloinen siihen verraten, mikä heitä odotti, jos he olisivat antautuneet punanahkojen armoille. Auringon noustessa silastsane kiiruhti rinta ja kasvoillaan synkkä ilmelinnakkeeseen, joka oli välittömästi varustusrakennuksen yhteydessä. Se oli pieni, vajantapainen kammio, jonka ampuma aukoista näki virralle ja metsään. Se oli saanut vastaanottaa kiivaimman luotisateen, ja viisi miestä oli jo kaatunut siellä. Ampuma-aukkojen edessä oli polvillaan neljä väsyneen näköistä, ruudin mustaamaa miestä. Kun Silas astui sisään, katsahtivat he häneen kysyvästi. Nurkassa lepäsi eräs kuollut. Smith on kaatunut se tekee 15, virkkoi silas. Ja kun 15 otetaan pois 42, jää 27. Mutta meidän täytyy kestää. Olkaa varovaisia, miehet, älkääkä näyttäytykö suotta. Mitenkä hän lienee laita eteläisessä linnakkeessa? Todennäköisesti hyvin, vastasi eräs miehistä. Sieltä kuului kyllä yhteen aikaan kiivasta ammuntaa, mutta nyt siellä on ollut hiljaista. Nuori Bennet on siellä, ja jos miehet olisivat tarvinneet jotakin, olisivat he lähettäneet hänet hakemaan, sanoi Silas. Toimitan tänne ruokaa ja vettä. Tarvitaanko muuta? Ruutia. Ruutimme on melkein lapussa, vastasi puhuteltu, ja on parasta, että olemme valmiit torjumaan hyökkäyksen. Sillä nuo punaiset pirut eivät ole turhan takia olleet näin kauan vaiti. Silas painui kapeaan käytävään, joka veilinnakkeesta varustuksen isoon tupaan. Kun hän kääntyi portaiden päässä, näki hän jonkun raahautuvan vaivalloisesti niitä ylös. Halloo! Kuka siellä? Sinäkö häri huudahti Silas kaapaten pojan syliinsä ja kantain hänet ylös. Valoisaan päästyään hän näki heti, että poika oli yltäpäältä veressä ja kykeni tuskin se isomaan. Verta vuoti käsivarresta, jonka ympärille oli sidottu tiukka side, kyljestä ja ohimosta. Kuoleman varjo oli jo alkanut hiipiä kalvistuneille kasvoille, mutta harmaista silmistä säteili vielä lannistumaton usko ja rohkeus, jota ei kyennyt muu kuin kuolema murtamaan. Sukkelaan huohotti poika. Lähettäkää miehiä paaluaitauksen eteläkulmaan. Punanahat kaivautuvat aitauksen alitse siitä, mistä lähteen vesi juoksee. Missä metsar ja toiset? Kuolleet. Kaatuivat yöllä. Olen ollut siellä yksin melkein puoliöstä saakka ja koettanut ampua parhaani mukaan. Sitten sain luodin kylkeeni ja, kun tiesin olevani mennyttä, lähdin paikaltani ilmoittaakseni, että intiaanit pirstovat parhaillaan paalutusta siitä kohdasta, josta se paloi viime yönä. Poistuin vain, vain sen tähden, että, että punanahat tunkeutuvat sisään. Vetsel Bennet Clark karjaisi silas laskiessaan pojan penkille. Hän oli tuskin lopettanut, kun metsästäjän roteva hahmo seisoi hänen edessään. Clark ja toiset tulivat melkein yhtä joutuin. Vetsel riennä etelän puolelle. Intiaanit hakkaavat reikää aitaukseen. Vetsel pyörähti ympäri, sieppasi luodikkonsa ja kirveen ja hävisi kuin leimaus. Sallivön, hoidelkaa päällikkyyttä täällä. Bessi, koeta auttaa parhaasi mukaan tätä urhoollista poikaa. Bennet, Clark, meidän täytyy kiiruhtaa vetselin jälkeen, ja silas käskyjään. Rouvatsane riensi haavoittuneen luo ja pesi ensin ohimossa näkyvän haavan, joka ei ollut syvä eikä vaarallinenkaan, sillä luoti oli kilpistynyt takaisin otsaluun reunasta. Sitten hän avasi mekon ja käänsi liepeet sivulle. Rinnan oikealla puolella, kainalon kohdalla oli ammottava haava, josta pulpahti sydämen joka lyönnillä elämän tummanpunainen virta. Brittiläisen kiväärin raskas luoti oli lävistänyt pojan. Rouvatsane kääntyi kasvot kalpeina silmänräpäykseksi poispäin ja otti sitten pellavasiteen, taittoi sen kokoon, painoi tukon lujasti haavaan ja sitoi pyyhinliinan tiukasti rinnan yli. Älkää haskatko aikaa minun tähteni. Se on turhaa, kuiskasi poika. Tahtoisitteko kutsua betyn tänne? Betty tuli kauhistuneena ja kasvoiltaan kuolon kalpeana hän oli ollut jo 40 tuntia täydellisessä kauhutilassa. Liikkeet olivat käyneet melkein koneellisiksi, ja hän tuskin kuuli tahi tunsikaan enää mitään. Mutta kuolevan pojan silmistä säteilevä valo palautti hänet hirveään todellisuuteen. Voi häri! Häri, kykeni hän vain kuiskaamaan. Olen valmis, Betty. Tahdoin sinun, rukoilevan, puolestani ja ja sanovan minulle, hyvästi, huohotti poika. Betty polvistui hänen viereensä ja koetti rukoilla. Minun oli niin vaikeata lähteä paikaltani, Betty. Odotin ja odotin, eikä ketään tullut, ja intiaanit olivat pääsemäisillään sisään. Siellä on kokonainen kasa kuolleita intiaaneja. Ammuin sinun puolestasi, Betty, ja ajattelin joka kerta sinua, kun tähtäsin. Ääni heikkeni heikkenemistään ja häipyi vihdoin kuulumattomiin. Käsi, joka puristi Betyn kättä, herpaantui ja silmät painuivat kiinni. Betty luuli hänen jo kuolleen, mutta ei. Hän hengitti vielä. Silmät aukenivat äkkiä. Kaikki tuska oli hävinnyt ja sen tilalle oli ilmestynyt kirkas ja lämmin loiste. Betty, olen pitänyt sinusta koko joukon ja kuolen nyt, onnellisena, saatuani tapella, puolestasi, ja koska, joku sanoo, minulle, sinun pelastuvan. Hyvästi, Betty. Kasvoille levisi hellä hymy, ja harmaat silmät katsoivat rauhallisesti Bettyyn. Sitten pää kallistui sivulle, ja urhoollinen poika veti viimeisen henkäyksensä. Ju Bennet katsahti poikansa verettömiin kasvoihin ja kiiruhti sitten Silasin ja Clarken jälkeen. Sivuutettuaan kapteeni Boksin mökin, joka oli varustusrakennuksen eteläpuolella, he olivat noin 200 askeleen päässä vetselistä. Paalutukselta kuului iskuhirren raskas jymähdys ja murtuvan puun ritinää. Iskua seurasi nopeasti toinen ja kolmas, ja yhden kuusituumaisen lankun alapää painui sisään jättäen aitaan kyllin suuren aukon intiaanin pujottautua sisään. He syöksähtivät auttamaan vetseliä, joka seisoi aukon vieressä kirveskoholla. Samassa pamahti laukaus. Bennet horjahti ja kaatui. Joku intiaani oli ampunut häntä aitaan ilmestyneestä aukosta. Silas ja Alfred hypähtivät sivulle aitauksen suojaan, ja kun he olivat päässeet vetselistä parinkymmenen askeleen päähän, alkoi eräs jättiläismäinen villi työntyä sisään. Hän ei ollut vielä ehtinyt suoristautua, kun metsästäjän kirves halkaisi hänen päänsä kuin munankuoren. Intiaani lyyhistyi maahan ääntä päästämättä. Toinen soturi pujahti notkeasti sisään, ponnahti pystyyn ja koetti vetselin huomattuaan väistää tämän salamannopeita kirvestä sillä seurauksella, että päähän tähdätty isku osui täydellä voimalla olkapäähän. Intiaanilta pääsi tuskallinen huuto, joka päättyi katkonaiseen ja tukahtuneeseen korinaan, kun veri purskahti esiin suusta ja sieraimista. Vetsel kiskaisi aseensa uhrinsa ruumiista ja heilautti sen samaa tietä uuteen iskuun. Hän löi nyt kirvespohjalla, joka jysähti seuraavaa intiaania päähän kuin teurastajan moukari härän otsaan. Intiaani pudotti luodikkonsa, tappara sinnahti ilmaan ja hänen ruumiinsa vierähti lähteeseen. Sitten yritti kaksi soturia tunkeutua yhtä aikaa aukosta, mutta Vetselin hirmuinen kirves teki silmänräpäyksessä selvän kummastakin. Heidän ruumiinsa kiilautuivat aukkoon. Silas ja Alfred seisoivat kuin maahan naulittuina. Vetsel olikin juuri silloin hirveässä vimmassaan näky, joka sai karaistuneimmankin miehen veren jähmettymään. Hän oli aitaukselle rientäissään riistänyt yltään mekkonsa ja oli nyt vyötä isiä myöten alaston, hikinen ja verinen. Käsivarsien ja leveän selän lihakset nousivat ja laskivat tumman ihon alla, ja hän säisti joka iskua kiljahduksella, jonka kaltaista ei ollut kukaan valkoinen mies vielä kuullut. Kostonhimossaan hän oli unohtanut puolustavansa varustusta ja sen turviin paenneita naisia ja lapsia. Hän tappeli nyt sen tähden, että hän himoitsi verta. Silastane kuuli hälinän yltyvän ulkopuolella ja tiesi, että paikalle kiiruhti intiaaneja sadoittain. Jotakin oli heti tehtävä. Hän silmäili ympärilleen ja keksi lähistöllä kasan tukevia tammihirsiä, jotka Everstit oli kaiken varalta ajattanut sinne. Hän kaappasi Clarkea käsipuolesta ja veti hänet kasaa kohti selittäen samalla suunnitelmansa. He kantoivat yhdessä yhden hirren aitaukselle ja pudottivat sen aukon eteen. Vetsel hypähti heti sen nokalle ja iski hurjasti intiaania kohti, joka koetti sivulta pistää luodikkonsa piipun sisään. Hänen näin pitäessä soturia loitolla, joka oli jo kahdesti laukaissut aseensa, silas ja klaak pinosivat hirren toisensa päälle, kunnes aukko oli tukittu. Kasa pönkitettiin lujasti, ja niin oli aitauksen heikko kohta vahvistettu luotettavaksi. Linnakkeista suunnattiin samalla niin tuhoisa tuli villien riveihin, että heidän oli pakko peräytyä varustuksen ympäriltä. Vetselin jäädessä huhtelemaan verta käsistään ja hartioistaan silas, ja Klaak kiiruhtivat takaisin sinne, johon Bennet oli kaatunut. He odottivat tapaavansa hänet kuolleena mutta näkivätkin suureksi ilokseen rotevan uudisasukkaan istuvan puron reunalla ja sitovan rauhallisesti olkapäähän saamaansa haavaa. Vain vähäpätöinen naarmu, mutta paiskasihan peijakas minut joka tapauksessa nokalleni, virkkoi hän. Ajoin juuri kiiruhtaa avuksenne. Enpä ole vielä milloinkaan nähnyt sellaista melskettä. Mutta miksi ette antaneet niiden tulla? Ne olisivat painuneet sisään toinen toisensa jälkeen ja Vetsel olisi nitistänyt koko joukon. Teidän ei olisi tarvinnut tehdä muuta kuin raahata kuolleet pois hänen jaloistaan. Vetsel tuli paikalle ja he kiiruhtivat kaikki varustukseen. Ammunta oli tauonnut. Sallivön tuli portaissa vastaan ja oli ilmeisesti menossa heitä etsimään. Sane, intiaanit ja brittiläiset valmistautuvat rynnäkköön, josta tulee kaikkia edellisiä sitkeämpi, lausui hän. Kuinka niin? He ovat ottaneet moukareita pajasta, löytäneet naulat veneestäni ja kyhäävät parhaillaan tikapuita. Jos hyökkäys tapahtuu joka taholta yhtä aikaa ja tikapuut saadaan aitauksen juurelle, on varustus kymmenessä minuutissa täynnä intiaaneja vain tykin laukaus pakottaa heidät peräytymään. Meidän täytyy käyttää tykkiä. Clark, menkää kapteeni boksin asuntoon ja tuokaa kaksi ruutinassakkaa, käski silas. Nuori mies kiiruhti mökkiin ja toiset menivät portaita ylös. Ammunta näyttää tauonneen melkein kokonaan eteläpuolella, huomautti silas. Niin, sillä taholla on, kuten jo sanoin, Uudet suunnitelmat tekeillä vastasi Sallivön. Missä se klaak viipyy, sanoi silas odotettuaan hetkisen ovella. Emme saa hukata silmän räpäystäkään. Toinen nassakka on heti jaettava miehille. Klaak ilmestyi samassa. Kasvot olivat harmaat ja hän hengitti hätäisesti. En löytänyt ruutia. Nuuskin joka nurkan ja kolon, mutta turhaan huudahti hän. Ruuti ei ole siellä. Sanoja seurasi syvä hiljaisuus. Kaikki olivat kuulleet nuoren miehen ilmoituksen. Kukaan ei liikahtanutkaan. Jokainen näytti odottavan jonkun sanovan jotakin. Silast sane ärjäisi lopulta. Ette löytänyt. Olen varma, ettette etsinyt kyllin tarkkaan. Kapteeni Box sanoi itse, että hänellä oli kolme nassakkaa ruutia säilytyshuoneessa. Lähden itse niitä hakemaan. Alfred ei vastannut, vaan istahti penkille oudon lamauttava tunne sydämensä ympärillä. Hän tiesi, mitä oli tulossa. Hän oli ollut kapteenin asunnossa monta kertaa, oli nähnyt nuo ruutinassakat ja tiesi tarkalleen, missä niitä säilytettiin mutta nyt ne eivät olleet entisellä paikallaan eivätkä missään muuallakaan varastohuoneessa. Istuessaan siinä kaamean totuuden ilmituloa odottaen hän antoi katseensa harhailla huoneen toisesta päästä toiseen. Lopulta ne löysivät etsittävänsä. Eräs nuori nainen oli polvillaan hehkuvan hiiloksen edessä ja lietsoi sitä käsipalkeilla. Se oli betty. Kasvot olivat kalpeat ja väsyneet, tukka epäjärjestyksessä ja kauniit käsivarret mustat noista, mutta siitä huolimatta hän näytti tyyneltä, päättäväiseltä ja tyytyväiseltäkin. Lydia oli polvillaan hänen vieressään ja piteli luotimuottia matalan pölkyn päällä. Vetty otti valinkauhan hiiloksesta ja kaatoi sulan metallin vakavalla kädellä ja ihailtavan taitavasti muottiin. Liian paljon tahi liian vähän lyijyä teki luodin virheelliseksi. Lydia pisti muotin vesisankoon, avasi sen ja kopautti sitä permantoon. Kirkas ja pieni lyijyluoti vierähti ulos. Hän hieroi sitä rasvatulla tilkulla ja heitti sen vieressään seisovaan ruukkuun. Nämä urhoolliset tytöt olivat olleet työssään lähes 40 tuntia, nukkumatta ja levähtämättä ja melkeinpä syömättäkin. Silastsane syöksähti sisään. Kasvot olivat lumivalkoiset ja huulistakin oli kaikki väri paennut. Sallivön Jumalan tähden, mitä on tehtävä? Ruuti on hävinnyt, huusi hän tukahtuneesti. Hävinnyt, toisti Sallivön. Mihin? Jumala tiesi. Hyllyllä, jossa ne seisoivat vielä joitakin päiviä sitten, on vain tomuun painuneet sijat jäljellä. Ne on viety johonkin. Ehkäpä Box on siirtänyt ne tänne, sanoi Sallivön. Katsokaamme. Ei kannata. Olemme aina varoneet säilyttämästä ruutia täällä vaaran takia. Nassakat ovat poissa. Miller varasti ne, virkkoi Vetsel rauhallisesti. Se on nyt aivan samantekevää tiuskaisi silas kääntyen kiivaasti metsästäjään, jonka rauhallisuus vaikutti sillä hetkellä niin tunteettomalta ne ovat poissa, olipa ne varastettu tahi ei. Sanoja seurasi painostava hiljaisuus. Miehet katsoivat toisiinsa hitaasti kalpenevin kasvoin. Sanat olivat tarpeettomia. He ilmaisivat katseillaan toisilleen, mitä oli tulossa. Kohtalo, joka oli kohdannut niin monta raja-asutusta, oli nyt tuleva heidänkin osakseen. Tuomio oli langetettu. He eivät ajatelleet itseään, vaan noita viattomia lapsia, noita urhoollisia tyttöjä ja sankarillisia naisia. Mies osaa kuolla. Hän on suuremmoinen alistuessaan tyynesti kohtaloonsa ja ylevä, kun hän taistelee kuin tiikeri, kun hän seisoo saarrettuna selkä seinää vasten, murtunut ase kädessään, verisenä, uhkamielisenä ja viimeiseen saakka lannistumat omana. Katkerimman vihollisenkin täytyy silloin häntä kunnioittaa. Kuolemakin on silloin kuin kosto. Mutta mitä voivat naiset tehdä sodassa? He auttavat, rohkaisevat ja innostavat, ja jos vihollinen voittaa, odottaa heitäkin kuolema ja ehkä vielä surkeampikin kohtalo. Harvoilla naisilla on rohkeutta lopettaa itse elämänsä. Voittaja korjaa saaliin, sanotaan, ja naiset ovat aina olleet sotasaalista. Ei ihme, että Silast Sane ja hänen miehensä tyrmistyivät. Kuinka he olisivat saattaneet toivoakaan voivansa pitää puoliaan villejä vastaan, kun heillä oli ruutia vain pariin laukaukseen luodikkoa kohti eikä jyväistäkään tykkiä varten. Yksinään he olisivat voineet vetäistä täpparansa ja rynnistää saarroslinjan läpi, mutta naisten ja lasten kerralla se oli mahdotonta. Vetsel, mitä teemme nyt? Neuvo meitä Jumalan tähden, sanoi silas käheästi. Emme mahda mitään ilman ruutia, emmekä voi jättää naisia ja lapsia tänne. Ennen surmaamme heidät itse kuin sallimme heidän joutua girtin käsiin. Lähetä joku hakemaan ruutia, vastasi Vetsel. Luuletko sen käyvän päinsä, kysyi silas nopeasti, ja hänen kalpeilla kasvoillaan kuvastui heikko toivo. Ebin varastossa on ruutia vaikka kuinka paljon. Kenen lähetämme? Kuka on halukas? Kolme miestä astui esiin ja kaikki toisetkin siirrähtivät lähemmäksi. Täysikasvuisen miehenne kylvävät lyijyä täyteen, ennen kuin hän on päässyt kymmentä askelta, sanoi Vetsel. Lähtisin itse, mutta siitä ei olisi mitään hyötyä. Lähetä joku poika ja sellainen, joka osaa juosta. Pojat ovat kaikki niin pieniä, etteivät jaksa kantaa ruutinassakkaa, vastasi silas. Häri Bennet voisi mahdollisesti mennä. Kuinka hän voi, bessi? Hän on kuollut, vastasi rouvat sane. Vetsel kääntyi poispäin ja teki toivottoman eleen, jota seurasi ehdoton hiljaisuus. Naiset ymmärsivät sen tarkoituksen, sillä toiset peittivät kasvonsa käsillään ja toiset alkoivat nyyhkyttää. Minä menen! Se oli Betyn ääni ja se kajahti kirkkaasti huoneen läpi. Masentuneet naiset kohottivat päätään tuon nuorekkaan ja lujan äänen elvyttäminä, mutta miehet näyttivät aivan tyrmistyneiltä. Klak seisoi paikallaan kuin kivettyneenä. Vetsel meni nopeasti Betyn luo. Mahdotonta huudahti Sallivön. Silastsane ravisti päätään, ikään kuin tahtoen sanoa, että ajatus oli aivan mieletön. Anna minun mennä, silas, rukoili Betty pannen hennot kätensä hyväilevästi veljensä paljaalle käsivarrelle. Tiedän, että yritys on epätoivoinen, mutta se voi onnistuakin. Anna minun koettaa. Kuolen mielummin siten kuin jään tänne kuolemaa odottamaan. Silas, ehdotus ei ole hullumpi, puuttui vetsel puheiseen. Betty juoksee kuin hirviä, koska on nainen hän voi päästä perille, intiaanien ampumatta laukaustakaan. Silas seisoi käsivarret leveän rinnan yli ristissä ja katsoi sisareensa suurten kyynelten vieressä tummille poskille ja putoillessa käsille, jotka pusersivat hellästi hänen käsivarttaan. Betty seisoi hänen edessään kuin kirkastettuna, kaikki väsymyksen merkit olivat hävinneet, silmistä säteili luja. Ja järkähtämätön päättäväisyys ja kalpeat, innostuneet kasvot olivat ylevän kauniit alistumisen, toivon ja sankarillisuuden ilmeissään. Salli minun mennä, Silas. Tiedät minun osaavan juosta ja tänään lupaan lentää. Joka hetki on kallis. Eihän ole sanottu, etteikö kapteeni Box ole jo aivan lähellä apujoukon kerralla. Anna minun mennä, sillä sinulla ei ole varaa tuhlata yhtään miestä. Mene, betty, Jumala sinua siunatkoon ja varjelkoon, lausui silas liikutuksesta vavahtelevalla äänellä. Ei, ei, älkää päästäkö häntä, huudahti Clark syöksähtäen heidän eteensä. Hän vapisi ja silmät tuijottivat hurjasti kuin miehellä, joka on äkkiä menettänyt järkensä. Hän ei mene, huusi hän. Mikä oikeus teillä on esiintyä täällä käskijänä, kysyi silastuimasti. Vain se, että rakastan häntä ja tahdon mennä hänen edestään, vastasi Alfred epätoivoisesti. Hiljaa nuori mies lausui Vetseli ja pani kätensä hänen olkapäälleen. Jos rakastatte häntä, ette suinkaan tahdo hänen odottavan täällä noita punaisia piruja, ja hän viittasi kädellään virralle päin. Jos hän pääsee takaisin, on varustus pelastettu, ellei on hän ainakin säästynyt joutumasta Girtin käsiin. Vetty katsahti ensin metsästäjään ja sitten Alfrediin. Hän ymmärsi kummankin ajatukset. Toinen lähetti hänet ulos kuolemaan tietäessään, että se oli tuhat kertaa armeliaampi kohtalo kuin mikä odotti häntä intiaanien taholta, ja toinen tahtoi mielummin mennä itse kuin nähdä hänen panevan henkensä alttiiksi tiedän sen. Jos voisitte, pelastaisitte minut molemmat, sanoi hän koruttomasti. Nyt ette voi muuta kuin rukoilla puolestani, että Jumala sallisi minun päästä portille saakka taakkoineni. Alhaalla seisoi ryhmä kalpeita miehiä portin edessä. Silastsane oli nostanut rautasalvan paikoiltaan, ja Sallivön seisoi valmiina vetämään raskaan portin auki. Vetsel antoi Betylle viimeisiä neuvoja, ja sanat tulivat niin selvästi ja vuolaasti, että se oli tilanteeseen nähden outoa. Kun päästämme sinut ulos, et kohtaa mitään estettä. Juokse, mutta älä kovin kiivaasti. Säästä voimiasi. Käske Everstin tyhjentää yksi nassakka pöytäliinaan, ota selkääsi ja kiiruhda takaisin. Juokse silloin, kuin juoksisit kilpaa minun kanssani ja koeta päästä perille, vaikka joku laukaus osuisikin sinuun. Nyt mene! Iso portti natisi ja kääntyi saranoillaan. Vetty syöksähti ulos katsoen suoraan eteensä. Kun hän oli päässyt matkan puoliväliin, alkoi ympäriltä kajahdella pilkallisia huutoja. Akka! Vau! Akka! Vau! Vau, kiljuivat intiaanit halveksivasti. Laukaustakaan ei ammuttu. Huuto vieri jokitörmää pitkin ilmaisten, että sadat intiaanit olivat nähneet solakan olennon, joka juoksi loivaa rinnettä ylös Everstin talolle. Vetty noudatti kirjaimellisesti Vetselin neuvoa. Hän juoksi keveästi ja verraten hitaasti ja oli yhtä rauhallinen kuin jos intiaanit olisivat olleet penikulman päässä. Everstitsane oli nähnyt portin aukeavan ja Betyn ilmestyvän näkyviin. Kun Betty syöksähti portaita ylös, riuhtaisi hän oven auki ja otti hänet syliinsä. Betty, Jumalan tähden. Mitä nyt, huudahti hän. Ruuti on loppunut. Tyhjennä yksi nassakka pöytäliinaan. Sukkelaan. En saa hukata silmänräpäystäkään, vastasi Betty solahduttaen yltään päällimmäisen hameensa, niin ettei mikään haittaisi hänen juoksuaan paluumatkalla. Jonathan Tsane oli kuullut petyn ensimmäiset sanat ja hävisi varastohuoneeseen palaten heti ruutinassa kakainalossaan. Hän sieppasi kirveen, ruhjoi kannen yhdellä iskulla ja kaasi kalliin sisällön pöydälle. Liinan kulmat solmittiin lujasti yhteen ja taakka heitettiin Bettyn olalle niin totta kuin Jumala minua auttakoon, sinä onnistut, urhoollinen tyttö, huudahti Everstit sane avaten oven. Tiedän sen. Juokse nyt nopeammin kuin konsanaan eläessäsi. Betty vilahti Everstin ohi ulos aukealle kuin nuoli, mutta oli juossut tuskin kymmentä askelta, kun äkäiset huudot ja kiljahdukset kertoivat hänelle teräväsilmäisten villien huomanneen taakan ja oivaltaneen, että tyttö oli pettänyt heidät. Jokitörmältä alkoi pamahdella laukauksia ensin harvempaan ja sitten yhä taajempaan, kunnes ammunta oli laajentunut puoliympyrässä aukean toiseen päähän. Luodit vihelsivät petyn ympärillä, iskivät maahan edessä ja takana, heittivät ilmaan soraa ja pieniä kiviä ja kyntivät vakoja kenttään. Neljännes matkasta takana. Betty oli päässyt matalan kunnaan laille ja kiiti rinnettä alas tuulen nopeudella kuin varjo, johon osuminen olisi ollut mestariampujillekin vaikeata. Ulvonta, kiljunta ja luodikkojen pauke sekoittuivat huumaavaksi melskeiksi, mutta kaiken yli kajahti selkeästi vetselin jyrisevä huuto, joka antoi betylle kuin siivet. Puoliväli sivutettu. Toisessa käsivarressa tuntui kihelmöivä isku, mutta betty ei välittänyt siitä luoteja tuli aivan satamalla. Ne lauloivat hänen päänsä päällä, vihelsivät korvissa, taittoivat heinän korsia hänen edestään ja napsahtelivat kuin rakeet paaluaitaukseen, mutta hän lensi porttia kohti vielä vahingoittumattomana. Vain neljäs osa matkasta jäljellä. Hulmuava tukka heilahti kuin piiskansivalluksesta, ja pitkä musta kiehkura leijaili luodin katkaisemana sivulle. Betty näki ison portin aukenevan, näki metsästäjän rotevan olemuksen ja hänen vieressään veljensä. Vain joitakin askeleita vielä. Eteenpäin. Eteenpäin. Punertava sumu häivähti hänen silmäinsä eteen. Portti katosi näkyvistä, mutta hän syöksyi silmät ummessa sitä kohti. Sekunti vielä ja hän kompastui. Kiihkeät käsivarret ottivat hänet vastaan, Portti paukahti natisten kiinni ja rautasalpa putosi kolahtaen paikoilleen, sitten hän ei enää tuntenut eikä kuullut mitään. Silast sane juoksi portaita ylös kaksin verroin kallistaakka sylissään. Jymisevä riemuhuuto kajahti häntä vastaan. Se havahdutti sivupenkillä kumarassa istuvan ja tylsästi eteensä tuijottelevan Alfred Clarken, joka näytti menettäneen kaiken käsityksen ajasta ja paikasta. Miksi naiset itkivät ja nyhkyttivät? Kenen olivat nuo kalpeat kasvot? Tietysti tytön, jota hän rakasti, tytön, joka oli mennyt kuolemaan. Hän kiemurteli tuskassaan. Samassa tapahtui jotakin ihmeellistä. Lämmin, eloisa puna levisi noille kalpeille kasvoille. Luomet värähtelivät, aukenivat ja tummat silmät, säteilevät ja kauniit, katsoivat suoraan häneen. Alfred luuli erehtyneensä. Nuo kalpeat kasvot ja ihmeelliset silmät olivat varmaankin harhanäky hänen lemmittynsä haamu, joka oli tullut häntä lohduttamaan. Silloin kuului eräs ääni sanovan: Oh, kuinka se kihelmöi! Hän näki pyöreän ja kauniin käsivarren, jonka valkoista hipiää rumensi tummanpunainen, korkealle kohonnut juova, ja kuuli saman äänen samalla sekä nauravan ja itkevän. Silloin hän vasta heräsi todellisuuteen, elämään ja toivoon ja syöksähti yhdellä hypyllä eräälle ampuma-aukolle. Jumalani, mikä nainen, sanoi hän hampaat yhdessä ja nosti luodikkonsa. Sillä hetkellä ei ollut todellakaan toimettomuuteen aikaa. Intiaanit, jotka huomasivat menettäneensä loistavan tilaisuuden, ryhtyivät hyökkäykseen uudella tarmolla ja ahdistivat varustusta joka taholta toiveissaan kauan pettyneiden villien silmittömällä raivolla, mutta heidät otettiin vastaan tuhoisalla, kuolettavalla tulella. Tykki jymähti ja lähimmäksi tunkeutunut joukko pudotti tikapuunsa ja pakeni. Pieni bulldoggi käännettiin toisaalle ja tähdättiin toista ryntäysjoukkoa kohti. Raihaulit, ketjunrenkaat ja rautasirut tekivät kaameata jälkeä intiaanien riveissä, jotka kääntyivät pakoon. Tykistä tuli villeille kauhistus ja uudisasukkaat tappelivat petyn sankarillisuuden rohkaisemina ja innostamina sisukkaammin kuin konsanaan. Jokainen laukaus kaatoi miehensä. Ruudin lennättämänä, jonka takia eräs urhoollinen tyttö oli pannut henkensä alttiiksi, raudankovien käsien ohjaamana ja silmien tähtäämänä, jotka olivat varmat ja säälimättömät kuin kohtalo itse, jokainen luoti iski soturin sydänveren juoksemaan. Punaiset miehet väistyivät hitaasti ja vastahakoisesti askel askeleelta takaisin. Girtia ei näkynyt. Liekki, Savneepäälikkö, makasi kuolleena tiellä melkein samassa paikassa, johon hänen ystävänsä punainen kettu oli kahta päivää aikaisemmin sortunut. Illan tultua kävivät väsyneet ja nälistyneet piirittäjät etsimään lepoa ja ruokaa. Kuu nousi kirkkaana ja kauniina, ikään kuin häveten edellisenä yönä näyttelemäänsä petturin osaa, ja valaisi laakson, virran, metsän ja varustuksen valkealla valollaan. Rohkeutensa menettäneet intiaanit pitivät seuraavana päivänä heti auringon nousun jälkeen suuren neuvottelun. He kokoontuivat näkyvälle paikalle jokitörmälle ja keskustelivat todennäköisesti parhaillaan piirityksen lopettamisesta, kun metsästä kuului jonkun tiedustelijan pitkä ja omituinen merkkihuuto. Se näytti ratkaisevan asian. Kaiku oli tuskin vaiennut, kun intiaanit ja brittiläiset menivät nopeasti joen poikki jättäen kaatuneensa jäljelle. Hetkisen kuluttua ilmestyi puron suunnalta ratsumiesjoukko, joka lähestyi täyttä laukkaa, kapteeni Box, Sviirengen ja Williamson 70 miehen kerralla. Sitä riemua. Kapteeni Box oli odottanut löytävänsä varustuksen ja asutuksen poroksi poltettuna. Ja pieni sankarillinen varusväki, joka oli suureksi surukseen menettänyt melkein puolet alkuperäisestä lukumäärästään, riemuitsi siitä, että se oli kyennyt lyömään takaisin intiaanien ja brittiläisten yhtyneet voimat. 15 luku. Fort Henryssä oli jälleen hiljaista ja rauhallista. Koteja kohdanneet vauriot oli korjattu ennen kuin syksyn kirkkaat päivät olivat menneet ja monet uudisasukkaat suorittivat nyt syyskyntöjään. Asutuksella ei oltu milloinkaan nähty sellaista toimeliaisuutta. Tieto siitä, että Fort Henry oli torjunut intiaanien ja brittiläisten yhteisen rynnistyksen, mieslukuisimmään joukon, minkä intiaanit ja maaherra Hamilton kykenivät panemaan liikkeelle, oli levinnyt Fort Pittiin, Virginiaan ja kauas idän äärille. Uudisasukkaita kerääntyi kaikkialta jokivarresta Everstitsanen asutukselle. Harjun rinteelle kohosi mökki toisensa jälkeen entisten lisäksi ja vasarein kalketta, kirveiden raikkaita iskuja ja humahtain kaatuvien puiden ryskettä kuului aamusta iltaan. Everstitsane istui nykyisin useammin ja kauemmin mielipaikallaan portailla. Tänä iltana hän oli juuri palannut viljelyksiltään päivän raadannasta väsyneenä ja istahti hiukan lepäämään ennen illallista. Isak ja Myöraah olivat saapuneet pari päivää sitten kylään, ja Myeraahilla oli ollut mukanaan tarhen ja toisten vyöndotipäälliköiden allekirjoittama rauhansopimus. Tuo ennen leppymätön huroni tarjosi nyt ystävän kättä valkoisille miehille. Sane ja hänen veljensä allekirjoittivat sopimuksen ja Betty sai lopulta kauan ja hartaasti rukoiltuaan vetselinkin hautaamaan täpparansa huroneihin nähden. Siten oli myöraahin, kuten useiden muidenkin naisten rakkausaikaan saanut enemmän kuin vuosikausia kestävä sota ja verenvuodatus. Everstitsanen ilme oli nyt aina onnellinen ja hymyilevä, ja kun hän näki raskaasti kuormitettujen lauttojen tulevan virtaa alas, ja kasvavalla asutuksellaan vallitsevan vilkkaan toimeliaisuuden kuvasti se ylpeyttä ja tyydytystä. Ennustus, jonka hän oli lausunut 12 vuotta sitten, oli täyttynyt. Hänen unelmansa oli toteutunut. Sillä koskemat omalla ja ihanalla paikalla, johon hän oli kerran pystyttänyt yksinäisen majansa, ja jossa hän oli oleskellut puoli vuotta, ainoatakaan valkoista miestä näkemättä, oli nyt alituisesti laajeneva asutus, ja hän uskoi saavansa nähdä sen kasvavan kukoistavaksi kaupungiksi. Hän ei ajatellut laajoja maitaan, jotka tekisivät hänestä kerran rikkaan miehen. Hän oli uudisasukas periaatteesta. Tietoisuus, että hän oli avannut tämän uuden ja rikkaan maan ja voittanut kaikki esteet, oli hänen parhain palkintonsa. Isä, milloin olen kyllin suuri tapellakseni karhujen, puhveleiden ja intiaanien kanssa, kysyi Noa keskeyttäen leikkinsä ja kiiveten isänsä polvelle. Etkö saanut jo aivan tarpeeksesi intiaaneista vähän aikaa sitten, poikani? En nähnyt ainoatakaan, isä. Kuulin vain ammuntaa ja kiljuntaa. Sämi pelkäsi, mutta minä en välittänyt siitä. Olisin tahtonut katsella niistä pienistä lävistä, mutta meidät lukittiin yhteen pimeään huoneeseen. Jos tuosta pojasta tulee Jonathanin tahi Vetselin tapainen, vie se minulta hengen, virkkoi Everstin vaimo, joka oli kuullut pojan juttelun. Älä murehdi, Bessi. Kun noua varttuu mieheksi, ovat intiaanit hävinneet. Tieltä alkoi kuulua kavioiden kopseitta, ja kun Eversti katsahti ylös, Näki hän Alfred Clarken lähestyvän mustalla jalorotuisellaan. Hän nousi ja meni veräjälle, johon Alfred oli pysähtynyt. Ollut ratsastamassa vai kävin Rogerin kanssa hiukan jaloittelemassa. Muhkea eläin. En kyllästy milloinkaan katsomaan sen askelta. Paras hevonen koko jokivarressa mutta näin ohimennen emme ole nähneet teitä juuri ollenkaan piirityksen jälkeen. Työssä ja touhussa koko ajan ja valmiina ottamaan harniskan ylle, vai mitä? Se on oikein ja juuri sitä, mitä nuorilta miehiltä toivomme. Tulkaa nyt taloon. Olen koettanut ja tahtonut tulla. Tiedätte, miten laitani on, bettyyn nähden, tarkoitan. Rakastan häntä, Everstit Sane, siinä kaikki. Tiedän sen, Alfred, enkä lainkaan ihmettele, että olette kartellut häntä. Omasta puolestani olen aina pitänyt teistä ja arvelen, että minun on nyt aika panna yksi puolapuu lisää onnen pyöräänne. Jos Betty rakastaa teitä ja minulla on hämärä aavistus, että niin on laita, annan hänet teille. Minulla ei ole mitään luovuin kaikesta kotoa lähtiessäni. Ei yhtään vähä, poikani, sanoi Eversti pannen kätensä Alfredin polvelle. Rikkauksia emme kaipaa. Olen niin monesti sanonut, ettemme tarvitse täällä rajaseudulla muuta kuin rehellisiä sydämiä ja vahvoja, alttiita käsivarsia, ja nehän teillä on. Se riittää minulle ja meille kaikille, ja mitä maahan tulee, niin sitä minulla on vaikka kokona iselle armeijalle nuoria miehiä. Sain maani halvalla. Tuon saaren ostin Kornplanterilta. Saatte sen tahi minkä muun paikan hyvänsä jokivarresta. Jonakin päivänä asetan teidät miesteni etunenään, ja silloin saatte puhkaista tästä tien maisvilleen, työ, johon menee vuosia. Minulla on teille kosolta työtä. Everstit sane, en voi teitä kyllin kiittää, vastasi Alfred liikutettuna. Koetan parhaani mukaan olla ystävyytenne ja luottamuksenne arvoinen. Tahdotteko sanoa sisarellenne, että tulen huomenna teille ja pyydän saada puhutella häntä kahden kesken? Sen teen, Alfred. Hyvää yötä. Everstitsane astui sisään onnellinen hymy kasvoillaan. Hän laski mielellään leikkiä eikä laiminlyönyt milloinkaan siihen tarjoutuvaa tilaisuutta. Asiat näyttävät luonnistuvan hyvin, mutisi hän. Nyt teemme hiukan kiusaa hänen korkeudelleen. Hän silmäili muhoillen ympärilleen ja tunsi viihtyisää kotoista näkyä katsellessaan, ettei hän voinut toivoa enempää. Pojat leikkivät permannolla pienellä, nahasta tehdyllä lelukoiralla – joka oli jo ottanut tiken paikan heidän mielikuvituksessaan. Hänen vaimonsa hyräili jotakin kehtolaulua kehtoa hiljaa keinuttaessaan. Anni alkoi kattaa illallispöytää ja Isak nukkui sikeästi ja tyytyväinen hymy kasvoillaan vuoteella, jossa hän oli jonkun aikaa sitten levännyt verissään ja melkein kuolleena. Vetty luki ääneen myöraahille, jonka silmät säteilivät innostusta, kun hän nojasi päätään Betyn olkaan ja kuunteli matalaa ääntä. No Betty, mitäs nyt oikein tuumit, kysyi Eversti pysähtyen tyttöjen eteen. Mitäkö tuumin, tiuskaisi Betty. Sitä vain, että olet sangen tuhma keskeyttäessäsi lukuni. Luen juuri myöraahille hänen ensimmäistä kertomustaan. Minulla on sinulle tärkeitä terveisiä. Minulle. Keneltä? Arvaa! Vetty luetteli useimmat tuttavansa, mutta veli pudisti päätään joka nimelle. Olkoon sitten, lausui hän lopulta. Poskien puna oli käynyt huomattavasti tummemmaksi. Olkoon vain! Ellet välitä niistä, en sano mitään, vastasi Eversti. Anni ilmoitti illallisen olevan valmiin. Myöhemmin, kun Eversti istui portailla iltapiippuaan poltellen, tuli Betty ulos ja istahti hänen viereensä painaen päänsä hänen olkaansa vasten. Eversti ei ollut häntä huomaavinaan, vaan poltteli äänettömänä edelleen. Häneen nojaava tumma pää liikahti hetkisen kuluttua rauhattomasti. Kerro minulle terveiset, kuiskasi Betty. Terveiset. Mitkä terveiset, ihmetteli Eversti. Mistä sinä oikeastaan puhut? Olen nyt kiltti ja sano. Älä kiusaa minua. Äänen rukoileva ja surumielinen sävy koski vanhemman veljen hellään sydämeen. No niin, eräs nuori mies tiedusteli minulta tänään, saisiko hän vapauttaa minut vastuunalaisesta velvollisuudestani huolehtia eräästä nuoresta neidistä. Oh. Vain silmänräpäys, Sanoin olevani siitä kiitollinen ja hyvilläni. Ei, tuo ei ollut ystävällistä. Sitten hän pyysi minua kertomaan samalle neidille, että hän aikoo tulla huomenna päättämään kaupan. Kauheata huudahti Betty. Käyttikö hän noita sanoja? No oikein totta puhuen hän ei sanonut juuri mitään, alkoi eversti peräytyä. Ei muuta kuin, että rakastan häntä. Betty hypähti ylös tukahtuneesti huudahtain ja riensi huoneeseensa. Sydän löi haljetakseen. Mitä hän nyt tekisi? Hän tiesi, ettei hänellä ollut enää voimaa pysyä lujana, jos hän katsahtaisi vielä kerran lemmittyään silmiin, tiesi, että näin tuli lopuksi käymään. Hän ei voinut enää teeskennellä, sillä hän tunsi nyt sydämessään jotakin, joka vaimensi vastustamattomasti kaikki muut tunteet sitä omituista ja selittämätöntä tuskaa, joka liittyy rakastavan ja rakastetun naisen suloiseen, mukaansa tempaavaan ja ylenpalttiseen riemuun. Bes, mitä sinä tästä ajattelet, kysyi Everstit Sane seuraavana aamuna laitumelta palattuaan keittiössä. Clark tuli äsken meille ja kysyi Bettyä. Huusin ovelta ja Betty tuli alas yhtä suloisena ja viileän näköisenä kuin tuolla lähteen reunalla kukkivat liljat. Tekö, herra Clark, lausui hän, hauska nähdä teidät jälleen pitkästä ajasta. Olemme kaikki iloiset tietäessämme teidän parantuneen palohaavoistanne ja niin edespäin samanlaista joutavaa jaaritusta, ikään kuin hän ei olisi välittänyt Alfredista hituistakaan. Ja hän tietää kaikki yhtä hyvin kuin minäkin ja on sitä paitsi surrut itsensä viime aikoina puolihöperyksi hänen tähtensä. Miksi hän käyttäytyi sillä tavalla? Teistä naisista ei tule sitten milloinkaan hullua hurskaammaksi. Odotitko betyn lentävän suoraan hänen syliinsä, kysyi rouvatsanen närkästyneesti. En nyt juuri sitäkään, mutta betty oli liian viileä, liian ystävällinen. Alfred parka näytti valvoneen koko yön, oli hermostunut ja kuolemaan saakka säikähtynyt. Kun betty hävisi huoneeseensa, annoin Alfredille hyvän neuvon, ja jos hän seuraa sitä, ei mitään hätää. Sanko luvan kysyä, mitä Eversti Ebenezer Tsane sitten sanoi hänelle, kysyi rouvat Sane huolestuneesti. Enpä juuri mitään. Rohkaisin häntä ja sanoin, että nainen tarkoittaa kiellollaan tavallisesti aivan päinvastaista, ja lopuksi kehoitin häntä käymään kiinni kiinteällä kädellä, jos vetty rupeaisi juonittelemaan, kuten jalorotuisilla on välistä tapana. Niin minä ainakin tein. Everstit sane, ellei muistini petä, olit niin nöyrä ja rukoileva, ettei ylpeinkään tyttö olisi voinut enempää vaatia. Minäkö nöyrä? En koskaan. Toivon Alfredin kosinnan onnistuvan, sillä pidän hänestä hyvin paljon. Mutta minua peloittaa. Betty voi vastata kieltävästi vain siitä syystä, että Alfred rakensi tupansa häneltä ensin kysymättä. Hänellä on sellainen luonne. Mitä tyhjää? Alfred teki kysymyksensä jo kauan sitten. Saatpas nähdä, Bess, että sisareni tulee hetkisen kuluttua takaisin nöyränä kuin lammas. Betty ja Alfred kävelivät sillä aikaa tuttua polkua pitkin joelle päin. Ilmassa oli jo pakkasen tuntua. Kaukaa metsästä kantautui selkeästi metsästäjän torven toitahdus, ja lauma villihanhia oli laskeutunut saaren kärkeen. Tummat harjut, punertava metsä ja kellertävät vainiot olivat nyt syksyisen kauneutensa huippukohdassa. Pian repisivät marraskuun pohjatuulet puut paljaiksi ja notkistaisivat satakaunojen ja kuusamien viehättävät kukat, jotka huojuivat vielä auringonpaisteissa kaikessa loistossaan näen teidän ontuvan. Ettekö ole vielä aivan terve, kysyi Betty. Oh, olen parantunut hämmästyttävän nopeasti, kiitos kysymästänne, mutta tämä jalka paloi sangen pahasti ja on sen tähden vielä hellä. Kuulin veljeni sanovan, että olette haavoittunut jo kolme kertaa tänä vuonna. Neljä kertaa. Jonatan luetteli kirveen haavan, Millerin iskemän haavan ja lopuksi palohaavat. Sehän on kolme, eikö totta? Niin, mutta näitä kolmea ei voida verratakaan siihen, jonka jätitte mainitsematta. Menkäämme hiukan nopeammin, sanoi Betty muuttaen kiireesti puheenaihetta. Juuri tässä tappelitte silloin Millerin kanssa. Koska Miller meni Girtin luokse ja koska hän ei palannut luopion kerralla, on meidän uskottava hänen kuolleen. Emme luonnollisesti tiedä sitä varmasti, mutta jokin sanoo minulle asian olevan niin. Jonathan ja Vetsel eivät ole puhuneet mitään, en ole saanut urkituksi heiltä sanaakaan sinne päin, mutta he eivät olisi olleet näin levollisia, jos Miller eläisi. Luulen teidän olevan oikeassa. Jack ja Louis seurasivat Milleria joelle saakka ja tulivat molemmat takaisin. Näin löysin viimeksi silloin, kun hän lähti Millerin jälkeen, enkä todennäköisesti unohda milloinkaan, mitä hän sanoi ja miltä hän näytti. Miller oli paha mies ja ennen kaikkea petturi. Niin ja oli sangen täpärällä, ettei hän onnistunut kaikissa hankkeissaan. Minulla ei ole pienintäkään epäilystä siitä, etteikö hän olisi saanut teitä koettamaan ponianne ellei hän olisi ottanut osaa ampumakilpailuun ja saanut käytöksellään minut ja toiset epäluuloisiksi. Siinä onnistuttuaan hän olisi varmasti puukottanut minut kuoliaaksi ja tuonut sitten Girtin tänne paljon aikaisemmin, kuin mitä odotimmekaan. On monta asiaa, joihin emme saa luultavasti milloinkaan selitystä, mutta yksi Millerin teko on ihmetyttänyt meitä kaikista enimmän. Kuinka hän sai tigen köytetyksi? Minun mielestäni se ei ollut niinkään vaikeata kuin kiivetä huoneeseeni ja iskeä minut melkein hengiltä, tahi varastaa ruuti kapteeni boksin huoneesta. Viime mainittu antoi minulle ainakin tilaisuuden auttaa, vastasi Betty äänessään hiukan entistä veitikkamaisuuttaan. Se oli suuremmoisin teko, mitä nainen on konsanaan tehnyt, lausui Alfred hiljaa. Eikö mitä? Minähän vain juoksin. Antaisin nyt vaikka koko maailman siitä, että olisin nähnyt teidät, mutta silloin makasin penkillä ja toivoin olevani kuollut. Minulla ei ollut voimaa katsoa ulos. Niitä hirveitä päiviä! En unohda niitä milloinkaan. Yöllä valveilla maatessani olin vieläkin kuulevinani ulvonnan ja pyssyjen paukkeen. Sitten uneksin juoksevani palavilla katoilla. Ja kaikki oli niin elävää, että melkein tunsin liekkien kuumuuden ja palaneen puun katkun. Sitten heräsin ja ajattelin sitä hirveätä hetkeä, jolloin teidät kannettiin sisään kalpeana ja kuten luulin kuolleena. Olin vain pyörtynyt. Arvelen olevan parasta, että unohdamme nyt tuon kauhean piirityksen. Se on ollutta ja mennyttä. Ihmeellistä, että kukaan pelastui. Ebenezer sanoo, ettemme saa surra niitä, jotka kaatuivat, ne olivat sankareita, ne pelastivat asutuksen. Intiaanit eivät tule meitä enää milloinkaan häiritsemään. Unohtakaamme siis kaikkia, ja olkaamme onnelliset. Olen unohtanut Millerin ja te voitte tehdä samoin. Niin levätköön hän rauhassa, sanoi Alfred ja lisäsi pitkän vaitiolon jälkeen, tuletteko kanssani vanhalle sykomorille? he poikkesivat purolle mutkittelevalle polulle. Kun he tulivat erääseen jyrkkään kohtaan kallionlohkareen lohkareen reunalle, hyppäsi Alfred alas ja kääntyi auttaakseen vettyä. Mutta tämä vältti hänen katsettaan, ei ollut näkevinään hänen ojennettua kättään ja hypähti keveästi hänen viereensä. Alfred katsahti häneen kysyvästi ja levottomastikin, mutta ennen kuin hän oli ehtinyt sanoa sanaakaan, oli Betty kiiruhtanut edelle ja hävinnyt törmän äyrään taakse. Hän seurasi hitaasti jäljessä. Ratkaiseva hetki oli tullut. Hän tiesi sen ja kaikki se varmuus ja luottamus, johon Eversti oli hänet tuudittanut, oli kuin pois pyyhkäisty. Tämän omintakeisen nuoren neidin taivuttaminen oli tuntunut suunnitelmassa niin helpolta, mutta kun hänen oli käytävä toimeen, Huomasi hän unohtaneensa kaikki, mitä hänen piti sanoa, hänen tunteensa jakautuivat kahtia. Toisella puolella oli palava rakkaus ja toisella hirveä ja herpaiseva pelko, että hän voisi menettää hänet. Kun hän saapui sykomorille, istui Betty sen takana kimppukeltaisia satakaunoja helmassaan. Alfred katsoi häneen tietoisena siitä, että kaikki hänen toiveensa ja onnenunelmansa olivat sen varassa – mitä nuo hymyilevät huulet tulisivat vastaamaan hänen sanoihinsa? Nuo pienet, ruskeat kädet, jotka järjestivät kukkasia kimppuun ja näyttivät liikkuvan hiukan hermostuneesti, pitivät otteissaan enempää kuin hänen elämänsä. Eivätkö ne ole suloisia? kysyi Betty luoden häneen nopean katseen. Sanomme niitä mustasilmäisiksi susannoiksi. Voisiko mikään olla tätä pehmeätä, tummanruskeata kauniimpaa? Kyllä, vastasi Alfred katsoen häntä silmiin. Mutta, mutta ettehän te katsokaan satakaunoihini, sanoi Betty painaen katseensa alas. En, myönsi Alfred. Sitten äkkiä, vuosi sitten olimme juuri tänä päivänä täällä. Täälläkö? Aivan oikein, niinpä taisi olla. Laskimme tänne kanootillani ja ongimme. Siinäkö kaikki, mitä muistatte? Siitä on jo niin kauan. Otaksun teidän sanovan, ettei teillä ole aavistustakaan, miksi pyysin teitä tulemaan kerallani juuri tänne. Luulin teidän haluavan kävellä, ja täällähän on hyvin kaunista. Eikö Eversitsane sanonut teille mitään, kysyi Alfred. Kun vastausta ei kuulunut, lisäsi hän. Luitteko kirjeeni? Minkä kirjeen? Sen, jonka annoin Samille viime syksynä. Luitteko sen? Kyllä, myönsi Betty heikosti. Sanoiko veljenne, että halusin tavata teitä tänä aamuna? Kyllä, ja se suututti minua, vastasi Betty nostaen päätään. Kumpaankin poskeen oli ilmestynyt heleänpunainen läikkä. Näytitte, näytitte luulevan, että, että minä, no niin, en pitänyt siitä. Luulen ymmärtäväni, mutta olette kokonaan väärässä. En ole milloinkaan luullut teidän välittävän minusta. Hurjimmatkaan unelmani eivät saaneet minua uskomaan sellaista. Everstit Sane ja Vetsel ovat myös erehtyneet teihin nähden ja... Heillä ei ollut mitään oikeutta sanoa tahi ajatella jotakin sellaista, huudahti Betty kiihtyneesti. Hän hypähti pystyyn ja lennätti satakaunot ruohikkoon. He ovat aivan järjiltään uskotellessaan minun välittävän teistä. En ole antanut heille milloinkaan pienintäkään syytä otaksua sellaista, koska, koska en todellakaan välitä teistä. Siinä tapauksessa minulla ei ole enää mitään sanomista, vastasi Alfred rauhallisesti ja jonkun verran kylmästäkin. Pahoittelen, että olen tuottanut teille harmia. Olen luonnollisesti ollut aivan mieletön, mutta nyt lupaan, ettei teidän tarvitse enää pelätä minkäänlaista lähentelyä puoleltani. Menkäämme. On jo aika palata kotiin. Hän kääntyi ja alkoi nousta verkalleen polkua ylös. Mutta hän ei ollut ottanut vielä kymmentä askelta, kun Betty huusi häntä. Herra Clark, tulkaa takaisin. Alfred kääntyi ja pysähtyi jälleen hänen eteensä. Betty oli kokonaan muuttunut. Kopeasta ryhdistä ei näkynyt jälkeäkään. Hän seisoi pää kumarassa ja kädet tiukasti povea vasten painettuina. Niin, sanoi Alfred hetkisen kuluttua. Mihin, mihin teillä on sellainen kiire? Sain kuulla, mitä halusin, ja arvelin, ettei läsnäolostani ollut enää mitään hupia. Aion mennä nyt. Tuletteko mukaan? En tarkoittanut sitä, mitä sanoin, kuiskasi Betty. Mitä sitten tarkoititte, kysyi Alfred tuimasti. En tiedä. Älkää puhuko noin vihaisesti. Betty, suokaa anteeksi tylyyteni. Mutta voitteko odottaa miehen voivan pysyä tyynenä näitä tuskia kärsien? Tiedätte minun rakastavan teitä ette saa jatkaa enää tätä piilosilla oloa. Ette saa enää harata vastaan. En mahda sille mitään. Katsokaa minuun, pyysi Alfred tarttuen hänen käsiinsä. Sallikaa minun nähdä silmänne. Luulen teidän sentään välittävän minusta ainakin jonkun verran, sillä muuten ette olisi kutsunut minua takaisin. Rakastan teitä. Voitteko ymmärtää sen? Kyllä ja luulen, että teidän on rakastettava minua sangen suuresti voidaksenne hyvittää kaikki ne kärsimykset, jotka olette minulle tuottanut. Betty, katso minuun. Pää nousi hitaasti ja alasluodut silmät suuntautuivat häneen. Ne olivat näytelleet petturin osansa loppuun eivätkä kyenneet enää salaamaan sydämen salaisuutta. Alfred huudahti riemuitsevasti ja sulki hänet syliinsä. Betty koetti piilottaa kasvonsa, mutta Alfred sai kätensä hänen leukansa alle ja piti vastaan niin lujasti, että purppuranpunaiset huulet olivat aivan lähellä hänen omiaan. Hänen päänsä alkoi hitaasti painua. Betty oivalsi hänen aikeensa, sulki silmänsä ja kuiskasi. Alfred, älä, se ei ole kiltisti, pyydän sinua, oh. Se suudelma mursi Betyn vastarinnan. Hän huudahti ja painoi päänsä Alfredin povelle, ja hänen solakka vartalonsa, joka oli ollut silmänräpäystä aikaisemmin niin jäykkä, vaipui nyt antautuvasti hänen syliinsä. Betty, uskallatko sanoa minulle nyt, ettet välitä minusta, kuiskasi Alfred painaen poskiaan hyväilevään tummaan tukkaan. Betty oli antautumisessaankin urhoollinen. Hänen kätensä hiipivät hitaasti ylöspäin, solahtivat olkapäiden yli ja kietoutuivat hänen kaulaansa. Sitten hän kohotti punehtuneet ja kyyneleiset kasvonsa ja sanoi vavahtelevin huulin ja ihmeellisesti säteilevin silmin. Rakastan sinua, Alfred, rakastan kaikesta sydämestäni ja sielustani. Pääsin siitä vasta nyt selville. Tunnit kuluivat huomaamatta. Päivälliskellon toinen ja pitkä soitto palautti heidät takaisin maanpinnalle ja todellisuuteen, että maailmassa oli muitakin kuin he. He nousivat verkalleen tuttua polkua ylös, mutta nyt aivan toisin kuin ennen. He kulkivat käsi kädessä. Törmälle päästyään he kääntyivät ja katsoivat taaksensa. He tahtoivat olla varmat siitä, ettei kaikki ollut vain unta. Putouksen kohina kuulosti sointuvammalta kuin konsanaan, vahtoläikät kiersivät ainaista reittiään varjoisan poukaman ympäri, sykomorin lehdet kahisivat hilpeästi tuulen hengessä, ja erässä kuivettuneessa oksassa naputteli tikka toimeliasti. Ennen kuin poistumme tuon vanhan, rakkaan puun näkyvistä, tahdon tehdä sinulle erään tunnustuksen, sanoi Betty Alfredin takin ripsuja hypistellen. Minulle sinun ei tarvitse tehdä mitään tunnustuksia, mutta se on jotakin kauheata, sellaista, joka vaivaa tuntoani. No annahan kuulua, olen tuomarisi. Rangaistuksesi tulee olemaan helppo. Eräänä päivänä, kun makasit tajuttomana havakuumeissa, Bessi lähetti minut pitämään sinua silmällä. Hoitelin sinua monta tuntia ja Älä nyt vain ajattele minusta mitään pahaa, suutelin sinua. Sinä rakas, huudahti onnellinen nuorukainen hurmaantuneesti. Kun he vihdoin tulivat kotiportille, istui eversit sane portailla. Missä ihmeissä olette ollut, sanoi hän. Vetsel oli täällä, kun teitä ei kuulunut eikä näkynyt, ei hän malttanut enää odottaa, vaan lähti. Tuolla hän nousee rinnettä ylös tuon laakeripensaan kohdalla. He katsoivat sinne ja näkivät metsästäjän koukkaan olemuksen ilmestyvän pensaikosta. Hän pysähtyi ja seisoi hetkisen liikkumattomana pitkään luodikkoonsa nojaten. Sitten hän viittasi kädellään ja hävisi näkyvistä. Betty huokaisi ja Alfred sanoi. "Vetsel parka. Aina rauhaton ja aina liikkeellä. Hallo siellä, huudahti eräs iloinen ääni. He kääntyivät ja näkivät ovella isakin hymyilevät ja myöraahin onnesta säteilevät kasvot. Olet onnen poika, Alfred. Tästä saat kiittää myöraahia ja minua, sillä etpä näyttäisi nyt noin onnelliselta, ellen olisi antanut sinulle silloin tuota tilaisuutta heittäytymällä virtaan ja melkein hukuttamalla itsesi. Punastu pois, Betty, se sopii sinulle mainiosti. Bessi, täällä ne nyt ovat, huusi Eversti hilpeästi. Hänet on vihdoinkin kesytetty. Ei mitään kursailua, Alfred, marspöytään vain. Everstitsane työnsi nuoret edellään portaita ylös ja hymyili tyytyväisesti kopauttaessaan piippunsa tyhjäksi kynnykselle päästyään. Lukujälkisanat Vetty vietti elämänsä jäljellä olevat päivät kuuluisan urotyönsä näyttämöllä ja hänestä tuli onnellinen puoliso ja äiti. Kun hän vanheni ja harmaantui ja lapset varttuivat suuriksi, oli hänellä tapana kerätä lastenlapsensa ympärilleen ja kertoa näille, kuinka hän oli tyttönä ollessaan juossut kujaa intiaanien rintaman edessä. Everstit Sanesta tuli kaikkien punaisten miesten ystävä. Hän johti erästä kauppaasemaa monta vuotta ja oli kaikessa aina hyvän tahtoinen ja oikeamielinen. Kun olot olivat rauhoittuneet ja järjestyneet, sai hän hallitukselta ja kongressilta useita kunnianosoituksia. Hänen huomattavin työnsä valmistui noin 1796. Presidentti Washington, joka tahtoi avata suuren valtatien Fort Henrystä Kentakin Maysvilleen, osoitti suurta huomaavaisuutta Everstit Sanen kykyä ja taitoa kohtaan pyytämällä häntä toteuttamaan tämän suunnitelman. Hänen veljensä Jonatan ja intiaaniopas Tomepomehala antoivat tehokasta apua, kun tie viitoitettiin erämaan halki. Tämä tie, joka tunnettiin vuosikaudet nimellä Sanen tie, avasi Ohajon kauniin laakson yrittelijäille uudisasukkaille. Tästä palveluksesta hän sai kongressilta lahjaksi kolme neliöpenikulmaa maata ja oikeuden pitää varastossa sotilastarpeita. Eversti Sane perusti Viilingin, Sanesvillen, Martin Ferryn ja Bridgeportin kaupungit. Hän kuoli 1811. Isak Zane sai hallitukselta 10 000 ekkeriä maata Mad Riverin varrelta. Hän pystytti sinne kotinsa ja asui siellä vyöndotien keskuudessa kuolemaansa sakka. Hänen perustamastaan valkoisesta asutuksesta sai Sanesfieldin kukoistava kaupunki alkunsa. Jonathan Zane rupesi maanviljelijäksi intiaanisotien päätyttyä, meni naimisiin ja vaurastui vaikutusvaltaiseksi kansalaiseksi. Kiintymystään metsiin hän ei kuitenkaan milloinkaan unohtanut vaan saattoi silloin tällöin ottaa seinältä vanhan luodikkonsa ja hävitä päiväksi tahipariksi, ja hän palasi aina iloisena ja onnellisena näiltä yksinäisiltä retkiltään. Vetselistä ei tullut milloinkaan tämän nopeasti leviävän sivistyksen ystävää, mutta hän olikin metsästäjä eikä uudisasukas. Hän piti uskollisesti vanhoille vihollisilleen, huroneille, antamansa rauhanlupauksen, mutta Delavareille hän ei leppynyt milloinkaan. Hän kävi vuosien kuluessa yhä harvasanaisemmaksi ja umpimielisemmäksi, mutta Fort Henryssä silloin tällöin käydessään hän saattoi leikkiä tunnittain Betyn lasten kanssa. Asutuksella ollessaan hän oli kuitenkin aina rauhaton, ja hänen vierailunsa kävivät ajanoloon yhä lyhyemmiksi ja harvemmiksi. Uskollisena vakaumukselleen, ettei hänelle ollut vaimoa maan päällä, hän ei mennyt milloinkaan naimisiin. Tietön erämaa oli hänen kotinsa ja Intiaani hänen verivihollisensa, jonka tuhoamiselle hän oli elämänsä pyhittänyt. Niin ihmeelliseltä kuin se tuntuukin, ei hänen pitkä, musta tukkansa joutunut konsanaan koristamaan kenenkään Intiaanin vigvamia, eikä kukaan soturi voinut osoittaa sitä julman ylpeyden ilmeellä ja kerskata, kuoleman tuuli ei vaikeroi enää kukkuloilla eikä laaksoissa voisimme kertoa hänen joutumisestaan toisen kerran katkerimman vihollisensa, Vingenundin, vangiksi, kuinka hän pelastui ja kuinka hän tuli vielä kerran nähneeksi tämän mahtavan Delavarin tuhoisan luodikkonsa jyvän yli, mutta se on toinen tarina, jonka ehkä kerromme jolloinkin senkin. Siinä, missä intiaanien ulvonta sai uudisasukasten posket kerran vaalenemaan Ohajon törmällä, kohoaa nyt Viilingin kaunis kaupunki. Leveä, mahtava virta vierii alapuolella yhtä tyynesti kuin ennenkin, vain se on pysynyt täydellisesti ennallaan. Intiaanit, uudisasukkaat, kylät ja kaupungit eivät ole sille mitään. Se vaelsi aivan yhtä rauhallisesti merta kohti jo aikakausia ennen kuin inhimillisiä olentoja oli olemassakaan ja tulee virtaamaan luonnon ikuiseen järjestelmään kuuluvana sellaisenaan vielä aikakausia sen jälkeenkin kuin ihmistyö on rauennut tomuksi ja tuhaksi. Saarella on vielä jäljellä yleviä pyökkejä, tammia ja kastania. Luotien arvet ovat jo kauan sitten kasvaneet umpeen, mutta nämä puut voisivat kertoa monta jännittävää tarinaa, jos ne osaisivat puhua. Kauniit puistot ja muhkeat rakennukset somistavat nyt saarta, ja kiiltäviä ajopelejä liikkuu kamaralla, joka ei tuntenut kerran muuta kuin hirven tahimokkasiinin pehmeän askeleen. Mäkkollosin kallio kohoaa vielä taustalla yhtä alastomana, jylhänä ja jyrkkänä kuin päivänä, jolloin urhoollinen majuri saavutti hypyllään kuolemattoman maineen, ja Vetselin luola on vielä jäljellä harjun rinteellä samannimisenä. Villiviini ja ruusupensaat sulkevat kuten ennenkin sen suun, jossa kavala intiaani muinoin odotti paikalle houkuttelemaansa uudisasukasta. Koulupojat menevät sinne lauantai-iltoina intiaanisilla olemaan. Tekijä istui siellä jokin aika sitten eräänä tyynenä iltana duron sointuvaa solinaa kuunnellen ja unelmoi niistä, jotka olivat eläneet ja rakastaneet, taistelleet ja kuolleet tällä paikalla noin 120 vuotta sitten. Kaupunki katosi taloineen, torneineen ja siltoineen, ja sijalle ilmestyi muinainen Fort Henry silmänkantamattomiin ulottuvine, vehmaine metsineen, joiden halki alhaalla virtaava joki koukisteli hiljaa ja savuttavista laivoista vapaana. Tästä mielikuvituksen esiin loihtimasta näystä ei puuttunut mitään. Vetty hypitteli poniaan jokitiellä, uudisasukas kynti peltoaan hiiviskelevän Intiaanin vaaniessa raivion reunassa, Jonatan ja Vetsel vartioivat jokea, ja vanha varustus seisoi törmällä jylhänä ja uhkaavana, kaikki olivat siinä yhtä luonnollisina ja elävinä kuin noina päivinä, jotka koettelivat miesten rohkeutta. Ja kun tekijä heräsi todellisuuteen, sai ajatus, että uudisasukas ja hänen uskollinen ja sankarillinen vaimonsa ovat tehneet tehtävänsä, näytelleet osansa loppuun, hänet surumieliseksi. Tämä ihana maa, jonka he uhrautuvaisuudellaan valloittivat meille, on oleva heidän ikuinen muistomerkkinsä. Surullista on myös ajatella, ettei intiaanipoloista murehdi ja kaipaa kukaan. Hän on melkein unohtunut, häipynyt varjojen maahan. Hän ei laula enää lemmenlaulua tummalle tytölleen, sillä hänen äänensä on vaiennut, ei kerskaa sankariteoistaan, sillä hän on taistonsa taistellut ja lepäänyt hiljaa salojen syvyyksissä sammaalen ja saniaisten alla.